Jo muinaiset kreikkalaiset tunnustivat musiikissa piilevän voiman. Daimonin mukaan musiikilla on suora vaikutus ihmisen sieluun. Tietynlainen musiikki kasvattaa hyveitä, tietynlainen turmelee nuoren mielen. Platon taas toteaa kirjassaan Valtio, että musiikkityylin mullistaminen horjuttaa aina valtiollisen järjestyksen perusteita. Musiikki nähtiin metaforana koko universumin harmonialle ja sen koettiin käsittelevän näkymättömiä suhteita sisäisten objektien välillä. Nyt kohti musiikin syvimpiä saloja teidät johdattaa oma Hamelnin pillipiiparinne, asteikkojen arkeologi ja musiikkipedagogi AMK. Hyvät ystävät, Tuomas Väinölä. Klassisella kitaralla lapsena soittouransa aloittanut ja viime vuosituhannen lopussa pop- ja jazz-konservatoriossa oppinsa saanut hostinne on soittanut yli 5000 keikkaa freelance-kitaristina. Muun muassa yhtyeissä Nylon Beat, Raskasta joulua, Anssi Kela ja Paula Koivuniemi. Sunbeam Imperial Studiossaan hän on tuottanut muun muassa Marko Hietalan soololevyn ja säveltänyt musiikkia Luokkakokous 3 elokuvaan. Viime kesänä hän luotsasi tuoreen rockibändinsä Joel Herttuan festarikeikoille ja kanavoi Brian Maytä jäähallissa We Will Rock You-musikaalissa. Väinölä on varoittava esimerkki ehtymättömästä uteliaisuudesta musiikkia kohtaan. Musiikkialan grindaaja, generalisti ja nahkainen freelancer. Ja nyt myös lempinimeään kantavan musiikkiohjelman juontaja. Suorana Helsingin Ilmalasta, Pöllö Laaksosta ja Rockwayne Studiolta. Tämä on Väiskin musakerho. Arvoisat musiikin ystävät, tervetuloa suoraan lähetykseen. Tämä on Väiskin musakerho ja tänään meillä onkin ihan älyttömän hieno lähetys. Voin sanoa, että ehkä koskaan en ollut näin innoissani tästä. Nimittäin meillä on tämmöinen teknikkojakso käsillä, eli kaikkea mikä liittyy musiikin tekniseen toteuttamiseen, niin kuin vaikka esiintymistilanteissa, konserteissa, TV:ssä ja näin poispäin, mitä siihen liittyy. Ja teknikon elämään pureudutaan tässä ja meillä on aika loistava jengi tämän tyyppiseen hommaan paikalla. Tervetuloa lähetykseen Kimmo Aroluoma, Klaas Granqvist ja Kimmo Ahola. Kiitos. Tehdään tämmöinen pieni esittelykierros teistä tässä. Sä oot Kimmo Aroluoma tehnyt paljon kitarateknikon hommia. Joo. Esimerkiksi HIM-nimisessä orkesterissa, ihan ulkomaan keikkojakin ihan on, kaiken näköistä on tehty ja sulla on oma Custom Boards-firma, joka tekee tämmöisiä kitarapedaalilautoja
Ja sä oot myös kirjoittanut keikkaelämästä ja kitaratekniikon elämästä ja kitaraefekteistä ja ties vaikka mistä. Tämän tyyppinen hahmo. Se oli niin kattava esittely, että mä tiedän mitä mä... Joo, mä oon tehnyt niitä teknikon töitä ja teen silloin tällöin vieläkin, mutta pyrin enemmän niin kuin keskittyä siihen, että mä autan muusikkoja ihan niin kuin laajemminkin, etten ole aina pelkästään kiertueilla, niin siitä tuli se boardsi-ajatus, että ikään kuin teen samaa duunia Helsingissä kuin mitä mä tein silloin keikoilla. Mitä siihen kirjoittamiseen tulee, niin mun mielestä tiedon jakaminen on valttia, niin mä pyrin ehkä se, että ihmiset ei tee niitä samoja virheitä kuin mitä mä oon joskus aikoinaan tehnyt, niin mä ikään kuin pyrin omalta osaltani edesauttamaan nuorten alalle tuloa ja jo alalla olevien muusikoiden niin kuin lisäämään heidän ymmärrystään siitä, miten keikoilla on hyvä käyttäytyä tai hyvä toimia. Eli jotenkin jo vähän semmoinen pedagoginenkin kulma omassa tekemisessä, mutta tuommoinen niin kuin kolmio se just tavallaan on se mun touhu. Erittäin hienoa ja nostan tässä samalla hattua, että ainakin mun elämänlaatu on tuon teikäläisen yrityksen myötä. Se on noussut ihan huomattavasti, että Aholan Kimmo tässä vieressä muistaa sen ajan, kun olen pyörinyt keikoilla keltaisen Alepan muovipussin kanssa, missä ne kitarapedaalit asusti, niin nyt niin kuin custom boardsin ansiosta, niin ne ovat kiinnitettynä ammattimaisesti ja virroissaan tällaisissa pedaalilaudoissa, joita minulla on nykyään 6 kappaletta. Niin. Se on kyllä hienoa. Toki se on just se, mistä tästä luontevasti, en tiedä kummasta, miten päin, mutta tässä vieressä istuu henkilö, joka työskentelee myös lavalla, siellä niin kuin lavan sivussa. Ja sitten tavallaan kun se oli sitä muovikassihommaa, niin mä kyllä tunsin ne katseet selässäni sieltä lavan sivusta, jos mä olin siellä backlinerina. Tai sanotaan, että silloin kun mä olin soittaja, niin mäkin olen elänyt ton kauden, ton muovikassikauden. Mutta sitten tavallaan ehkä mä yritän myös edesauttaa sitä lavan siisteyttä ja sitä ammattimaisuutta ja sitä, että sit siellä olisi muillakin hyvä työskennellä, kuten vaikka sitten monitoriteknikoilla ja ylipäätänsä kenelle tahansa, kuka siellä lavalla on. Ja tämä kova hahmo vieressä, se on siis Klas Granqvist. Tervetuloa. Kiitoksia. Sä oot tehnyt tosi paljon tietääkseni monitoriääntä, eli bändille kautta esiintyjille teet sen äänen, minkä he kuulevat esityksestään, vaikka korviinsa in-ear-monitoreihin tai kulmamonitoreihin tai näin päin pois. Mutta sitten myös tällaista toimintaa näissä isoissa telkkarimusaohjelmissa kuin The Voice of Finland ja Elämäni biisi ainakin, niin tämmöistä taustanauhojen laukaisua ja sitä koneiden hallintaa siellä ja varmasti paljon muutakin. Tervetuloa lähetykseen. Kiitoksia. Kattavasti esitelty jälleen kerran. Mukavaa. Mä oon aina tuntenut olon ehkä kotoisammaksi siellä lavan sivussa yleisön katselta suojassa. Ja se aikanaan ehkä meni luontevasti silloin 90-luvun lopussa, 2000-luvun alussa, että et selkeästikään monitoriteknikoksi ei ollut silleen tunkua. Ja sitten se on ikään kuin ajautui sitä kautta ja huomasi, että tämähän on tosi mielekästä hommaa. Että mä pidän siitä vuorovaikutuksesta soittajien esiintyjien kanssa ja totta kai se työskentely sellaisessa tilanteessa ikään kuin jotenkin tosi konkreettisesti pystyy antamaan panoksensa siihen, että esiintyjällä on hyvä esiintyä ja että siellä on niin kuin olosuhteet kunnossa, niin se on työn kuvana siinä on kiehtonut aina siis sekä tekniikka että tämmöinen ihmisten välinen kanssakäyminen ja psykologiset niin kuin asiat, että se on ollut jotenkin tuntunut tosi kotoisalta aina. Tosiaan tuotantojen paisuttua ja muutenkin nyt sitten nimenomaan näiden TV-tuotantojen myötä mukaan on tullut paljon, mikä ei suoranaisesti liity siihen esimerkiksi bändin kuunteluun, vaan on aikakoodit, mitkä menee pitkin poikin ja paljon esitystekniikkaan automaatioon liittyviä asioita, joiden hoitaminen on en ehkä tuntunut silleen luontevalta siinä ohessa. Mä tartun tuohon, mitä Kimmo A. minun oikeallani sanoi, että on ihanaa nykyään se, että ihmiset ei pantaa tietoa, että tämmöinen avoimuus ja läpinäkyvyys on, että mä itse teen paljon opetustyötä ja siis
on jotenkin aina ollut sen puolesta, että kannattaa kertoa asioista avoimesti, ideoista, virheistä, onnistumisista, että se on niin kuin äärimmäisen tärkeää tietoa. Plus, että kun opettaa asioita muille, niin sen joutuu itse käymään läpi aina uudelleen joka kerta, että se auttaa myöskin pitämään sitä omaa ammattitaitoa yllä. Erittäin toppen. Tämä on itse aika hauska asetelma, tämä Kimmo A. Left Right, sulla on nyt tuossa. Älkää katsojat huolestu, kun me selvitetään jossain kohtaa myös, mikä se aikakoodi on ja nämä kaikki tämmöiset asiat on syytä muurata tämän liven peruskivi teknisestä näkökulmasta jossain kohtaa. Mutta sitä ennen, Kimmo Ahola, no, sinä olet legenda. Sanoit just, että sun AMS, eli tämä äänifirmasi, oma sellainen, on jo 41 vuotta nuori. Eli mun täytyy olla vähintään 45 vuotta. Jos sä oot 4-vuotiaana aloittanut ammattimaisesti äänihommat, niin sä siis pääasiassa tietääkseni teet tätä saliääntä, eli oot siellä ison tiskin kanssa siellä jäähallin keskellä ja siellä on paljon nappuloita ja sä ilmeisesti tiedät, mitä niistä kaikista tapahtuu. Joo, tiedän. Toi on yleinen kysymys aina, mikä tulee, että tiedätkö kaikki nappuloit? Tiedän. Ja sä oot kiertänyt maailmaa esimerkiksi Nightwish-orkesterin kanssa ja Suomessa nyt sitten vaikka Raskasta joulua ja onks mitä kaikkea muuta? Nämä on tietenkin isoja juttuja ja monta vuosikymmentä on takana, niin siinä on monen näköistä ja monen näköistä tarinaa. Se on totta. Joskus kun joku kysyy, että mitä kaikkea on tullut tehtyä, niin mä sanon, että pääsee paljon helpommalla, kun mä sanon, että mitä mä en ole tehnyt. Eli Irvini, Tapani Kansa ja niin siinäpä ne taitaa olla, mitä ei Aika pajatson tyhjentävä vastaus. Mutta en mä tiedä, onko se nyt loppujen lopuksi mitään merkitystä, mitä on tehnyt joskus 30 vuotta sitten, että vähän niin kuin orkesterilla tai niin kuin sama juttu siellä, että ne menneet on menneitä. Ja niin kuin, no ehkä bändeillä nyt on vielä se, että jos olet tehnyt Smoke on the Waterin, niin se on aika kova juttu, mutta että jos on miksannut siinä aikana, kun ne on tehnyt keikkoja joku Purple, sitä, niin, että mitä se merkitsee tänä päivänä, niin kyllä mun mielestä tässä tekniikkapuolella tässä on niin paljon kehittynyt kalusto ja kaikki, että niillä 10 vuotta vanhoilla meriteillä ei oikeastaan ole tänä päivänä mitään tekemistä. Tai niin kuin, että turhaan niistä puhuu sillä lailla. Niin, toi kyllä tuntuu yhdistävän kaikkia huipputekijöitä, että se uuden ottaminen haltuun kiinnostaa ja tavallaan, että pysyy taidot silleen mintissä ja relevanttina, että osaa operoida siinä, miten asiat nykyään tehdään. Ja takuulla onkin muuttunut tosi paljon nimenomaan tämä kaiken näköinen äänen toistoon liittyvä vehkeistö, että se ei ole pelkästään tämä kitarapedaalien sijainti, että se on muuttunut Alepan kassista pedaalilaudaksi, vaan silleen, tässähän on tapahtunut jo niin kuin ihan analogisesta digitaaliseen hyppääminen ja vaikka mitä kaikkea tuon 40 vuoden aikana. No, hyvä. Mulla oli tässä semmoinen idea, että mä lähdettäisiin tavallaan muuraan tätä peruskiveä kysellen tyhmiä tämmöisestä, että kun keikalle lähetään, sanotaan nyt vaikka ihan bändin näkökulmasta, niin miten se esitys tavallaan loppupeleissä rakentuu. Ja meillä voisi olla vaikka tämmöinen esimerkkiskenaario, että meillä on bändi X, jossa on nyt vaikka sanotaan 4 tyyppiä ja ne lähtee kiertämään Suomea ja tavallaan menevät nyt sitten vaikka käymään, jos ne on niin kova meininki, että ne on vaikka pääsee Tavastialle ja sitten ne pääsee vaikka Oulun 4-5 ja sitten no Kuopiossa ei ole enää Henkkaa, mutta tämmöisiä rockiklubeja, niin mitä se tarkoittaa teknisen toteutuksen kannalta? Ne osaa ehkä vuokrata jostain auton, vaikka pakettiauton. Sekin on jo paljon. Niin, sillä pääsee. Sillä pääsee. Jengi pääsee paikasta toiseen. Niin.
Sitten tavallaan se budjetti on vielä ehkä vähän silleen nahe, että siihen ei hirveän monta teknikkoa saa mukaan. Mistä se homma sitten tavallaan lähtee? Vau, wow, mikä kysymys. No. Mä sanon nopeasti, että mä oon tuosta kanssa kirjoittanut, niin kyllä mun mielestä ensimmäisenä niin kun mukaan palkataan miksaaja, joka tekee sitä saliääntä. Joo. Mutta se on niin kun se lähtökohta, mutta sitten vaikka, jos mennään heti ihan toiseen ääripäähän, niin sitten siellähän on niin kuin kaikille soittajille tavallaan omat teknikot, jotka huolehtii heidän hyvinvoinnistaan. Ja sitten tehdään valtava määrä ennakkotyötä, soundeja katellaan ja tehdään niin sanottuja PA-harjoituksia. Eli niin kuin PA-harjoitukset voidaan nykyään tehdä vaikka tämmöisillä kaiuttimilla jossain studiossa, että mistä nämä miksaajat varmasti voi kertoa enemmän, mutta siksi mä sanoin, vau, mikä kysymys, koska tuo on, tästä voisi jutella sen 2 tuntia. Mutta sitten skaala on niin kuin laaja, että kun sinne otetaan yksi ihminen mukaan ja lähdetään sen kanssa keikalle, joka ei ole ikinä ennen kuulusta musaa, vaan se on joku pro-hahmo. Ja sitten se, että on omat teknikot ja sitä valmistellaan viikko, kuukausi tolkulla sitä juttua. Ja sitten kun se ekan kerran lyödään päälle, niin se on jo niin hyvin harjoiteltu valoja ja näitä aikakoodeja myöten. Tämä on itse asiassa ihan loistava tavallaan niin kuin niin. Se sun keikkapäiväkirja, jossa on tavallaan vähän tätä purettu osiin, niin tämä voisi olla ihan hyvä lähestyminen siihen, että me voidaan miettiä vähän skaalautuvasti, että mikä se etukäteisvalmistelu on. Yksi, mikä ei tietenkään koskaan muutu, on se, että bändi on hyvin treenannut. Toivottavasti on hyviä biisejä ja toivottavasti niillä on joku sitten, joka on ne keikat tavallaan hoitanut, tai ne on sen verran feimeissä, että ne saa niitä keikkoja. Siihen asti ollaan niin kuin niin, anteeksi, puhuin päälle. Taso on niin kuin ruohonjuuri. Niin, anteeksi, puhuin päälle, mutta olen niin innoissani. Niin siinä tavallaan mennään sen nollapisteen alapuolelle, että siinä ne teknikot ei ole vielä mukana. Että sitten teknikot tulee vasta siinä kohtaa mukaan, kun se pakka on jo kasassa, eiks niin? Että sitten tavallaan tulee se miksaaja ja monitorimies ja valomies ja hyväs lykys joku backlinerikin mun mielestä. Tämä on siis, jos saan jatkaa. Joo, ehdottomasti. Tämä on mielenkiintoinen pointti, koska tuossa kun on ollut esimerkiksi festivaaleilla töissä, tuollaisia, mitä nyt Suomessa kesäfestivaaleja on ollut, niin yllättävän paljon esimerkiksi ulkomaalaisia bändejä onkin tullut niin, että ne hyödyntää talon teknikoita, mutta niillä onkin nimenomaan backlinerin mukana. Ja ne on ehkä ajatellut sen nimenomaan siltä kantilta, että sitten jos on niin kuin tuollaisia kiirevaihtoja ja muuta, niin se on niin kuin tämmöinen backline-tekniikka, joka tuntee bändin mieltymykset tavat, niin se on iso apu siinä vaiheessa, kun ruvetaan asettumaan lavalle kiireessä ja osaa niin kuin auttaa siinä. Että se on tavallaan, mä en silleen yksioikoisesti ehkä sanoisi, että jos pystytään ottamaan yksi tekniikko, että se olisi nimenomaan äänitekniikko. Että koska jos mennään vaikka Tavastialle tai jonnekin, niin siellä on erittäin osaavaa talon henkilökuntaa tarjolla. Tuossa on semmoinen vain yksi juttu, että kyse ei ole siitä, että mitä se miksaaja osaa tehdä, vaan se, että sen pitää ymmärtää se musiikki ja biisi. Totta kai. Esimerkiksi me ollaan tehty niin kuin niinkin yksinkertaisia juttuja, mutta tämän takia ollaan Nightwishin kanssa päädytty siihen, kun mennään jonnekin festareille, niin missä on jotain televisiointia tai tuommoista, niin ne tulee aina, että antakaa splitteristä kaikki kanavat meille, niin silloin on tehty päätös, että ei, te ette tule saamaan sitä. Te saatte sen left-right-miksauksen, koska siinä on 3 solistia, jotka kaikki laulaa esimerkiksi liidejä, ja ne menee kesken biisiä, saattaa vaihtua. Niin vaikka se olisi maailman paras miksa, jos se ei tiedä, niin koska se laulaa, että koska toi on ykkönen ja toi on kakkonen, niin sama juttu, että mä kyllä ymmärtäisin sellaista, että tai niin kuin mä en pystyisi olemaan lavalla soittajana niin, että mä soitan ja lavasoundi on ihan maailman paras, mutta se miksa ei tiedä tästä biisistä, että hei, tää kitaristi, niin tää ei välttämättä tarvitse kuulua ollenkaan, että se on kakkosmeininki. Ja sitten, että mä haluan myös nähdä semmoisen festivaalin niin kuin, talonmiehen ja miksaan, joka ottaa haltuun sen homman, että bändi laittaa etukäteen nauhoit, että kuuntele tosta. Vyhyy ei varmasti kuuntele. Se on ihan, ja vaikka kuuntelisikin, niin ei sitä voi ottaa niin kuin kerralla eikä 5 kertaa haltuun. Eli se on nyt eri asia, että jos on niin kuin trio, missä on kitara, basso, rummut ja 1 laulaja, okei, mutta sittenkin se soundimaailma, että kyllä mä ehkä puhun nyt oman ammattikunnan puolesta aika pitkästi, mutta kyllä ne backlinet menee pystyyn, mutta se, että miltä halutaan, että miltä se bändi kuulostaa, niin sehän on se juttu. Eikä se, että ja siellä on pakko lavalla vetää, vaikka siellä ei ole kaikki kunnolla, mutta se miltä se kuulostaa, niin se on se,
se, mitä se yleisökin myös tajuaa. Ei niitä kiinnosta se, että onko se niin kuin oma miksaa vai kuka se miksaa, vaan ja tänä päivänä musiikki rupeaa olemaan niin monimutkaista ja on paljon, siellä on taustanauhoja ja kaikkea tällaista, ja niin ja vaikka ei olisi kuin se kaksi kitaraa ja pari laulua, niin kyllä sekin on niin, että mä en soittajana haluaisi lähteä siihen. Kyllä mäkin sanoisin noin, nyt kun mainitsit taustalaulut, niin siitä tullaan taas sit monitoriteknikkoon, tai siis taustanauhat. Että tavallaan se monitoriteknikkojen, ainakin jos mä oon Klasu käsittänyt oikein, niin teidän kulta-aika alkoi silloin, kun tuli korva, niin sanotut in-ear monitorit, eli korvanapit sen sijaan, että on ne kulmat, koska niitä kulmia pystyi soittaa kuka tahansa talon tyyppi tavallaan, mutta sitten kukaan ei halua, että joku vieras tyyppi räklää sun soundia, kun se tulee suoraan sun korvaan. Siinä on se, että niin kuin salimiksaa ja monitorimiksaan ero on siinä, että salimiksaa ja sen asiakkaita on 10 000 puupäätä, jotka ei ymmärrä yhtään mistään mitään. Ja niillä on kaikilla oma mieltymys ja oma näkemys, ja sieltä tullaan sanomaan sitä sun tätä. Monitorimiksaaja työskentelee ammattilaisten kanssa. Se on pelkästään ammattilaiset, jotka sanoo, että heipaa pikkasen kitaraa kovempaa. Se on siinä. Ai elikkä, pikkasen. No, kitara pitää olla aina kovempaa. Mutta anyway, kuitenkin niin siellä pystytään sen monitorimiksaajan kanssa, että siellä kun on ammattilainen ja on skarppina, niin siellä pystyy, ja bändi pystyy vielä mun mielestä vetämään, koska ne pystyy antaa suoraan, että hei, tämä näin, ja kun ne kuulee, että se balanssi on päin helvettiä, niin annetaan ohjeet, että tee näin. Mutta ei siellä etupäässä ole kukaan antamassa, että hei, äläpä tuota kitaraa noin kovalle. Tai on. Tai on. Niin, no siellä on ne 10 000 besserwisseriä. Toi on. Niin, no ideaalitilanne on joka tapauksessa se, että henkilökuntaa on paljon, niin, tietenkin. Niin, riittävästi. Ja se lähtee, muuten, mitä Kaimo tuossa justiin sanoi, että niin kun, jos pitää jostakin lähteä, niin mä ajattelin, että se on se etupäämiksaa, ja sitten mennään budjetin mukaan ihan täysin. Mä ymmärrän myös ton Klasun, mitä se sanoi, että siellä on niin kuin joku hahmo mukana. Että se on joku, joka tuntee sen bändin ja tietää ne kamat ja tietää sen niin kuin vähän, mitä siellä. Mäkin olin joskus semmoinen hahmo joskus 96 yhden bändin kanssa, että mä annoin miksaajalle ohjeet, miltä tämän pitää kuulostaa, ja välillä räpsyttelin itse valoja ja kasasin niitä kamoja ja ajoin autoa, ja et se on varmaan, jos tulee joku jenkki tai joku ulkomainen bändi, niin on luotto siihen, mutta joo, kyllä mä oon itse kuvitellut sillä, että se on eka niin kuin miksaa, ja sitten jos on in-ear, niin sitten on monitorit, ja sehän vaihtelee bändeittäin, että jotkut haluaa. Mitä enemmän siellä on isoja egoja, nykyään kun on tämä, että on niin kuin yksi artisti, sitten on palkatut soittajat, kun rock-maailmassa vielä 10 vuottakin, 20 vuotta sitten, niin ne kaikki soittajat oli staroja. Sanotaan vaikka Hanoi Rocks nyt, jos aletaan ihan vaan, niin se on helpompi kuvitella. Niin Hanoi Rocksilla oli hirveän monta teknikkoa lavalla, mutta niillä ei ollut monitorimiestä eikä niillä ollut valomiestä. Niillä oli miksaaja ja 3 backlineria, mikä on niin kuin tavallaan ihan älytön. Mutta hei, kun kelaat, ketä siellä on, niin jokainen vaatii omaa äijä. Jos tuolla on, niin mulkin pitää olla. Ja sehän on ihan sketsi, mutta sitten se on tarpeen mukaan tavallaan. Ja tuollaiset tilanteet, niin kuin mitä itsellä on tullut vastaan, että esimerkiksi bändi on tullut ilman monitoriteknikkoa, mutta sitten siellä on usein ollut, ja varsinkin tuommoinen niin kuin nimekäs bändi, missä esimerkiksi festivaalivaihdossa ei soittajat itse halua tulla lavalle niin kuin tekemään linjatsekkiä, niin sitten siellä onkin se backline-tekniikka, joka tietää myöskin ne tai osaa ne kuunteluasiat ja tietää bändin tottumukset, niin sehän on ihan korvaamaton apu siinä vaiheessa. Niin. Mä keltin joskus Amorphixen kanssa ennen kuin ne veti korvanapeilla, niin mulla oli semmoinen A4-printti, jossa oli semmoiset ohjeet. Sitten mä aina kävin antaa sen sinne paikalliselle monitorimiehelle ja sitten se sen mukaan niin kuin teki. Ja sehän on hyvin yleinen käytäntö, kyllä, varmasti vieläkin. Kulmien kanssa se onnistuu niin, suht helposti. Inearien kanssa on vaan, se on se desibelin kahden heitto, niin se on niin kuin, ja sä et pääse pakoon siitä missään vaiheessa. Tästä puuttuu tavallaan yksi henkilö tuosta keskeltä, mikä on ihan oikein. Eli tässä ei ole valo edustajaa mukana. Se on ihan hyvä. Sitä mietin kyllä, mutta niin, tavallaan että se on, ne operoi eri alueilla ja niillä on niin kuin ennen vanhaa tunnettiin semmoisena kuin happening, tämmöinen kokemus, jossa värivalot yhdistyvät musiikkiin. Ja se onkin tosi hieno juttu, mutta tavallaan meillä on nytkin tässä jo lautanen aika täynnä, jos ruvetaan kelaa, että minne asti nyt ollaan jo päästy.
Eli nyt meillä on jo bändi, jossa on hirveän määrä erilaisia egoja, ja ne on niin kuin tavallaan sukseen level mahdollistaa erilaisen määrän teknikkoja, eikä vielä edes päästä sinne keikka-autoon. Sen verran niin. Mutta tässä tämä aukeaa pikkuhiljaa. Semmoinen aika jänne juttu, minkä on monesti sanonut opetushommissa, kun itsekin tulee tehtyä, että se on aika jännä, että bändi lähtee sieltä pikkuklubista tai Tavastialta ja menee sen jälkeen Rock'am Ringille soittamaan, niin bändillähän se on niin kuin se muutos aika pieni. Et se on niin kuin teknisesti, että se mennään ja pannaan ne kamat siihen ihan samalla lailla ja vedetään ne biisit. Totta kai se, niin kuin se fiilissä se, että siellä on helvetisti jengiä ja se pelottaa ja näin, mutta teknisessä mielessä siinä ei ole niin kuin mitään sen, mun mielestä sen kummallisempaa, että se rumpali laittaa ne rummut pystyyn ja soittaa niillä kannuilla. Ne on samalla lailla laitettu siellä Tavastialla kuin tuolla. Mutta sitten tekniikkapuolella hypätään, niin kun, ja ehkä nyt kun se valomies puuttuu tuosta, niin valoissa tulee se kaikista suurin juttu, että onko sulla niin kun pikkuklubin 12 bar-kannua, ja sitten sä menet jonnekin stadionille, missä on 300 moving headia. Siellä se kasvu on niin kun, joutuu siellä tekniikkapuolella tekemään niin kun ihan tosi ison jutun, mutta itse se bändin, ennen kaikkea, jos mennään, että siellä on omat in-ear-monitorit, omat mikserit, niin se on ihan sama, että minne mennään. Ne kamat laitetaan pystyyn ja käydään tekemään se keikka. Ja hyvä kulma toi. Tuosta me nyt saataisiin aika hyvin kyllä purettua tämä ehkä tämä perusjuttu, että et mitä samaa oli siellä rockiklubissa ja mitä sitten festareilla. Niin joo, ne biisit, soittajat, soittimet, varmaan se määrä, mitä linjoja lähtee jengistä ulos. Eli linjoja meinaa sitä, että bassorummusta tulee yksi mikkilinja ja kitarakamoista tulee, kuinka monta nyt tuleekaan, mutta tavallaan, että se määrä, ja sitähän sitten monesti kysytään siltä bändiltäkin, että mitä kaikkea teiltä tulee, montaks Tomi on rummuissa ja onks kitara stereona tai onks akkaria ja ketkä laulaa taustoja ja ketkä tarvii sähkötöpselin mihinkin. Nämä tämmöiset asiat pysyy samana, mutta sitten tämä show-homma, niin kuin nyt vaikka sitten, että se kuuluisa aikakoodi, mikä meinaa, että bändillä on, jos niillä on, niin tämmöinen taustanauhatuotanto, missä tulee vaikka Nightwishin tapauksessa saattaa jokunen asia tulla vaikka ihan orkesteria, isoa orkkaa tai saattaa tulla syntsiä tai jos jonkinnäköistä säkätystä, taustalauluja, mitä vaan, ja tietysti klikki soittajille, että ne pystyy seuraamaan sitä hommaa. Nämäkin pysyy samana, mutta sitten kun aletaan miettiä sitä aikakoodia, joka on siis tämmöinen pirisevä ääni, joka myös tulee sieltä HD:stä, niin se mahdollistaa sitten synkkauksen sillä tavalla, että se puuttuva henkilö tästä keskeltä pystyy laittamaan sen valot automaagisesti liikkumaan siellä biisin tahdissa ja tempossa ja mitä ikinä se on suunnitellutkaan ihan kotona, saattanut viettää läppäreitse monta kuukautta aikaa ohjelmoiden. Tämä toteutuu, mutta sehän myöskin tavallaan vaikuttaa esimerkiksi, etkö sä Kimmo tee aikakoodin perässä menevää miksausta myös? Ei, siellä itse asiassa ei mene. Siellä mun mikseri kyllä seuraa aikakoodia, mutta siellä ei tapahdu mitään varsinaisia miksausautomaatioita. Se ihan sen takia, että kun paikat muuttuu isoihin ja pieniin, niin ne jokainen mikserin yhtä tilannetta, tuossa mun mikserissä sanotaan snapshotiksi, ja se voidaan liipasta sen tietyn ajan mukaan, että kun vaikka lähtee Nightwishissa nyt vaikka Nemo, että rupeaa tulemaan aikakoodi ja se mikseri tunnistaa sen aikakoodin ja laittaa Nemon snapshotin päälle. Niin ainut mitä siellä tapahtuu mulla on se, että siellä menee jotkun efektit päälle pois, mutta mitään faderit ei rupea itsekseen liikkumaan. Yeah. Eikä EQ:ssa ei tapahdu yhtään mitään, koska ne niiden kaikkien tapahtumien, niiden snapshottien päivittäminen, niin mulla on tällä hetkellä se on varmaan joku 500 snapshottia kaiken kaikkiaan. Siinä menisi niin kuin 2 päivää, kun mä naputtelisin ne kaikki läpi. Elikkä se aikakoodi huolehtii ainoastaan, kun kappale loppuu, niin kaiut menee muuten läpi, että siellä ei tule välispiikit, ei tule delayn kautta. Mielenkiintoista. Niin. Mites Klasu snapshot-monitorin maailmassa?
Ainakin TV-ohjelmissa käytät näitä no siis, biisikohtaisia. Sanotaan, että tuommoinen tuotanto silloin tällaisista snapshoteista, eli asetusten tallentamisesta ja hakemisesta, siitä on hyötyä, jos on tuommoinen tuotanto, missä harjoitellaan niin sama asia moneen kertaan. Et Voice of Finland on esimerkiksi tyypillinen, että meillä saattaa olla yksi harjoituspäivä, jolloin kaikki artistit käydään, niin kappaleet soitetaan ja lauletaan läpi. Sitten on toinen harjoituspäivä, ne mennään taas, eli kappaleeseen palataan uudelleen ja uudelleen, niin silloin siinä on järki, koska ne olosuhteet on hyvin niin kuin silleen pääpiirteittäin samanlaiset, ja ne nyanssit, erot voi olla hyvinkin pieniä, mutta sitten sanotaan, että jos mä olisin vaikka talon teknikkona tai jopa bändi, jonka mä tunnen, mutta jos se on yksi yksittäinen keikka, jossa on yksi hätäinen tsekki ja sitten lähetetään iltamat käyntiin, niin en varmaankaan käyttäisi. Mä pelkäisin, että mä tössin jonkun asian ja joku jää tekemättä. Et mä tykkään siitä, että mulla on asiat silleen käsin hallittavissa. Mielenkiintoista. Joo. Mä muistan se 2019 kiertue, se oli semmoinen Kingston Wall-tribuutti-asia, niin se Kalle Keski-Orvola, silloin se oli monitoreissa, niin se sanoi, että sillä oli joku 100 snapshottia, jossa niin kuin vaihtui tilanteet kesken biisinkin. Eli nyt ehkä mulle semmoinen kulma ajatus tässä tulee mieleen, että mitä Kaimani tuossa sanoi vartti sitten, että kuinka paljon tämä on muuttunut tämä ala, ehkä mikä sitten liittyy tuohon Tuomaksen kysymykseenkin, että ehkä sen voisi sanoa, että ennakkoon tehdään tiedätkö aika paljon, että niin kuin mäkin olen tämän viikon ja viime viikon niin kuin ohjelmoinut, tai siis valmistellut kesäksi The Rasmuksen keikkoja, että sinne soundipankkeja ja sitten siellä on tietyt MIDI-käskyt, mitkä mä annan sitten eteenpäin sille, joka ohjelmoi Abletonin, joka on tämmöinen softa, joka sitten taas lähettää sitä kutsutaanko sitä nykyään SMPTE-koodiksi enää, onko se vieläkin? Se on. Niin se lähtee sitten tosiaan valoihmiselle, joka sitten synkkaa ne valonsa, mutta ne virtual soundcheckit, mistä sä puhuit tuossa kahvihuoneessa, niin kyllähän miksaajat niin miksaa sen shown etukäteen. Et kyllä meilläkin on varattu nyt tuossa niin kahden viikon päästä sellainen 2 päivää, että me meillä on olemassa jostain vanhasta keikasta se taltiointi. Tätä on siis virtual soundcheck, että on niin äänitetty keikalta ne raidat. Ja sitten niiden kanssa voidaan tehdä soundchecki seuraavassa paikassa. Just näin. Koska ne on jotakuinkin samat. Just niin. Bändin ei tarvitse tulla paikalle, mutta sitä voidaan käyttää myös ennakkovalmisteluissa. Nyt kun me valmistellaan kitarasoundeja, niin ei niitä kitarasoundeja voi tehdä yksin. Et kyllä siihen tarvii sen bändin niin kuin mukaan. Ja sitten me käytetään sitä virtual soundcheck-asiaa, että siellä soittaa niin kuin Rasmus paitsi kitaristi, joka soittaa sitten siinä studiossa. Ja sitten me katsotaan ne soundit sen mukaan. Ja sitten me tallennetaan ne soundit ja sitten sinne lähtee ne MIDI-käskyt, jotka sitten vaihtaa sen oikean soundipankin. Mutta sitä mä ehkä tuossa aikaisemmin, että sitten kun mennään ekalle keikalle, niin se on niin kuin aika valmis. Että kaikki on tehnyt, valomiehet, herra jumala paljon ne tekee ennakkoduunia. En voi edes kuvitella, kuinka paljon ne ohjelmoi. Aika moni tekee sillä, että on olemassa niin kuin valosuunnittelija. Puhutaan nyt, pitäisi laittaa joku nukke tai joku dummy. Dummy ei tarkoita nyt tyhmää, vaan semmoinen, että joku. Että niin, on valosuunnittelija, joka ohjelmoi sen shown, ja sitten sinne lähtee joku operaattori, joka Niinpä. Sitten pyörittää sitä. Että se on niin kuin 2 eri ihmistä. Se on mun mielestä niin kuin suuri muutos siihen, kun se, että mennään sinne paikan päälle röökihuulissa ja laitetaan niitä parkannuja vähän, että vihreät tuosta keltaista ja tiedätkö, niin se on, niin kuin se on ehkä suuri muutos. Se on ihana grilli, varsinkin semmoisessa aika matalassa. Mutta kaikki niin kuin Nivalan puusteli ja 10 senttiä niin ohimosta parkannu, never forget. Ja sitten on niitä tuotantopäiviä, että on yksi monitoripäivä, PA-päivä, backline-päivä, ja sitten kun mennään ekalle keikalle, niin kaikki on tavallaan tehnyt sen duunin jo etukäteen. Korjatkaa, jos mä oon. Ei, toi on ihan totta. Se justiin, minkä takia mä en tee sinne, niin kun, totta kai soundia tulee katsottua, mutta justiin esimerkiksi niin kun, no, kitarasoundin pysyy suunnilleen samalla, tai eihän se siitä muutu, vaikka kielet vaihtuu, mutta rummuissa tulee semmoinen juttu, mihin vaikuttaa, niin jos ollaan ulkona tai sisällä ja vaihdetaan kalvo. Kalvot on yksilöitä aina, ne soi pikkusen eri lailla, ja niin semmoinen niin ihan viimeisen päälle, tämä on mun ajatusmaailma vaan siinä, että se kyllä katsotaan sinne niin kuin soundit about kohdalleen, mutta siinä on sen verran muutoksia, että mä en halua niin, että mä tekisin yhteen biisiin vaikka tietynlaisen virvelisoundin ja seuraavaan biisiin mä teen ihan erilaisen virvelisoundin, koska hyvin todennäköisesti se virvelisellä seuraavalla keikalla ei ole sama se vireinen. Ja siellä on justiin niin kuin loppukeikasta. Niin, ja sitten siellä tulee justiin se, että se leikkaa jotain tiettyjä taajuuksia, mitkä siellä resonoi, niin
Ja se tarvitsee kuin pikkusen muuttua se virvelin taajuus, niin se EQ meneekin jo ihan, niin niitä pitää käsin joka tapauksessa pitkin keikkaa. Ja sitä tarkoitin se niiden snapshottien päivittäminen, että siinä kaivaa itselleen niin, niin suuren kuopan. Se on eri asia teattereissa ja tosiaan, niin kuin mitä Klasu sanoi, että on niin kuin sama paikka. Niin tavallaan studio-olosuhteet. Mutta kun mennään paikasta toiseen, niin vaikka on hyvä PA, niin se PA on aina vähän eri vireessä joka tapauksessa, niin siinä linjat sekin aikana ja sound sekin aikana pikkusen niitä pitää korjailla, niin sitten niiden päivittäminen taas joka paikkaan, niin se on... Mielenkiintoista. Tämä on mun mielestä niin. Tuolla mulle ihan uusi, tai tavallaan, että en ole ikinä ajatellut, kyllä mä oon ajatellut, että ne snapshotit tehdään sillä lailla suht valmiiksi, ja sitten niitä vaan lauutaan päälle, ja nimenomaan miksaisit vaan kattelee, että hyvinhän tämä sujuu. Mutta siihen oikeasti niin kun joudutaan tviikkaan, niin se on joo, mielenkiintoinen. Ja sitten siinä on myöskin, no, mä oon yhden kerran totesin tämmöisen, siitä on kyllä aikaa jo varmaan 15 vuotta, että silloin me tehtiin, aikakoodi tuli niin, että se, me tarvittiin yksi suora analoginen mikkilinja lavalta, mitä pitkissä aikakoodi tuli, tai silloin me käytettiin MIDI-aikakoodia, eli MTC, että se on vähän erilainen, mutta niin me ei saatukaan, siellä ei ollut sellaista, sinne ei saa olla mitään muuntajaa eikä mitään splitteriä siinä välissä, suora linja, niin me ei saatu sitä aikakoodia sinne etupäähän, niin mä ajattelin, että no eihän tässä mitään, että mä vaan laukasin niitä näin käsin. Kunnes mä sitten tajusin, että kuinka syvän kuopan mä olin kaivannut itselle siinä, että en mä muista, että missä kohtaa niitä, kun siellä yhdessä biisissä saattaa olla 10 snapshottia, että niin kuin, mikä tämä ei, nyt oli, on se C-osan jälkeen vai missä niin, tämä mutta tulee? Sitten, ja sitä varten se vielä vahvistui justiin, että niin kuin, siellä ainoastaan mä laitoin aina niin kuin biisin ensimmäisen snapshotin päälle, mikä määritteli delayn pituuden ja näin. Ja et en koske yhtään mihinkään, koska miksaus tapahtuu kuitenkin niin kuin manuaalisesti siitä. Mutta justiin se, ja mä oon käyttänyt sitä, että ei pidä mennä niin kuin liian syvälle siihen tekniikkaan sillä lailla, että tosiaan kaivaa sen kuopan, niin mistä ei enää pääse. Mä komppaan täysin tätä ajattelutapaa. Mun itselläni on ollut se, että mä pyrin pitämään asiat niin kuin mahdollisimman selkeinä. Ja että mitään ei ole jemmattu mihinkään. Mä muistan, mä ajaudun joskus tuuraamaan bändiin, jossa oli nimenomaan ratkaistu tänään, että kun rumpali liippasee ja kappaleen käyntiin, niin sit rupeaa tapahtumaan joka puolella. Ja mä sain sellaisen ohjeistuksen kyllä, että sit kun kamat on pystyssä ja kaikki kuulee, niin hymyilet vaan, älä tee mitään. Ja siis en mä ois osannutkaan tehdä. Sit mä kattelen aikakoodin juokseessa ja mennään niin kappalelistaa eteenpäin. Ja jos siinä olisi jotain käynyt, niin en mä ois pystynyt niin kuin auttaa sitä hommaa mitenkään. Et se oli niin sellainen, että plug and play -tyyppinen juttu. Mä itse asiassa kiinnostaisi kysyä Klasulta tuosta, tavallaan siis mä itse opiskelin, niin kuin sanoin tuossa, niin Appletonia suomalaisittain Ableton. Niin ja kun mä kysyin, että kuka sitä osaa, niin mulle sanottiin, että Klasu taitaa Appletonia salata. Kaikki puhuu. Niin. Ja tuohon niin Tuomaksen kysymykseen, että niin kuin bändejähän ja musiikkituotantoja on hyvin erilaisia, että siihen sun, että tavallaan, että perusbändi, että jos sulla nyt on niinku soittimet, vireessä, kielet, on niinku kalvot ja on niinku sillai fiksusti se homma, niin se on niinku hyvin eri asia. Sulla on kanavalista, että just tää, ettei mennä sinne keikkapaikalle välttämättä tarjoa, että onko meillä 3 vai 4 tomia, vaan että sä voit lähettää se etukäteen. Ja sitten toisessa ääripäässä on just tää valmiiksi ohjelmoitu asia, josta tässä nyt niinku puhutaan. Mutta se Appletoni on niinku tullut kovaa viime vuosina ja mulle, kun en ole tehnyt backline-hommia niin paljon tässä, vaan olen niin kuin punonnut niitä boardeja ja tiedätkö, tehnyt kiertueita vaan silloin tällöin, niin se on niin kuin uusi asia opeteltavaksi. Ja jos haluaa tehdä näitä hommia, niin pitää nimenomaan pystyä ikään kuin kehittymään ja oppimaan siinä. Mutta mitä kaikkea sillä Appletonilla tehdään tuolla TV-hommissa? Sehän on se on siis työasema muiden ohessa ja sen etu. Lyhykäisyydessään perinteinen työasemahan on aikajanaan sidottu sillä tapaa, että yleensä kappale lähtee jostain ja sitten edetään lineaarisesti. Asiat tapahtuu niin kuin tietyn, siellä on se aaltomuoto ja pötkö ja kaikki tapahtuu ikään kuin lineaarisesti, mutta se mikä mulle se etu Abletonissa on se, että siinä on tämmöinen epälineaarinen puoli, eli periaatteessa raidalta voi minä hetkenä tahansa soittaa minkä tahansa asia, mikä sillä raidalla on. Eli tavallaan on käynyt niin, että kappale pyörimässä ja sitten tuleekin vaikka kesken kappaleen musiikkituottaja voi sanoa juttelumikkiinsä, että hei, että
otetaan B-osaan se kertsiluuppi, vaikka se on rytmiluuppi soimaan, niin tavallaan keskeyttämättä kappaletta siinä pystyy liipasemaan, että se on tavallaan niin lineaarisesta ajasta riippumaton. Ja se on se performance mode. Se on toi session view. Session view. Et se on, ja sitten joo, se, mikä mulle on ollut ehkä isoin etu siinä on, kun harjoitellaan noita musiikkiohjelmia, lauluesityksiä, niin se, että harjoituksissa saattaa tempo muuttua, saattaa sävellaji muuttua, niin se tekee sen tällä hetkellä vielä niin kuin kaikkein nopeammin ja luotettavimmin se, että okei, tiputetaan puoli sävelaskelta alaspäin, niin se on ikään kuin hyvin nopeasti mahdollista tehdä niin, että ei joudu odotuttaa koko työryhmää silleen, että hetki, että käyn editoimassa, vaan että se on silleen nopea ja joustava käyttää. Se on ällistyttävää se teikäläisen operointi siellä verhoissa noiden kanssa, ja tietenkin välillä tulee tämmöisiä, että viime hetkellä lennätetään asioita vielä sinne taustanauhalle tai jätetään pois jotain tahdin osia tai mitä tahansa, ja sieltä sitä aina puskee sitä priimaa. Nostan hattua. Tuosta tekisi mieli vähän ehkä mennä vähän tuohon kaninkoloon, koska mua on se kiinnostanut itteeni silleen, että kun tekniikka on kehittynyt ja sitten vaikka on tullut näitä, no okei, midi keksittiin aika kauan sitten, mutta tavallaan kitaraspeduhommissa niin sitä on alettu käyttää ehkä runsaammin vasta viime aikoina. Ja toi pelko, se on tosi tuttuu sinänsä, että se on tosi siisti, että pystyy virittämään kaiken sinne aikakoodin taakse tai sinne, jos mennään sen HD:n kanssa. Eli niin kuin tavallaan esiintyjänä siinä on mielenkiintoista se, että ei tarvii vaikka olla painamassa niitä kitarapedaaleita joka kohdassa tai just sitä delay tap tempoa, tai että jos soittaa TV-ohjelmassa, niin saa sen presetin talteen, että se soundasi just sit samalta kuin eilenkin, kun mä nyt sen tälleen lukitsen. Mutta siinä on koko ajan just toi, että se vapaasti hengittävyys, että jos mä kuitenkin pystyisin polkeen tota spedua, kun mua huvittaa, tai saisinkin tehtyä tälle volumelle jotain, ja sitten mä en vaikka saakaan, verrattuna siihen, että kaikki olisi tosi helppoa ja menisi niin kuin automaattisesti, niin tämä olisi varmaan semmoinen, ainakin missä mä näkisin, että kamat voisi tavallaan kehittyä. Siis kamat, varmaan ajattelu siellä taustalla, ja semmoinen niin kuin tietynlainen, mitä mä sen sanoisin, Pro Toolsissahan on tämmöinen, että sä voit vaikka äänittää niitä volume-käppyröitä. Ja sit se on tavallaan latching, että mä kosken siihen faderiin, niin sit se tajuu piirtää tommosen pienen asian. Mutta tavallaan, että tois olemassa tämmöinen moodi, että se on automaattista ja ei samaan aikaan. Jollain tasolla. Ja sen laittaminen vaikka johonkin taas erillisen polkimen taakse, että nyt mä lennän tätä lentokonetta ja nyt tää on niin kuin autopilotilla ja mä vaan niin hengailen tässä. Niin. Jos mä saan sanoa, mä itse asiassa oon pohtinut, painiskelut on ihan lyhyesti yritän, eli nyt käytän ihan esimerkkiä, niin se on helpompi ymmärtää, eli just tämä Rasmus, että siinä vaihtui kitaristi, tuli Emppu, joka on upea, semmoinen energinen tavallaan, että sillä oli omat kamat, Marshalli, ihan niin kuin analogiset kamat, mutta sitten kätevyyssyistä, lento ynnä muu niin kuin paino, niin ajateltiin, että Kemper on parempi. Tai Kemper tarkoittaa tässä kohtaa nyt semmoista mallintavaa digitaalista vahvistinta. Se voisi olla joku muukin, on uudempiakin, mutta ehkä se pääkysymys oli just siitä, että kun siellä Abletonissa oli ne aikakoodit, että ne vaihtoi joka soundi, niin se oli niin kuin Empulle vähän vieras ajatus. Ja sitten tuli semmoinen ajatus, että okei, että hän haluaa siihen kuitenkin jalkoihinsa sellaisen, että hän pystyy myös itse valitsemaan soundit. Eli just tämä, mistä sä puhut, että vaihtuuko soundit vai poljenko itse. Ja sitten nyt tällä hetkellä ollaan siinä tilanteessa, että kun biisi vaihtuu, niin vaihtuu siihen niin kuin pankki, jossa on aina samassa järjestyksessä clean, crunchy, rytmi, liidi plus jokeri, joka on sen biisin joku erikoissoundi. Niin, että sitten se tavallaan polkee ne itse. Ja sitten kun se tuntuu mukavalta, niin sinne voidaan ehkä laittaa joku, että tässä biisissä oletkin tuolla juoksemassa tuolla catwalkilla, niin tässä voidaan tehdä se midi-käsky sinne, mutta sulla itsellähän on itse niin kuin tosi paljon kokemusta tuosta, se mitä sä teit sen Hietalan, niin mähän en tajua siitä, niin kuin, millä sä ohjelmoit sen? En mä tajunnut enää itse. Millä sä teit sen? se,
nämä kaksi bändiä, eli se Marko Hietala juttu ja sitten Joel Hertto, joka on oma rockibändi, niin niissä mä oon tehnyt niin, että mulla on HD:lla midi-file. Mikä softa sulla oli? Mä oon ihan siis Pro Toolsilla tehnyt ne tavallaan Ableton on siinä parempi ja mä oon ton Matias Kupiaisen kanssa olen terveisiä vaan hänelle, joka on jeesannut näissä hommissa, varsinkin ton Quad Cortexin kanssa, joka on tää Neural DSP:n mallintava ASCII, jota myös käytän, niin niihin MIDI file koostuu tuosta Program Changesta, joka sisältää sen tiedon myös, että missä pankissa se on, se presetti. Eli se valitsee siitä vehkeestä pankin ja sitten presetin. Ja sitten siellä menee toi CC, eli Continuous Controller, joka sitten tekee näitä asioita, kuten vaikkapa, että kuinka paljon on dilsaa jossain kohdassa. Tai sitten vaihtaa vaan skeneä, niin kuin siinä Guuseessa on, että on presetti, jonka sisällä on eri skenejä. Eli mä oon vaikka kirjoittanut sinne, että riffi, kertosäkeistö, soolo, C-osa, näin päin pois. Ja mun ei ole pakko koskaan sitten tavallaan tehdä mitään sille, jos vaan MIDI kulkee niin kuin sen pitää kulkea. Ainahan se ei kulje, se on niin kuin se mun suurin pelko, että ne ei vaihdu ne presetit. Ja silloinkaan tavallaan potilas ei kuole leikkauspöydälle, mutta se harmittaa. Joskus harmittaa kohtuuttomastikin. Mutta et periaatteessa musta se on ollut niin siistiä se peloton näkertely, silleen, että kun se show lähtee käyntiin, niin parhaassa tapauksessa mun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin soittaa niitä vehkeitä hullun lailla ja keekoilla tuulikoneen edessä ja olla legendaarinen ja tavallaan sitten lähteä menemään. Se on niin kuin ihan kakarasti asti kiinnostunut tämmöinen juttu. Toisaalta, jos se musa taas olisi nimenomaan semmoista, että soitetaan Hendrix-tyyppistä kamaa triolla ja rakenteessa voi sattua mitä tahansa koska vaan, niin ei niin kuin mikään voita Marsun pinoa ja sitten sitä kuuluisaa kierrepiuhaa ja footspedaalia, että silloin ei tietenkään. Niin. Yksi kaveri just totesi, kun katteli, kun mä ohjelmoin sitä Abletonia ja sitten, että kauas on tultu siitä, kun laitettiin kertsissä Big Muff päälle. Niin. Ne on niin kuin ne ääripäät tavallaan ja sitten kaikki sieltä välistä on niin kuin, mutta mun mielestä se soittajan, anteeksi jos mä tulin tähän väliin, mutta se soittajan nimenomaan, että mitä hän haluaa itse siinä, niin kun tämä Emppu oli niin kuin se itse halusi, että se on tottunut vaihtaa ja näin päin pois, niin yritetään hakea siitä semmoinen niin kuin happy medium tavallaan, että pystytään hyödyntämään sitä tekniikkaa, mutta kuitenkin, että säilyy soittajalla se tunne, että kun kertsi lähtee, niin hää painaa ja sitten tapahtuu asioita, niin se, tämä on varmaan jollain lailla, että te pystytte siellä päässä samaistumaan. Kyllä mä oon silleen samalla, että kyllä tärkeintä on, että soittajalla esiintyjällä on hyvä olla ja on niin kuin sinut sen instrumenttisen ja soittoympäristön kanssa, että onhan se niin kuin ensiarvoisen tärkeää. Että tekniset mahdollisuudet kuitenkin on varmaan tehdä miten vaan, että pääasiassa, että niin kuin soittaa. Se on totta. Sitten tietyllä tavalla tuossa on kuitenkin tullaan siihen, että kaikki muut ohjelmoidaan niin kuin ihan viimeisen päälle ja katsotaan puolen desibelin tarkkuudella kaikki. Ja sitten siellä on yksi, joka saa polkea ihan mitä vaan, niin se vie vähän nyt liioitelle, mutta mikä järki sitten niin kuin tehdä yhtään, ohjelmoida yhtään mitään. Että, ja sama myös sitä, että jos on kerran siitä, että joka kerta, jos meillä on aikakoodi ja taustanauha pyörii, niin se kertsi lähtee joka kerta samassa kohdassa, niin se, että kun se soundi pitää vaihtua aina samassa kohdassa, niin se on nimenomaan, pitäisi jotenkin saada ujutettua sille soittajalle mun mielestä niin, että miksi tehdä semmoisia asioita, mikä on illasta toiseen, että kun sä et paina sitä kahta tahtia aikaisemmin tai kahta tahtia myöhemmin, vaan se on aina siinä, niin että sellaisia asioita mun mielestä voi automatisoida, mitkä on niin kuin aina siinä. Ja sitten se on eri asia, että vaikka soolossa, niin kuin, että se siihen tulee sellainen soolosoundi ja sitten joskus siihen tulee jotain lisäboostia, että nyt mulla tulee se, että mä paan vielä sen Big Muffin päälle. Sitten tulee lisää, mutta että jos se on vaan niin kuin clean soundi ja crunchi, niin silloin, koska silloin jos se tosiaan lähteekin sitten niin kuin unohtaa, että se on tuolla toisella puolella lavaa menossa ja ei muistakaan painaa sitä. Tai se ei valtaa pysty. Siis fiilis siitä asiasta nyt meikäläisille, että se
Lopputuotehan siinä on tärkein. Se on kuitenkin mitä kaikki ajattelee. Mm-hmm. Eli mitä sieltä hyvin viritetyn saksalaisen tai ranskalaisen PA-systeemin kaiuttimista ampuu yleisölle, niin ainakin mulle se tuo parhaan soittofiiliksen. Mm-hmm. Sen takia tavallaan teknikot on siis niin kuin parasta ryhmää ikinä. Mulla tuli tavallaan, kun te tulitte jo sisään tähän mestaan, mutta oli sehän, että nyt on niin hyvä meininki. Tavallaan, että nämä jantterit, kun, nyt kun tästä alettaisiin jotain, alkaako tässä joku keikka, mitä nyt tapahtuu? Tai tavallaan, että sen kun vaan lasettaa, niin kaikki tulee varmasti olemaan hyvin. Ja tavallaan se pelkokerroin on aina olemassa, joo. Ja niin kuin tekninen ala on tietenkin sitä monesti semmoista selviytymistä. Ja keikkapaikatkin on monesti sellaisia, että ne ei ole lainkaan niin kuin rockia varten suunnitellut. Tunnemme Alvar Aalto-plugari-käsitteen. Ja emme välttämättä edes mene siihen sen syvemmälle. Mutta tavallaan kaikki tämä tämmöinen hifistely ja puuhastelu, ainakin mun tapauksessa, niin se tähtää siihen, että siitä tulisi ihan järjettömän hyvän kuulosta. Eli niin sanotulla levysoundilla päästään loppupeleissä tuuttaamaan. Ja sitten tietenkin suuri yhteistyö siinä on nimenomaan sen FOH-miksaajan, eli saliäänimiksaajan, eli teikäläisen ammattikunnan kanssa, että mitä halutaan milloinkin, että mikä tulee kovaa ja mikä merkkaa, mikä tässä biisissä on niin kuin tärkeää, että se, mikä se fiilis on. Ja sitten tavallaan se taas jumpataan loppuun sitten niin kuin kitaratekniikon kanssa, että mikä kitara on tässä biisissä ja mikä tuossa biisissä ja mikä soundi ja niin kuin ja kaikkea sitä hifistelyä, joo, mikä voi mennä ihan näpertelyn tasolle, mikä on tosi mahtavaa. Ja sitten taas niin kuin monitorihäisken kanssa voidaan miettiä, että nyt tähän tarvitaan vähän niin kuin fiilisboostia, että, että nyt tähän biisiin tämmöistä ja tämmöistä. Niin kuin olen kuullut monesti kapellimestari Lenni Kalle Taipaleen sanovan Klasulle, että yllätä mut tai tehtää jotain hienoa, niin kuin ylevöitä tämä soundi. Sehän on tavallaan niin kuin hienointa, mitä voi olla. Ja se onnistuu teiltä kaikilta silleen, että nyt tämä ylevöitetään jollain tavalla, niin se aina voi tehdä jotain asioita, että sitten tulee vielä siistimpää ja tavallaan niin kuin kaikille. Että tavallaan se on vankila ja samaan aikaan se on mahis, että pystyy nykyään tekemään kaikkea siistiä. Tämä oli ehkä hyvin, jos mä tältä A-studiomaisesti viittaan, niin mä ehkä koen just, että kitaratekniikka on se ihminen, niin kuin, tai siis backlineri, se voi olla rumpu, voi vastata rummuista, bassoista, kitarasta, mutta jos mä saan nyt kehua, niin kaikki kitaristit eivät ole teknisesti yhtä valveutuneita välttämättä kuin sinä. Eli sähän itse pystyt tarkkakorvasena kertoa miksaajalle, mitä sä haluat. Mutta sitten on semmoisia soittajia, jotka on enemmän taiteellisia. Ja se ei ole huono asia siis, että nyt ei ole hyvä huono akselilla, että joku olisi huonompi. Mutta sitten tavallaan, että jos se soittaja, tavallaan, että se miksaaja voi puhua semmoista kieltä, mitä se soittaja ei välttämättä ymmärrä, niin sitten siinä se kitaratekniikka voi olla siinä välissä. Että se on vähän niin kuin just Klasu sanoi tuossa vähän niin kuin psykologisena puolena, että kyllä tämä hoituu, että mä puhun sille miksaille, että kyllä me saadaan se kitara kuuluviin. Ja sitten mä menen sille miksaille niin, että se soittaja toivoisi nyt tollain kuitenkin. Ja sitten siitä syntyy semmoinen kiva, mutta sähän niin kuin oot tavallaan ihan ääripätevä siinä, että sä pystyt niin kuin varmasti hoitaa se oman tonttis sinne miksaille asti. Että siinä ei välttämättä tarvita sitä niin kuin kitaratekniikkoa niin kuin semmoisena tulkkina tai sovittelijana. Joo, tai tämän ymmärrän. Mutta tästä me itse asiassa päästäisiin ihan hirvittävän hyvää aasinsiltaa nyt semmoiseen, että mitä niiden bändiläisten kautta artistin kandeissa niin kuin opetella noin etunenässä, jos nyt ei välttämättä ihan heti sitä, että mikä taajuus hertseinä kuulostaa tältä ja mikä tolta, mutta niin kuin, että mikä olisi se semmoinen, tietysti just se, että osataan hirmu hyvin se, mitä tehdään, soittaa ja laulaa, mutta olisiko tätä kommunikointia varten sitten jotain mitä kannattaisi jengi ottaa haltuun? Tietysti varmaan ihan niitä peruskäsitteitä, että mitkä on soittimen nimet ja mitä on niiden, niin, mikä on miksauspöytä ja mikä on mikrofoni ja mikä on. Mä sanon nopeasti, niin sitten mä haluan, että nämä ottaa kopin siitä. Yksi asia, mitä mä en tajunnut, kun mä soitin, minkä mä toivoisin, että jokainen soittaja tajus, että se sun instrumentti on osa isompaa kokonaisuutta.
Eli se, että sen pitää solahtaa siihen pakettiin. Eli se sun kotikitarasoundi, joka on massiivinen, niin se ei toimi semmoisenaan keikoilla. Ja plus sitten hallita sen oman soittimen, niin kuin finessit ja balanssit, jos sä oot rumpali, niin että sä pystyisit saamaan mahdollisimman valmista sieltä kasaan. Mutta tästä vaikka Kaima, niin heillä on niin kuin tämä taajuusasia 100 kertaa paremmin hallussa kuin musta. Mutta jos mä avaan pelin tälle ja juon kahvia. Niin siis mun piti tähän samaan puutteeseen siinä vaiheessa, kun Kimmo oikealla puolella niin sanoi, että tämä kitarasoundin kattominen, että ei yksin kotistudiossa, vaan nimenomaan bändiraitojen kanssa, niin se on nimenomaan mun mielestä ihan ensiarvoisen tärkeää, että ymmärtää ikään kuin soittimen harmonisen, melodisen ja rytmisen funktion osana kokonaisuutta, niin siitähän se kaikki lähtee. Mutta jos palataan tähän Tuomaksen esittämään. Siis meinaatko, että pitää olla musikaalinen? No, kyllä siitä on apua. Että ja siis, painakaa mieleen. Ja minähän se olenkin paras puhumaan musikaalista. Niin olenkin. Mutta, ei edes 1/3 suoritettuna. Mutta, legenda kertoo, että sä oot, esimerkiksi sä oot tullut tekemään soundcheckia bändille X, niin sä oot, ja rumpali ei ole kerännyt siihen soundcheckiin, niin sä oot ottanut ne biisit rummuilla haltuun. Kaikenlaisia legendoja. Sieltä lavalta. Kai siihen nyt jotain, no joo. Joo, no se oli erikoiskerta, mutta tohon, että ei mun mielestä tarvi osata puhua hertseistä tai desibeleistä. Et mä oon ainakin henkilökohtaisesti täysin fine semmoisen kanssa, että joku sanoo, että tää kuulostaa vaikka tunkkaiselta tai tää on nyt epäselvä. Et mä ite koen ehkä, että oli kyseessä sitten tuttu bändi tai ikään kuin tämmönen one-off, että mä oon talkkarina isännön jotain orkesteria, joka tulee sinne, niin kyllä se kuuluu niin kuin mun työnkuva, että jos sanotaan vaikka, että soittaja on musta loitommalla puolella lavaa ja on jotenkin outo olla, niin kyllä mä jakson mennä kävellä sinne ja kuunnellaan yhdessä sitten, koska se ei välttämättä kuulosta siinä mun tontilla monitorimikserillä lainkaan samalta, miltä se kuulostaa siinä soittajan paikalla, koska PA, sali vastaa eri tavalla. Niin mä mielelläni menen siihen, että kuunnellaan yhdessä ja keskustellaan, koska siinä saattaa olla ihan niin kuin, että esimerkiksi siirtymällä 0,5 metriä johonkin suuntaan, niin se yhtäkkiä onkin tosi erilainen. Mä mielelläni niin kuin koen, että ei tarvi osata puhua mun kieltä, että en mäkään puhu muusikkojen kieltä. Että varmasti löytyy, kun on silleen hyvä asenne ja jaksetaan ymmärtää toista, niin löytyy se yhteinen kieli, voidaan puhua asioista. Ja niin kuin se, että pahin tilanne on se, että kaksi ihmistä puhuu samasta asiasta eri termein ja homma ei etene mihinkään. Että mä haluan sellaista tilannetta haluaisin välttää ihan viimeiseen asti. Erittäin hyvä pointti. Eli tavallaan yrittää jollain tasolla selittää sen, mitä kuitenkin kuulee päässään, niin. Vaikka sillä on eri nimiä, niin kuitenkin pärjää. Joo. Ja siis se, en nyt tarkoita, että ihan tällä, että tämä ei ole riittävän keltainen tai nyt tämä ei ole, mutta et silleen, että kauhean usein kuitenkin just tämmöinen, että okei, tämä vahvistin on jo kauhean lujalla, mutta musta tuntuu, että mä en siltikään kuule tai sitten, että mä en saa tästä selvää, niin kyllä ne yhdessä selviää, kun jutellaan ja kuunnellaan, niin kyllä se siitä aukeaa. Ja se myöskin, että mun mielestä myöskään niin kuin aloittelevien tai uransa alkutaipaleella olevien bändien, niin ei kannata pelätä niin kuin ääniteknikoita sille, että ihan varmasti voi mennä sille talon monitorimiksalle puhumaan, että hei, onko mahdollista. Tai siis varsinkin nykyään ei enää kyykytetä, että vaikka tulisi se muovikassin kanssa paikalle, niin asiat tuntuvat järjestelmään. Joo, toi on kyllä ihan hyvä neuvo. Mitäs muuta ne nyt sitten voisi haluta tietää, tämä meidän tämä ryhmä, joka nyt edelleen on siellä pakettiautossa, ja ne on nyt vallottanut Tavastian ja Rock Am Ringin. Niin, no. Tavallaan, ja sitten niillä on proge-musiikkia, jossa on HD-taustanauhat, tai ne on trio, jossa on vielä marakassisti siellä lisänä, niin ne kaikkea on saatu pyydystettyä. Niillä on biisit ja soittimet, ja ne on mikitetty tai ei mikitetty, ja on saatu miksaajille ja monitorimiehille asti kaikki. Onko meillä tässä vielä niin kuin mitään, mistä oikeastaan pitää puhua? Mä yritän houkutella mun Kaimaa tuolta. Provosoin suorastaan. Niin tuossa nyt tuli itse asiassa, sanoit aika hyvän, tai mikä jäi soimaan päähän tuossa se, että nimenomaan soittimet ja näin ja taustanauhat, niin silloin kun ruvetaan puhun taustanauhoista, niin 99% tarkoittaa sitä, että pitää mennä in-eareihin, koska tai ainakin jollakin,
soittaa, on se sitten rumpali tai joku, niin jollakin pitää olla, koska siellä tulee klikki ja sitä kautta eniten oikein voi kulmamonitorista sitä klikkiä kauhean kovaa laittaa ainakaan tulemaan, niin silloin tulee justiin siihen, niin kuin, että missä vaiheessa kannattaa ruveta miettimään joidenkin tuhansien sijoitusta siihen, että ostetaan ne omat korvamonitorit ja joku pikku mikseri, millä saadaan tehtyä se monitorointi. Et sitä nyt ei ehkä ihan alkuvaiheessa ekoille keikoille kannata ostaa sitä systeemiä, mutta ne ei välttämättä tarvitse olla niitä heti parhaimpia, mitä markkinoilta löytyy, vaan siinäkin budjetin mukaan, mutta se on yksi, mikä auttaa niin kuin pitkässä juoksussa kuitenkin, että on se joku oma systeemi, millä pystytään tekemään. Sanotaan, puhutaan kuitenkin niin kuin hintaluokasta 5 000 tonnia, niin sillä jo saa niin kuin, no 5-8 tonnia, niin sillä saa sellaisen systeemin, millä pystytään tekemään korvamonitorit ja oma pikkumikseri jollakin padillä. Niin. Ja siinähän sitä sitten tekemällä oppii. Niin, tekemällä oppii. Ja silloin päästään justiin sitten tietyllä tavalla siinä säästetään myöskin sitten, että voi sen monitorimiksaan ikään kuin jättää pois. Sori Klasu. Se on ok. Mä pidän mielelläni vapaa viikon. Vaan sitten se, että sitten voi ottaa niitä backlinereita, jotka yes. ottaa sen verran sitä hommaa haltuun, että niillä on se monitorimiksaus. Niin se pädihomma. Niin sanottu tupla täskin niin. yhdellä miehellä. Hyvin yleinen nykään. Mä vähän siitä Kimmo. No, jos puhutaan, niin. nimenomaan puhutaan siitä, kun on pikku budjetti ja aloittelee bändi, niin kuin ei voi olla kuutta teknikkoa. Niin. Ei saada niin kuin liikkeelle. Mun mielestä säästää rahaa, tai siis nyt jos mennään tähän, niin että mä halusin sanoa tähän väliin, että bändin balanssi, soittobalanssi, soittimien balanssi, se on hirveän yleinen, mutta se unohtuu. Sanotaan, että jos se satsi on siellä lavalla jo nipussa, tästä varmaan hoetaan aina, mutta mä siis 2 vuotta nyt tässä korona-aikana kirjoitin ja tutkin tämmöistä bändiä kuin Kingston Wall. Ja kerrasta toiseen mä niin kuin hämmästelin, katselin sitä eri kulmasta ja ajattelin ja juttelin ihmisten kanssa, niin se on ollut hirveän valmis se paketti, että siellä on ollut kitaravahvistin kovaa, mutta siellä on ollut fiksusti soittava rumpali, että se ei ollut liian kovaa ja bassokin on kuulunut ja ne on vähän sopivasti vuotanut ne instrumentit sinne eri mikkeihin ja se on ollut semmoinen valmis psykedeellinen rock-pläjäys, mitä sieltä on sitten tullut, mitä on toki miksattu, mutta se pätee hyvin. Mulle ehkä jäi mieleen Wailers-bändi Tavastialta joskus 2004, niin se, mä en ole ikinä kuullut niin hyvää lavabalanssia, kun siellä on niin kuin osa Wailersin orkkissoittajia ja sitten oli rastahahmoja siellä, niin se oli niin kuin sillä lailla, että vau, wow, tämä niin kuin tulee tuolta yksi yhteen sillä lailla. Lattaribändit on hirveän hyvä esimerkki mun mielestä ja aika usein, niin kuin, mitä täällä puhutaan etnobändiksi, niin ehkä se on niin kuin sellainen, josta mä haluaisin vaikka kuulla, miten te koette sen niin kuin molemmat. On se niin kuin semmoinen, mikä yllättävän monta kertaa törmää niin kuin aloittelevien bändien kanssa nimenomaan, että jos tulee jonnekin klubille ja siellä on kulmamonitorit näin, niin ennen kuin mistään on kuulunut yhtään mitään ääntä, niin siellä, että mä haluan tuohon monitoriin basaria, virvelejä, laulua ja kiipparia, niin vähän sillä, että mistä sä nyt tiedät sen etukäteen, niin kuin, että jos lähtisi siitä nimenomaan, että se balanssi on, että soittakaa jotakin ja laitetaan sinne sitä, mitä sä et kuule. Ja sitten toinen vielä se, että jos jotain ei kuulu, niin se ajattelumaailma niin, että jos joku ei kuulu, niin silloin joku kuuluu liian kovaa. Laitetaan sitä ennemmin pienemmälle, koska jos mennään se, että laulu ei kuulu, pannaan laulua kovempaa. No nyt ei kiipparit kuulu, pannaan kiipparita kovempaa. Mikä on se raja? Se on kierto. Mutta sitten kun mennään toista päin, ruvetaan pistämään hiljempaa, niin jossakin vaiheessa siellä tulee sellainen, niin kuin ajaudutaan sellaiselle tasolle, että kaikki kuuluu. Mutta justiin se lähtökohdat, siis se ajattelumaailma, justiin mitä aikaisemmin sanoit sitä, että niin kuin bändi ei ole, niin kuin, se ei ole juoksukilpailu, että se on paras, joka on, soittaa kovempaa tai nopeammin, vaan pitää ajatella sitä kokonaisuutta. Ja justiin se, että siellä voi välillä, niin kuin, tai pitää ehkä uhrautua sillä lailla, että hei, mä en ehkä nyt kuule ihan niin hyvin, mutta mun pitää antaa periksi, koska laulaja ei kuule omaa lauluaan. Niin, kaikki yhden
yhden puolesta eikä kaikki yhtä vastaan. Niin kuin. Joo, sehän kyllä lukee siinä freelanceri oppaan ekan sivulla, että solisti aina oikeassa. Se on selvä. Mutta hei, tuosta päästään tämmöiseen myyttiin, minkä voisi tässä nyt boostata tai ei. Että niinku kitaran lavavolume, tavallaan, sehän on ollut tavallaan kautta aikaan aina vähän liian kovaa. Tämä kitaristit on aina soittanut tosi kovaa ja ne on soittanut 100 wattin marshalleilla ja sitten kukaan ei kuule mitään. Niin mikä meidän, ei välttämättä synny konsensusta, mutta onko meidän mitään teikkiä tämmöiseen kitaran lavavolumeen, että onko se hyvä vai huono asia, että sitä kuuluu siellä lavalla? Mulla ei ole siis tässä mitään sinänsä polarisaatiota, että välillä musta kuuluu 0 ja sitten välillä mulla on isot kamat, mistä kuuluu paljonkin ääntä ja molemmista tykkään. Klaus, sä siellä lavalla oot. Niin, siis olen ollut tilanteessa, jossa mun mielestä se on ollut liian lujalla, mutta toisaalta niin kun, et nyt ihan lähdetään perusteisesti, niin mä ymmärrän sen, että et ihan siitä soittimen ja vahvistimen elektroniikasta johtuen, niin sen täytyy olla tietyllä, että saadaan niin kun, tavallaan se tietty oikea soundi, niin sehän saattaa vaatia tietyn vahvistuksen. Mutta et kitaravahvistin tai kitaran soittajan laitteet voi olla lujalla, mutta silti siinä, että siinä on hyvä soundi, että se, ne ei ole tavallaan silleen lainkaan toisiaan poissulkevia, että se, että jos se on kovaa, niin se olisi välttämättä huono asia. Totta kai niin kun, tosi erikoisia tilanteita, muistan tuossa Huvilateltalta 2 vuotta sitten, oli hieno idea, siis soittajalla soitti 2 jollain Fenderin kombona, en muista mitä ne oli. Ne oli aika lujalla ja sitten ne oli laitettu silleen jonkun keisin päälle niin 45 asteen kulmaan niin osoittamaan ylöspäin. Niin kuin tälleen, mikä on tavallaan ihan hyvä idea avarissa tiloissa ja noin, että se ei soi lavalle, vaan soi ylös ja se on kuitenkin kovalla ja saadaan oikea soundi. Mutta se oli vaan sitten tuo juhlaviikko ja huvilateltta, jossa oli siis niin kuin teltan pressu oli siellä niin kuin molemmilla puolella sitten heijasti sen kaiken sinne yleisöön. Niin se ei ollut sielitilassa lainkaan hyvä ratkaisu, mutta kaikki tollainen, että jos se on kovalle, miten se sijoitetaan ja miten se, että voiko se niin kuin olla esimerkiksi lavalta sivussa tai voiko olla joku niin kuin tämmöinen tukahdutin laatikko siinä ympärillä. Näitä ratkaisuja on vaikka niin. Mitä. Mutta mä myöskin ymmärrän sit toisaalta sen kielisoittimissa, kitarassa, bassossa, että sit myöskin se on fyysinen elämys, se soittaminen tietyltä osin, että jos halutaan, että on vahvistin, joka on kovalla, niin sehän on sen kuuloelämyksen lisäksi niin fyysinen elämys, varsinkin niin kuin bassossa, että se tulee niin kuin se äänenpaine niin, tulee se, sieltä. Siis uskomattoman hienoa. Mä en osaa vastata, että oliko toi edes kysymys. Tämä oli vaan myytti, niin, mikä pitää bustata. Tämä on vähän tämmöinen välifiilistely. Niin. Mulla on tuossa kitaristille, kun sanoit, että tämä pitää olla näin kovaa, mutta tämä kuulostaa hyvältä, niin semmoinen vastahomma sitten, että no, että mitä oot mieltä sitten, kun se vahvistin on tuossa ja tuossa on niin kuin ensimmäiset ihmiset niin kuin 6 metrin päässä, niin että Mitä luulet, että kumpi niistä on parempi, että ne kuulee, että maailman paras kitarasoundi, mutta ne ei kuule yhtään mitään muuta? Tai sitten sä kärsit pikkusesta kitarasoundista ja kaikki on balanssissa. Balanssi menee aina, mä oon pahoillani, niin balanssi menee aina soundin edelle. Niin. Sitten on taas tämä musiikkityyli asia, että mun mielestä jos on trio, niin kuin mä tuossa mainitsin, niin trio jotenkin, se on niin kuin hyvin eri asia liidata omaa tämmöistä perinteistä blues-rock-trioaan tai proge jotain, kun soittaa kitaraa vaikka Cheekin bändissä. Tai jossain, Cheek ei huono asia tässä, mutta mä tarkoitan, että jos on artisti, jossa on iso bändi ja sä oot siellä yksi jäsen, niin se on väärä paikka tulla sen Marshallin kanssa ja pistää se tosi kovalle. Mutta jos sä oot bändin liideri ja teit on vaikka just se trio tai jotain, niin on niin kuin hirveästi eri esimerkkejä, metallibändit, rockibändit. Ja sitten niin, että se tavallaan ehkä taas tullaan siihen, että sen soittajan pitäisi tietää niin kuin oma paikkansa ja oma roolinsa siinä bändissä, niin kuin, että mitä varten hän on siihen niin kuin palkattu mukaan tai siinä, niin sen mukaan voi tuoda niitä kamoja ja pitäisi vähän adaptoitua siihen juttuun. Tuo on justiin se, mitä sanoit siitä Wailersista ja myöskin sitä Palassista lavalla, että silloin kun siellä on esimerkiksi, että siellä on se Leslie ja
siellä on bass, ampikin systeemit ja näin, että pannaan PA kiinni, niin on silti balanssissa ja se on siinä. Niin. Mutta silloinkin mennään just, että jos sieltä ei kuulu, että vaikka siellä on nämä systeemit ja kitara tulee vielä läpi, niin, niin silloin ollaan vähän, mutta että just niin kuin tällaisen taustanauhabändien kanssa tai bändiä, jotka käyttää taustanauhoja ja bassu menee suoraan linjaan. Ja silloin, jos siellä, on, niin kun, siellä ei ole mitään muuta vahvistinta kuin se yksi marssalli, niin, niin silloin se ei tarvitse olla kovinkaan kovaa, niin se on, niin kun menee se balanssi ihan päin seiniä. Koska kitara tulee suoraan tuosta ja kaikki muut tulee niin, tuolta. Eli niin, se lava balanssin mukaan, just että Hendrixi trio, niin, niin siellä rummut soittaa kovaa, siellä on ampekki kovaa, mutta ne on balanssissa. Niin siitä, joo, tosi hyvin sanottu. Että sitä ei pysty ihan niin kuin, ei voi sanoa, että koska se on liian kovaa tai ei. Niin kun, että se voi olla tosi kovaa tuollaisessa. Niin, kyllähän rock'n'roll musiikki voi olla kovaa ja on tämmöisiä tiettyjä estetiikkoja, niin kuin, että miltä rockibändi kuulostaa ja voi kuulostaa ja sitten tavallaan poppihommat ja sitten vaikka nyt tommoinen hyvä reggae-bändi. No Jukka Poika and the Sound Explosion Band on mun varmaan kaikkien aikojen suosikki. Hurjaa suomalaisista, että se on niinku ihan käsittämättömän hyvä, hyvän kuulosta. Se on tietenkin heti hyvän kuulosta, kun ei ole särkiä kitaraa, joka tavallaan monesti pilaa kaiken. Mutta kuitenkin kaikki tavallaan toimii silloin, kun se on jotenkin hyvää. Tuo on nimenomaan tuo, mitä sanoitte, että just ymmärtää ikään kuin sen musiikin estetiikan, ymmärtää sen, mitä yleisö on tullut katsomaan ja mitä niin kuin yleisö haluaa siitä konsertista saada, niin se on ehkä kuitenkin se avainasia siinä. Niin. Sitten mä niin kuin monta kertaa olen törmännyt siihen, joskin vähemmän nyt enää nykyään, kun käytetään mallintavia systeemiä, inearia ja näin, mutta että tullut vähän niin kuin sellainen niin kuin tietyllä tavalla niin kuin kaksintaistelusti kitaristien kanssa, että jos mä menen sanomaan, että hei, mun mielestä toi kitara on niin kuin liian kovaa, niin sitten sieltä hyökätään niin kuin kimppuun, että hei, vitsi, että mun on pakko soittaa näin kovaa, niin sitten vähän semmoinen, että no, mutta kun mä en saa tätä nyt balanssiin, että te maksatte mulle palkan siitä, että mä saan tästä hyvän kuulosen, ja jos sä soitat noin, niin en mä saa sitä hyvän kuulosta. Että niin kuin, mitä mä nyt sitten teen, että niin kuin, että okei, mennään näin, kitara kuuluu ja mitään muuta ei, mutta maksakaa silti mulle se sama palkka siitä, että no, niin. Se sellainen niin kuin tulee ja on tullut niin kuin, ei nyt mielensä pahoittaja vielä silloin, kun mä olin niin nuori kun ei ollut vielä karvamassa, mutta siis semmoinen, niin kuin, että kun mä sanon näin, niin mut koetaan niin kuin vihollisena. Kuinka sä voit tulla sanomaan näin, kun mun pitää saada soittaa näin kovaa sitten, että no, en mä ole sun vihollinen, vaan mä ajattelen sitä kokonaisuutta. Niin. Mutta mietin sitä, että kun tuossa, mitä Kimmo jossain vaiheessa sanoi, että se loppujen viimeksi semmoinen perus korvamonitori laitteisto ja mikseri, että se ei ole niin kuin ihan loputon investointi, niin tavallaan, että voiko tämä olla tämmöinen juuri äänenvoimakkuustaistelu, jollain tapaa perua niin kuin treenikämppäolosuhteista, jossa kuitenkin ymmärrettävästi usein mennään silleen, että jotta kuulee itsensä, niin sitten se pitää olla tietyllä voimakkuudella, jolloin tavallaan myöskin korva adaptoituu siihen, että mitkä ne treenisolosuhteet on, niin se on ikään kuin se, mikä viedään mukana. Kun taas sitten, että jos jaksaisi sijoittaa sen tai pystyisi sijoittamaan hieman rahaa siihen, että olisikin treenikämpällä jo olisikin esimerkiksi korvamonitoriolosuhteet, jolloin tavallaan jokainen saa selvän omasta ja siitä, mitä haluaa saada niin kuin kuuntelunsa ilman, että se on niin kuin tolkuttoman kovaa. Siinähän tullaan justiin siihen, että se on myös se, että se on se sama kalusto ja samat mikitetään se ihan samalla lailla ja sama systeemi, niin siinä vielä on se balanssi tulee suoraan. On niin kuin sitten mennään keikalle, niin pannaan ne vehkeet vaan päälle ja naputellaan mikit läpi, kaikki kuuluu. Niin meillä on se sama systeemi. Siis ihan niin kuin silkkaa unelmaa, mitä taas mun näkökulmasta sitä on niin vähän yleensä tarjolla, että jos on niin kuin enemmän kuin yhden päivän tai vaikka edes puolen päivän NS-tuotantoharjoitus, jossa kaikilla on ne vehkeet päällä ja ne oikeat kamat, niin se on siis ihan taivasta. Semmoinen siis niin kuin räkkimikseri, missä on tarpeeksi kanavia, niin sä saat niitä tonnilla. Nimenomaan, kun sen ei tarvi olla niin kuin sitä kalleimmasta. Ei tarvi olla, ja puhutaan tuosta, niin sanotaan tonni puolitoista. In-earit, niin ei ne tarvi olla suurempia SM-tonnisia, vaan niin kuin ne on, sanotaan jollakin 500 sä saat jo sellaisia toimivia systeemiä, 6 niitä.
koko bändille, se on 3600, niin. 4600. Alle 5000. Se on 5000. Niin. Jengille, ettei se raha ostaa kieliikään, niin on niin erilaisia realiteetteja. Mutta puhutaan sitten kuitenkin sitä, että sitä ei pidä ajatella niin, että niillä pitää olla se 10 000 tai 20 000. Ei kunhan vitsailen, mutta nyt me aletaan päästä vauhtiin, koska tässä mä arvostan, siis mä oon nähnyt teitä tuolla töissä ja tämä muistuttaa mua siitä, että tavallaan, että mä oon niin kuin ehkä sitten, voin taas ajatella, että mä oon sen niin kuin välikappale siinä sen kitaristin sillä lailla, että mä myös haluan, niin kuin, miten mä nyt sanoisin tämän, kaikki musa ei ole tarkoitettu soitettavaksi linjaa ja inneareilla. Niin kuin, että se estetiikka, mistä oli tuossa aikaisemmin puhetta, että mun mielestä on jopa huolestuttava kulku kitaristien näkökulmasta, että nämä mallintavat, että se kitara niin kuin, se laitetaan aina sinne mallintavaan ja se kitaristi on niin kuin siellä hiljaa. Ja sitten jos treenikämpillä jo ollaan ne napit päässä ja käytetään quad cortexia tai kemperiä tai jotain ja sitten bassolinjaa, niin kyllä se on vähän musakohtaista, että mennäänkö siinä niin kuin metsään myös niin kuin heti siinä treenikämpällä vai että rokataanko siinä treenikämpällä sillä ja haetaan sitä energiaa, koska sitä energiaa tulee soittoa myös siitä, että ne soittimet kuuluu, basso tulee, kitara kuuluu, se kuuluu siinä suorituksessa. Että sitten missä kohtaa ne inearit ja minkälaisille bändeille ne sopii, niin että kyllähän se on niinku Ahola, nyt käytän sukunimeä, niin en puhu. Kimmo Ahola. Niin jos sä pistät faderit kiinni, miksaus, niin sieltä tulee aika usein nykyään rummut vaan lavalta. Ja siis se on tavallaan just se balanssiasia. Mä ymmärsin sen hienosti, kun sä sanoit, että sen sijaan, että sieltä rohisisi sit se kitara ja kaikki muu menee linjaan, niin eihän siinä ole sit sillä mitään järkeä. Mutta nyt niinku, tavallaan se, että mihin musaan se sit sopii se teidän ideaali tilanne siitä, että on ihanaa ja hiljasta ja kaikki tulee linjaan, niin tää on niinku asia, jota mä huomaan miettiväni paljon niin kuin eri musiikkityyliä niin kuin kirjossa, että Tuomakselkin varmaan on joku, sä oot ollut monessa mukana, niin kuin kuka? No, mulla lyhyesti se kehityskaari meni niin, että mä oon ollut siellä treenikämpässä soittanut isoilla kamoilla ja kovaa ja vielä pitkään sitten ihan niin kuin ammattikehissäkin tosi kovaa ja isoilla vehkeillä ja saanut sen fiiliksen, kun osuu 4-12 kaappi jalkoihin ja se on ihan sairaan siistiä. Don't get me wrong. Mutta sitten piti tehdä semmoinen asennoituminen ja se oli vähän semmoinen tietty ehkä semmoinen Sparta-kausikin, että ei tässä millään fiiliksellä soiteta, vaan plekulla soitetaan. Ja sitten tavallaan niinku, että niinku se vege ja in-ear monitoreihin piti tottua ja tavallaan, että vitsi, tämä mun kitarasoundihan on itse asiassa vähän huono, kun pannaan toi mikki tuohon eteen. Ja sitten tavallaan piti keksiä se kitarasoundi, joka on hyvä. Ja sitten tavallaan niinku pikkuhiljaa siitä sinne, että nyt kun mä soitan näillä IEMEillä, niin mä pystyn itse asiassa paljon tarkempaan työskentelyyn. Itse asiassa mä en nyt oikein edes ole osunut siihen, mihin se rumpali soittaa. Ja tavallaan niinku tämä koko homma, joka on sitten vienyt siihen, että se energia tuleekin lopulta siitä, että mä tiedän nyt, kun mä menen soittamaan, että tämä tulee kuulostaa ihan hiton hyvältä. Siis sori vaan, tämä on tosi niinku omahyväisen kuulosta, mutta se on ihan sama, niinku kuuleks mä tätä vai en. Vaan mä tiedän, että kun Kimmo avaa ne hanat, niin tämä tulee olemaan niin kuin parasta, ja se, tavallaan se kaari meni näin. Mutta lähinnä se, mitä mä tarkoitin ja minkä takia tuossa niin kuin sitä, että tuolla päästään kuitenkin niin kuin niissä keikoissa, kun sitä henkilökuntaa on vähän ja ei ole varaa mihinkään isoihin systeemeihin, niin tuolla saadaan, vaikka se olisi vähän paskemman kuulostakin, mutta silloin ne soitto-olosuhteet on joka kerta samat. Eli sillä inearilla on silloin se, että sä menet mihin tahansa, niin se on aina se sama. Se on se sama paska, mutta se on kuitenkin se sama. Ja sitten mennään tällaiseen, että jos sitten yhtäkkiä tulee lentokeikka, tai niin kuin pienekin bändit tänä päivänä käy Euroopan klubeissa, niin se on ihan kaksi eri asiaa. Että, ja tiedät, itse vahvistin miehenä sen, että okei, tilataan sinne paikalle se ICM-800 kaappi, niin se on arpapeliä. Se on arpapeliä, mitä sieltä tulee. Niin just, että okei, otetaan se mallintava, mikä nyt voi olla vähän paskempi, mutta se on kuitenkin joka kerta se sama. Ja se menee kahteen lentolaukkuun ja sillä käydään tekemässä ne keikat. Ja justiin sitä, että totta kai se on niin kuin musiikki ja genre kohtainen, mutta
tämä on yhtenä esimerkkinä vaan, että se, minkä mä halusin sillä sanoa, se, että se ei maksa kymmeniä tuhansia. Joo, ja mä otan sillä lailla takapakkiin, mä halusin herättää tästä keskustelua, koska tämä on mulle hyvin läheinen aihe, että siis kunnioitukseni teitä kohtaan on suuri, ja te olette nimenomaan oikeassa äänentoistollisesta näkökulmasta, ja mä täällä niin kuin A-studiomaisesti huutelee oppositiosta, että jos kitaraa olisi aina soitettu suoraan linjaa, niin olisiko kitarasta tullut yhtä suosittu kuin se on niin kuin nykyään? Se, et sit, mä niin kuin peräänkuulutan se on pitkä filosofinen keskustelu. Niin on. Et mä peräänkuulutan sitä niin kuin ymmärrystä siitä, että mistä tässä meidän jutussa on kyse. Tuomas sen sanoi hienosti, että laulaja on aika usein se niin kuin asia, mitä ihmiset haluaa kuulla ja tulee kuulemaan keikoille. Että laulajan ehdoilla ehdottomasti, mutta sitten niin kuin, että mitä siinä hommassa haetaan, mikä on se sun rooli ja mikä on se sun soundi ja miten se siihen istuu, niin se on aika iso kokonaisuus mun mielestä. Joo, ja sitten tullaan, jos lähdetään filosofeeraamaan, niin kaikkeen semmoiseen, että tarviiko tämän nyt kuulostaa edes hyvältä tai siedettävältä, vai onko se vaan niin hyvä, että pannaan 125 dB, tai kaikki on silleen ihan kaikki sekoo. Niin, vaan, niin kuin, siinä on niin monta tapaa tehdä tämä juttu. Ja tavallaan mun, tämä on ehkä vähän, tässä on sinappia tässä mielipiteessä ehkä, mutta tavallaan mun mielestä ehkä semmoinen perus suomalainen lähtökohta musiikin tekemiseen ei välttämättä ole ollut niin se, että sen bändin pitää nyt olla supertiukka tai soundata hyvältä. Se on ehkä semmoinen enemmän amerikkalainen hyve, mikä sitten tulee vastaan, niin kun lukee näitä elämäkertoja. Sille on pantu tosi paljon arvoa, miltä se homma soundaa. Tämä on ehkä vähän turhankin radikaali, se koskee jotain bändejä, jotain se ei koske, mutta tavallaan, että on punk-bändejä ja on hifistelyrockia ja on sitä tätä ja tuota, just näin. Että niin kun sen voi ratkaista miljoonalla tavalla, mutta siinä mielessä sitten taas saliäänen miksaaja on ehdottomasti pahimmassa paikassa, että se joutuu niin kun tavallaan sen lopputuotteen jotenkin saataan ilmoille sieltä ämyreistä ja se voi olla ihan karmea se paikka. Silleen, että se ei tavallaan onnistu hyvällä eikä huonolla tavalla, vaan se yritetään vain jotenkin voittaa se peli, että päästään sinne vaikka Logomoon tai jonnekin, jossa on sitten täydelliset olosuhteet. Että tavallaan se on. Ja se, mihinkä ollaan menty äänentoistossa sieltä jostakin 60, 70, 80, 90-luvulta, niin on se, että kalusto koko ajan parantuu ja parantuu ja saadaan tehtyä joku DSP:n uudet systeemit, niin sanottu RA processing, eli saadaan tehtyä sitä, että tähän lähelle kuuluu ihan samalla lailla kuin tuolla kauempana, ja sillä puhutaan puolen desibeli heitoista ja näin. Sitten niin kuin sitä, että mun mielestä niin kuin koko alan ja kaikkien pitäisi hyväksyä, että ennen oli ennen, nyt oli nyt. Ennen mentiin höyryveturilla ja nyt mennään jollain pendoliinilla silloin, kun ne kulkee, niin sama juttu, että eihän tämä voi olla niin, että siellä joku porukka niin kuin pitää kiinni niistä, että vitsi kun mulla on ollut tämä ampekki täällä koko ajan, niin mä en muuta, muuttukaa kaikki muut. Niin lähinnä sitä ajattelumaailmaa justiin, että niin kuin kehitys kehittyy. Soittajat kehittykää tekin. Joo, siis Abletonia ja Kemperiä tässä niin kuin 2 viikkoa itse, siksi tämä on mulle tosi tuore asia, siis että kyllä mäkin tykkään analogipurkeista ja mutta joo, että mä oon sitä Kemperia ja Abletonia tässä nyt viime viikot blärännyt. Ja mä sanon myös, että siis miksaajahan on pomo, miksaaja. Ei se, ei. Niin, mutta tavallaan niin, se, joo, joka vastaa siitä sit jutusta, että sit, jos mä oon töissä backlinerina, niin mä oon mielestäni töissä miksaajalle. Niin. Tavallaan. Ja ne pitäisi muistaa sellaiset keskustelut justiin, mitä mä niin kuin sanoin, että jos etupään miehet sanoo jotakin, niin ne ei ole vihollisia. Ne ei tule sanomaan sitä varten, että se, että jos mä sanon joltakin, niin se ei ole, että mua vituttaa joku tyyppi tai että mä en pidä, vaan se on sen kokonaisuuden ajattelemista. Kyllä. Joo, kyllä se sitä on ja mistään ei niin hyvin neuvoja sit saa myöskään kuin miksaajalta siihen, että jos haluaa sitä omaa suoritusta parantaa. Että tavallaan, jos se raportti on tarpeeksi hyvä, niin se voi olla, että
että vuoden päästä kitarasoundi on parempi kuin koskaan, että kun on tavallaan nähty se vaiva, että missä asennossa ne tonepotikat on ja mikä sieppo sinne pannaan. Mutta siinähän on myöskin kyse tosi paljon siitä, että miten asian esittää, miten asioista keskustellaan, että kun ihmistä voi myöskin lähestyä niin miljoonalla eri tavalla, niin tämä on kuitenkin ihmisten kanssa työn tekemistä koko ajan. Tästä aasinsiltana toi Wailers-orkesteri oli Womat-festivaalilla 90-luvun alussa. Mä olin siellä etupään vahtina ja bändin miksaaja tulee sellainen niin stereotypi ja englantilainen miksaaja, mikä voi olla pisamat ja punainen tukka. Ja se on ihan tuhannen sekaisin sillä, että mä vedin piipullisen liikaa, että voiko se katsoa mulle soundit kohdalleen niin, että anna rummut ja bassoja, kitara ja kiipparit tuohon noin. Se kuulosti aivan järjettömän hyvältä. Mä että vitsi pääsee miksaamaan tällaista bändiä. Sitten se punapää on sinne ihan tuhannen sekaisin ja miksaa. Sitten se yhtäkkiä niin kuin rupeaa katsoa sinne lavalle näin. Sitten listen to shit. Toisen kiipparin ihan täysille. Master-kompura rupeaa vetämään kaikkia muuta, että se on kuuluva. Mä olin siinä vieressä sillä, että oho, nyt on aika jyrkkää. Sitten vähän aikaa kuuntelen. I don't want to listen to shit anymore. Vetää sen kiinni kokonaan ja jatkaa vaan miksaan. Se on toinen kiipparisti ja mä että nyt on aika radikaalia touhua. Siis keikka oli käynnissä. Keikka, ne veti sillä sitten. Niin. Mutta tässä aasinsiltana tähän, niin sitten mä vähän aikaa kuuntelin, mä että no, tämä kuulostaa, ettei tämä huonommalta ainakaan kuulostaa. Tämä kuulostaa ihan helvetin hyvältä nytkin. Niin se teki tollaisen ratkaisun vaan, että ei tätä nyt enää sitten. Ja veti vaan kiinni ja jatkoi ihan rauhallisesti. Mä että aika kova, eli niin kuin vähän nyt sitä, että miksi voi joskus joutua tekemään tällaisia radikaalia ratkaisuja. Mielestäni sulla ei ole sama, koska mulle se jäi jotenkin mieleen se lavan balanssi, että se oli semmoinen, että wow. Se on ollut joku 91-92, se oli niin kuin ihan järjettömän kova. Niin kuin. Niin. Siinä oli ilmaa, mutta kaikki se soundi, mitä sieltä lavalta tuli justiin, niin se oli. Mä en halua olla tässä vastarannan kiiski, mutta kysyisin Klasulta, että miten kulmat? Sori, mä en nähnyt, kun sä viittasit. Meitsi alkaa täällä jakaa puheenvuoroja, sori. Mun mielestä me tultiin nyt niin hyvän kaaren päähän, ja mä saan tuolta tarkkaamusta semmosia vähän niin kuin mielenosoituksia ja rykimisiä, että mennään vähän eteenpäin ohjelmassa. Korvanappiin tuli ne tieto. Meillä on tämmöisiä, arvoisat kolleganne ovat tehneet tällaisia todistuksia ja terveisensä videon välityksellä, ja me pohditaan tästä tämmöisiä tiettyjä kysymyksiä, johon sitten mekin täällä reagoidaan tarpeen mukaan jäljellä olevan ajan puitteissa. Mennään kuuntelemaan, mitä jengille on musiikki antanut ja mitä ottanut. On nähnyt muutakin kuin nälkää. Ja tutustunut aika mystisiin hahmoihin, joistakin on tullut ihan kavereita. Ja mitä se sitten on ottanut, niin ehkä eniten voisi sanoa, että ei ole noiden omien lastensa kanssa ehtinyt olemaan ihan niin paljon kuin mahdollista. No, musiikki on antanut ensinnäkin työpaikan ja uran. Joskus kun alkoi opiskelemaan musaa, niin se tuntui kovin harrastukselta, vaikka se opiskelikin sitä ammatillisesti. Sitten havahtui sen 15-20 vuotta myöhemmin, että tässähän nyt on tehty yksi ura, ja edelleen se tuntuu uskomattomalta, että joku haluaa maksaa mun rahaa siitä, että mä jaan jo jotain mun esteettisiä näkemyksiä jostain musasta. Ja kääntöpuolena, mitä musa on sitten taas ottanut. Tämmönen niin kuin tapahtumatyöläiseltä, niin musa ammattina on vienyt varmaan sit kaiken vapaa-ajan ja varsinkin viikonloput. Se on valitettava hinta, mikä sit maksetaan, mutta jos se on intohimo ja haluaa sitä suuntaan kulkea, niin ehkä se on sit sen arvosta. Sanotaan, että siinä 97-vuotiaana kuolivuotella voisi todeta, että oliko hyvä call vai no. Aikanaan mulle nuorena musiikki tuntui antavan paljonkin semmoista suuntaa, että mihin mä haluan mennä elämässä. Se antoi mulle selkeän yhteisön, mihin kuulua. Ja vuosien varrella mä oon saanut musiikin kautta aivan mielettömän siistejä kokemuksia ja elinikäisiä ystäviä. Mitä se samalla on ottanut, niin on monia kertoja, että on ollut jotkut kaverin synttärit, vaikka kolmikymppiset, tai on ollut jotkut hienommat juhlat tai
pahimmassa tapauksessa häät, minne ei ole päässyt, koska on ollut jollain kiertueella tai on ollut keikalla ja ei ole vaan voinut lähteä sieltä. Että samalla se on ottanut jotain myös sosiaalisesta elämästä. Kuulostaako tämä tutulta? Täälläkin niitä kiertuepäiviä tulee tietysti. Kyllä siellä yhtymäkohtia on. Ei tuossa suurempia kuin vakavaksi vetää. Niin, hiljaiseksi. Mä oon puhunut niin paljon, että mä yritän niin kuin kaikkeni. No kyllä. En mä tiedä, siis mua niin kuin kiinnostaa oppia enemmän musiikista kaikilla eri tavoin. Ja siis tavallaan niin kuin, mulle musiikki on tuonut, tai siis mulle se on niin kuin tunteiden tulkki. Eli se on edelleenkin semmoinen, että jos mä haluan jotain tunnetta korostaa, tai niin mä pystyn musiikilla säätelemään mun tunnetiloja. Ja mä etin semmoisia inspiroivia hetkiä elämästä, missä mä pääsen osaksi jotain mua inspiroivaa. Sun kanssa työskentely on ollut inspiroivaa, monien bändien kanssa työskentely on ollut inspiroivaa. Ja sitten toki toi kiertäminen on ihan oma juttunsa, mutta en mä tiedä, onko se musiikki, joka on ottanut multa mitä pois. Toki on ottanut, niin kuin Anttikin tuossa. Niin, se on tullut välillisesti. Niin, että mulle musiikki on mun mielestä ihan valtava voimavara ja mä nautin ihan suuresti niin kuin siitä tunteesta, mikä joku tietty musiikki musta tai soittaja saa musta aikaa. Ja en mä usko, että se on menossa mihinkään. Mullakin niin kun miettii sitä, että mähän, siis kun en varsinaisesti olisi muusikko, en soita, mutta silleen, että ajattelen kuitenkin työtä sen musiikin kautta. Ja totta kai nautin siitä musiikista itsestäänkin tosi paljon, mutta mulle ehkä arvokkainta tässä työssä on se, että kun on päässyt tekemään töitä tietyissä yhteisöissä tietyn ihmisten kanssa, niin ikään kuin se semmoinen molemminpuolinen luottamus ja sellainen on lupa tehdä virheitä ja saa epäonnistua ja sitten onnistutaan yhdessä, niin sitten tavallaan se palaute ja se kasvaminen ja ammatillinen kehittyminen, mä sanoisin, että kaikki ne porukat kenen kanssa, ja ihmiset, kenen kanssa on töitä tehnyt, niin ne on tietyllä tapaa muovannut sen minäkuvan, mikä mulla on. Et se on ikään kuin tietyllä tapaa määrittää mua itseäni ihmisenä ja olentona tosi pitkälle. Ja avaramassa mielessä, että se on myös opettanut tavan olla ihmisten kanssa, että miten ihmisiä voi kohdella, miten kannattaa kohdella ja miten niin kuin ihmisten kanssa tulee toimeen. Se on semmoista niin kuin, tietyllä tapaa menee itse musiikista pidemmälle tämmöisiin niin kuin elämäntapoihin ja niin kuin elämän moraaliin ja etiikkaan tosi paljon. Rupesi tuossa hymyilyttämään tuo, että osa olla ihmisten kanssa, että muusikotkin kai on ihmisiä, mutta kyllä mun mielestä se nimenomaan se, että niin kuin sieltä musiikin myötä sitten palaaminen tuonne tavalliseen elämään, niin kyllä niiden tavallisten ihmisten kanssa ei osaa kyllä olla yhtään. Just sitä varten, kun tämä kiertueet on niin kummallista touhua, että kyllä se, mikä on ehkä se suurin ollut itsellä, mitä se on niin kuin vienyt tai ottanut, niin justiin, että on itse niin kieroutunut tähän musiikkibisnekseen, että en mä osaa tavallisten ihmisten kanssa olla mitenkään. En mä tiedä, osaanko mä olla kenenkään kanssa mitenkään, mutta niin kuin ihan hienosti. Se tuntuu ihan kuin keikkabussissa olisi päättymättömiä tarinoita vielä tulisi lisäksi, mutta toi on totta. Se on niin, ryhmäytyy kyllä tämän oman kuplansa sisään, missä asiat on. Mutta se, mitä se on itselle sitten antanut, niin on ollut sitten tietysti se, että koko elämä on ollut ihan niin kuin musiikin kanssa touhuamista, niin en mä osaisi mitään muuta edes ajatella. Että vienyt paljon, mutta antanut kaiken, mitä vaan. Olen tyytyväinen. Plussan puolella. Joo. Niin sinällään toi kysymys tavallaan, että musiikki, niin se on, mä erottelen sen työn sillä lailla, että mulle se kiertäminen on yksi osa sitä tavallaan, että siellä on niin kuin hirveästi hyviä asioita, mitä siellä oppii ja oppii ryhmätyöskentelyä ja prosesseja ja sietämään painetta ja vaikka mitä, mutta se voisi tapahtua, jos mä olisin sirkuksessa töissä tai jossain muussa, mikä nyt vähän onkin se. Mutta se itse musiikki on mulle niinku irrallinen tavallaan siitä. Se ehkä on nimenomaan se kysymysasettelu pikkasen, niinku, että mitä tämä
tämä työ on antanut, ja se musiikki on yksi osa sitä, niin kuin näitä niin. ihmissuhteita ja kiertämistä, ja se musiikki on siellä, niin kuin, että se musiikki ei välttämättä ole niin kuin se... Niin toki jos ajatellaan, että musiikki on se hetki, kun se esitetään yleisölle tai levytetään tai muuta, niin koko se kaikki se, mikä tapahtuu sitä ennen, joka johtaa siihen yhteen tiettyyn lopputulokseen, että se on se, kun viimeinen encore on soitettu ja valot sammuu, niin kaikki mitä sitä ennen tapahtuu, niin tavallaan musiikki sille laajempana käsitteenä. Joo, siis inspiroivaa olla auttamassa muusikoita, lahjakkaita ihmisiä, toteuttamassa sitä niiden asiaa, että yleisö saa nauttia siitä, ikään kuin olla siinä välissä sillä lailla, että edesauttamassa sen niin kuin tunteen syntymistä siellä yleisössä, että ne on niitä inspiroivia hetkiä totta kai. Mutta just niin sitä, että se tosiaan, että mitä tämä työ on antanut, niin että se musiikki on niinku aika niinku sillä lailla yksi osa vaan koko, että se tekniikka ja laitteet ja kiertäminen ja lentäminen ja kaikki mahdollinen, niin sitten se on yhtenä osana, että mitä tämä työ on ennemminkin antanut ja ottanut. Se musiikki on kuitenkin se yksi 24. osa vuorokaudesta. Entäs sit, mikä on parasta, mitä voi teknikkona tehdä itsellesi? No, eihän me niinku teknikkona itselleni tee oikein mitään. Me tehdään teknikkona töitä muille, mutta ehkä elätän sitten itteni tällä hommalla. Mä luulen, että ehkä kysymyksen voisi asetella silleen vähän leveämmin, että mikä on parasta, mitä ihmisenä voisi tehdä itsellesi. Ja se on tietenkin sitten sen, että uskaltaa etsiä sitä omaa suuntaa ja polkua ja lähtee myös kulkemaan sinne suuntaan. Tämä ala on sellainen, mikä tarjoaa miljoonasti kaiken näköisiä mahdollisuuksia, mutta se avain ainakin mulle on ollut aina se, että uskaltaa valita suunnan ja lähteä sinne kulkemaan. Mun ehkä ensimmäinen ja tärkein vinkki olisi se, että muistaa pitää huolta itsestänsä, että kun niitä keikkoja jossain vaiheessa ehkä alkaa tulemaankin enemmän, niin kaikkiin ei tarvitse sanoa kyllä, että sitä on välillä ihan ok myös olla kotonakin ja kannattaa nukkua välillä ja nähdä kavereita ja tehdä jotain muutakin. Parasta mitä tekniikkona voi tehdä itsellesi on hankkia mahdollisimman paljon tietoa, koulutusta, ehkä hakeutua johonkin oppilaitoksiin ja suorittaa tutkinnon tai sitten vaan lukea kirjoista, katsoa videoita aiheesta, mitkä itseä kiinnostaa. Jos on musiikin ja muusikoiden kanssa tekemisissä, niin musiikin teorian edes pintapuolista osaamisesta ei varmasti ole haittaa. Mutta kannattaa keskittyä asioihin, mitkä kiinnostaa itseä, koska niitä on sitten helpompi sisäistää ja oppia. Ja jutut, mitä pääsee sitten soveltamaan käytännössä, niin sitten ehkä sitten kaikista eniten jää tuonne kovalevylle. Hyvää todistusta. Kyllä. Niin, sitten ei varmaan ole tosiaan haittaa, että tajuaa näitä musiikkitermejä siinä sitten, mitä jotkut yrittää ehkä ottaa teknistä hommaa haltuun. Tietää, mikä on nuottinimet ja kappaleen rakenteeseen liittyvät asiat tai tämmöiset perushommat, mutta tehän taidatte kaikki lukee vaikka nuottia tarvittaessa, että se ei, se ei lopu siihen. Johonkin pisteeseen. Niin. Ehkä tuossa oli tosi mielenkiintoisia vastauksia. Oikein jäin pohtimaan, että jos mä nopeasti täältä taas pistän kiertää, että niin mulle se on edelleenkin se inspiraatio, että mun mielestä on, niin kuin, on hieno tutustua eri musiikin tekijöihin. On hieno nähdä, miten he toimivat. On hieno imeä siitä itseen ja oppia ymmärtämään musiikkia kokonaisvaltaisemmin. Et en mä muuten osaa tuota mun työkuvaa, että en mä niinku haluaisi välttämättä kiertää yhden ja saman bändin kanssa koko sillä lailla, vaan mulla on niinku, mä oon tosi tyytyväinen tämänhetkiseen tilanteeseen, että mulla on niinku, mä niinku tapaan paljon eri ihmisiä. Ihmisten tapaaminen, sanotaanko näin, semmoinen niinku, että saa oppii ihmisiltä ja oppii näkemään, miten ihmiset tekee musiikkia, niin on mulle niin kuin hirveän tärkeä. Ja se on niin kuin semmoinen, mikä tavallaan siihen alkuperäiseen kysymykseen, että mitä teknikkona voit tehdä itsellesi, tai niin on niin kuin, niin, tavata paljon ihmisiä ja pysyy avonaisena erilaisille jutuille.
näin niin kuin tällä tosi ympäripyöreästi täältä tuikkaan. No, nimenomaan tuot kysymyksen asetteluun mä jäin pohtimaan, että mitä voit tehdä itsellesi. Mä rupesin tosi paljon miettimään omalta kannaltani tätä ja semmoinen ehkä tuommoisen koko ammatillisen ajattelun kiteytys, että mä haluaisin pystyä niin omaksumaan uusia asioita, oppimaan asioita siten, että mä tunnen työkalun, niin se, mikä ikinä se onkaan, että oliko se studio tai live, miksausympäristö. Mutta mä en tee sitä niin sille itseisarvoisesti, että se on niin asia, mikä pitää osata, vaan mä haluaisin pystyä ajattelemaan niin, että mä osaan sen, jotta mä voin sen kautta tavallaan olla osa jotain tuotantoa, toteutusta, auttaa jotain ihmistä ja itseäni pääsemään tiettyyn lopputulokseen. Et silleen tavallaan niin kuin mä ajattelin sitä tosi paljon sitä, että se on niin kuin työväline, millä mä kommunikoin ihmisten kanssa ja mä haluaisin niin kuin pystyä olemaan niin kuin inhimillisesti mukana niin työtilanteissa ihmisten kanssa. Koska ihmiset on kuitenkin parasta tässä hommassa. Kaikki vehkeet on parasta tässä hommassa. Sitten kun on ihmisiä ja vehkeitä, niin se on vasta hieno onkin. Itse mä oon miettinyt sitä, kun moni on kysynyt, kun 100 vuotta on nyt tehnyt näitä hommia, niin että kuinka on meinaan jaksaa tehdä. Niin mä oon itselle jo vuosikymmeniä sitten laittanut semmoisen tietyllä tavalla sellainen rajapyykin siihen, että niin kauan mä teen, kun mua kiinnostaa. Elikkä mun pitää olla kiinnostunut uusista asioista ja toistaiseksi on kiinnostunut ja justiin se, että mä en välttämättä nyt niitä ajattele niin kuin, tai ei tule ajateltua sillä lailla hyötynäkökulmasta, vaan nimenomaan siitä kiinnostavuusnäkökulmasta, että voin kiinnostua tosi kummallisistakin vehkeistä, millä en ikinä varmaan tee yhtään mitään, mutta se vaan kiinnostaa, kun ne on vekottimia. Ja että sellainen jatkuva opiskelu on se, mitä nyt itselle voi tehdä sillä lailla, että pysyy mielivirkeänä ja tutkii ja katselee kaikkia vehkeitä, vaikkei niitä ihmisiä siellä olekaan. Niin, mutta on kyllä totta, koska kyllä se niin oma kiinnostus on kuitenkin se, että kyllä mun mielestä pitää olla vilpittömän kiinnostunut siitä omasta tekemisestä. No sellainen, mitä on käyttänyt jo satoja kertoja sanonut tämän saman litania, että sä voit olla maailman paras autokorjaaja, mutta sua vituttaa se bensan haju, mutta tuokaa mikä auto vaan, niin mä saan sen kuntoon niin kuin ihan täysin tuosta noin. Ja sitten sitä kautta, että kaveri pääsee eläkkeelle sitä autokorjaa ja hommasta ja sitten kysyy, että no miten sun elämä on mennyt, niin sitten se sillä kiikkustelussa toteaa, että mä oon 50 vuotta korjannut autoja ja mä oon vituttanut joka päivä. Että mä oon maailman paras. Mutta sitä mä en haluaisi sellaista itse kokea, että niin kuin, ei voi sanoa sitä, että eikö ollut sellaisia päiviä, että tuntuu, että nyt tämä loppuu. Totta kai missä alalla tahansa on sitä. Mutta nimenomaan se, että saa tehdä, että näitä hommia ei voi tehdä niin, että sua vituttaa se musiikki ja ne ihmiset. Ei voikaan. Vaan se pitää olla kuitenkin se, että vaikka mä nyt äsken vähän sanoin, että ei mua ihmiset kiinnosta, niin kyllä niiden kanssa joutuu olemaan tekemisissä. Mutta kuitenkin siis se, että pitää olla niin kuin, että saat hyvän lopputuloksen, niin sun pitää vaan olla kiinnostunut sitä musiikista. Ja sitä kautta tietysti ajautuu sellaisiin, että en mä mielelläni lähde tekemään sellaista musiikkia, mistä mä en ymmärrä mitään, kun mä en saa sitä yhtään mitään, niin en mä sitten tee sitä. Joo. Ja toivon sen päivän tosiaan joskus koittavan, että kun katsoo uraa taaksepäin, niin voi sanoa, että no, tää on ollut just se, mitä on niin kuin halunnut tehdä. Että vaikka se on nyt viikkoja ollut välillä sellainen, että Toiviaisen kanssa jossain Transnistriassa, mikä on nyt tämmöinen kovastikin tapetilla oleva paikka, niin sielläkin on tullut oltua ja siellä oli yksi niitä päiviä, minkä voisi jotenkin heittää kyllä jonnekin, että en haluaisi välttämättä muistella koko asiaa, mutta anyway kuitenkin, niin opiskella ja kiinnostua asioista ja nukutaan yöli ja mennään eteenpäin. Mikä on paras live-bändi? Tämä on aika kova kysymys. Paras live-bändi? No sehän nyt on AC/DC tietenkin. Mä sanoisin, että mun tapa kuluttaa musiikkia on silleen, että vaikka se on tosi hyviä bändejä ja
varmasti tosi hyviä live-bändejäkin, niin mä jotenkin uskon enemmän siihen hetkeen. Ja musta se hetki on aina se kaunis ja ainutlaatuinen. Ja se hetki ei tarvi olla silleen, että tää bändi on aina sikahyvä livenä, vaan se voi olla, että tämän bändin tää biisi oli just siinä päivänä siellä kaikkein paras. Niitä hetki on tietenkin tämmösen parkitvuotisen ura-aikaa tullut ihan järjettömästi. Mut oikein vastaus on tietenkin Popeda. No tää mun, mitä mä koen, että on yksi parhaita live-bändejä, niin se ei ehkä sinänsä ole bändi, mutta Jacob Collier on musta ihan sikakova. No, yhden miehen bändi ehkä, mutta se on niin kuin livenä aivan uskomaton. Jos joku suomalaisista pitäisi sanoa, niin varmaan Anssi Kela olisi semmoinen. Hyviä todistuksia sieltä. Niin. Tämä on nyt vähän semmoinen kysymys, että tämä on vähän semmoinen skipata. Niin, tämä voi skipata jotain, mutta sanokohan nyt vaan. Te voitte skipata, no, mutta Kimmo ei kyllä, skippa. Kyllä, tuo Veli Toiviaisen kanssa on koettu tuo ACDC, niin ei siinä ole paljon kysyttävää. No mä hassuttelen nyt sitten sen Kingston Wallin. Mä oon sitä 2 vuotta tässä larpannut niin kuin koko korona-ajan. Ja jos tämä kysymys olisi esitetty 2 kuukautta sitten, niin mä olisin sanonut alta aikayksikön, että Kingston Wall, mutta nyt kun se, mä oon vähän jo etääntynyt siitä, niin mä sanon sen silti. Joo. Kingston Wall. Paras livebändi. Se olisi ehkä, jos nyt saisin silleen, että oikeasti että haluaisin maksaa ja mennä katsomaan jonkun bändin. Niin tämä on kyllä todella vaikea. Tai joku. No mistä sä oot maksanut ja mennyt katsomaan? Viimeksi maksanut menin katsomaan. Se oli varmaan siis Tampere-talossa aikana Max Raabeun Palast Orchester, koska sen halusin nähdä. Mutta ei CDC. Kyllä se on. Ei sille voi mitään. Kingston Wall. Mä en ikinä nähnyt originaalikokoonpanoa livenä. Se harmittaa vietävästi. Mä taas olen nähnyt sen silloin 90-luvun alkupuolella monkin kertaa, mutta mä enää muista siitä mitään. Harmillisesti. Aika kultaa. Se on yhtä kova kuin Hendrix oli kultsalla. Niin joo. Eli tosi kova. Se on jäänyt välistä. Harmillisesti Eissarit on jäänyt välistä. Että aina on ollut joku keikka sitten, kun on ollut täällä päin. Mutta mä vastaan tietenkin John Mayerin bändiin niin kuin milloin tahansa. Toivottavasti vielä tällä nuori Nero Steve Ferrone 71V, niin tämä kokoonpano, sen haluan vielä nähdä. Teknikon tärkein työkalu, siitä kuulemme seuraavassa. No, meikäläisen tapauksessa taitaa olla toi viritysmittari. Kyllä mä sanoisin, että ääniteknikon ja miksaajan tärkein työkalu on ehdottomasti kuulo. Ja sitten toisena vahvana tulee musiikin esteettinen ymmärtäminen. Ja se on vähän, että ymmärtää vähän historiallista kontekstia ja sitä, että mihin suuntaan halutaan sitten mennä. Et teknisesti on hirveän helppo olla mun mielestä hyvä monassakin asiassa musan miksaamisessa, mutta sitten semmoinen niinku esteettinen hahmottaminen, niin se on aina ilo, kun mä löydän vaikka jonkun toisenkin miksaajan, joka esteettinen näkemys kohtaa. Teknikon tärkein työkalu on mun mielestä nopea ongelmanratkaisukyky. Se, että pystyy muuttuvissa tilanteissa keksimään jonkin järkevän ratkaisun ongelmaa. Teknikon tärkein työkalu omien korvien lisäksi tietenkin. No, tietokone liikkuu aina mukana. Siinä on monenlaista softaa mittaamiseen, äänen tallentamiseen ja toistamiseen. Tärkeintä on tietenkin mittaamiset tai kaikessa noissa mittaamisessa osaa käyttää niitä laitteita, että saa mitatessa oikeanlaisia tuloksia sieltä. Noin tallentamiseen ja maskujen editoimiseen ja soittamiseen liittyvät työkalut, niin paras on se, mitä sä osaat käyttää parhaiten. Mitä pystyy käyttämään nopeasti. Yleensä asioita pitää tehdä tosi nopealla aikataululla, niin se, ne työkalut on itselle tuttuja ja helppokäyttöisiä, niin se on tärkeintä. Joo, mä totta kai niin kun korvat ja kuulo olisi tässä niin helppo, mutta mä ehkä haluaisin pukea tämän jotenkin sellaisen yläkäsitteeseen tälleen taas omalta kohdaltani miettien, kun semmoinen kuin realistinen tilannetaju.
Se kattaa siis tällaiset asiat, totta kai, että pitää pystyä operoimaan nopeasti omassa työympäristössä, mutta mä tulkitsen sen myöskin niin, nimenomaan monitoriteknikon näkökulmasta se, että tavallaan ymmärtää sen, mitä lavalla tapahtuu, tietyllä tapaa niin kuin ihmistuntemus sille, että pyrkiä ymmärtämään elekieltä, ruumiin, niin kuin kehon kieltä, kun artisti on lavalla, esimerkiksi kitaristi saattaa olla molemmat kädet sidottuna kitaran, että ei voi viittelyä ja kaikki tämmöinen. Tilannetaju ongelman kohdatessa, että mitä voi, mitä kannattaa tehdä. Esimerkiksi jotain kalustoa speksatessa, mikä on järkevää, mikä on hyödyllistä, mikä on tarpeetonta. Tietyllä tapaa semmoinen kokonaisvaltainen niin kuin realismin taju on ehkä mulle itselleni tärkein. En mä tiedä, onko mulla sitä, mutta ei pidän sitä tärkeänä. Olevan. Ei. Mutta eihän tuossa kysyttykään sitä, että mikä niin, sulla on, vaan niin, mikä on, mikä on niin, tärkein. No, tosi selkeästi on niin kuin fokus, läsnäolo, että se, että sä oot siinä paikassa, sun mieli on siinä paikassa just silloin ja sä teet täysillä, pystyt keskittyä siihen asiaan, mitä sä teet, on mulle ihan ehdottomasti tärkein työkalu, että jos sitä ei ole, niin sitten ei ole mitään. Aika lailla tuohon Klasun systeemiin menee meikäläiselläkin sillä tavalla, että joskus 80-luvulla, kun tuli käytyä katsoa se eka ja jotain isoja bändejä jäähallissa ja näin, ja sitten aina katsoin totta kai niitä miksaajia miehiä siellä, sitten siellä oli sellaisia vanhoja 5-60-vuotiaita patuja, ja aina ihmettelin 30-vuotiaana sitä, että tällaista soundia nyt saisi aikaa koska tahansa, että miksi ne on noita äijä siellä. Ja nyt sitten itse tässä, kun 60 tuli täyteen, niin nyt mä ymmärrän ihan täysin, että minkä takia siellä niitä 30-vuotiaita kavereita ei ole siellä isojen bändien miksaajina. Että se on nimenomaan se tilannetaju ja se isojen asioiden hahmottaminen. Ja vähän sama juttu kuin niinku musiikista puhuttiin, että se on niinku se 1/24 vuorokaudesta, niin siinä miksaamisessa se on kuitenkin niinku se itse soundin tekeminen ja se on niinku yksi pieni osa sitä kokonaisuutta. Niin kuin, mitä se tahtoo sanoa. Se tulee justiin sitä, että mitä jo aikaisemminkin oli puhetta niistä pikkubändeistä tai niin kuin, että mitä bändit, mitä ne tarvisivat, se on se miksaaja. Niin se, että tämä nyt vähän ehkä henkselitten paukuttelua ammattikuntaamme kohtaan, mutta kiitos, jatkan joka tapauksessa. On se, että luo sellaisen, että kun se soittaa siellä lavalla ja siellä on se vanha äijä, joka on ollut siellä jo, kun soittaja on paskonut housuihinsa vielä, niin tulee se luottamus siihen, että hei, kun toi jätkä on tuolla, niin mä voin keskittyä siihen soittamiseen, niin mulla ei ole mitään huolta. Mun ei tarvitse ajatella, että miltä se kuulostaa tuolla, vaan se on niin kuin, tulee se rauhallisuus siihen työhön. Ja sitten justiin niin kuin siellä lavan takana ja joka paikassa, että se on vähän vaikka, ei se nyt ole niin kuin mikään valmentaja, mutta se semmoinen henkinen apu ja johtajuus ja tosiaan sellaisen niin kuin ryhmähengen luominen ja kaikki muu, että jonkun se pitää ottaa niin kuin haltuun se puoli ja tietyllä tavalla se monesti tulee, että se on se ryhmän vanhin ja monesti se on sitten, että se voi olla monitorimiksaa, se voi olla se kitaratekniikkokin kyllä, mutta että se vaatii vaan niitä vuosia. Että se, mikä ei niin kuin, mitä ei saa niin kuin koulusta, vaan se on niiden kilometrien kautta että se luottamus. Ja just niin, mitä Klasu sanoi, että se sellainen niin kuin ymmärrys ja läsnäolo ja kaikki muu, niin tilannetaju. Niin. Ehkä mä tartun siihen sanaan rauhallisuus ja ehkä mä sitä itse sillä läsnäololla niin tarkoitin ja fokuksella sillä, niin, että sä oot siis niin että sä oot tavallaan siinä hetkessä, että sä annat siihen hetkeen kaikkesi, eikä sun ajatus ole jossain muualla, niin sillä tavallaan mä veikkaan, että just se, mitä sä yrität, tai siis varmaan tarkoitatkin on se, että sitten siinä on mahdollisuus kehittyä ja yleensä se on se ryhmän vanhin, joka on niin kuin ehkä saavuttanut sellaisen tilan, niin siksi häneen niin kuin nojataan siinä, kun nuoret tuppaa hötkyilee. Ja mitä vanhemmaksi tuut, niin
toivottavasti hötkyilisin itsekin vähemmän ja nyt kovana harjoituksena ensi kesänä, että yritän olla rauhallinen, että siellä kun nähdään, niin aion tehdä kaikkeni sen eteen, että se, kyllä, mä sen kiel, kyllä mä ne kielet saan vireeseen, että pysyis me rauhallisena samalla. Kyse ei, tässä on nyt meikäläisen puolella se, että kun on näin vanha kääkkä, niin se on silloin tullut niin kuin siellä vuosikymmenten aikana se juttu. En mä sitä sano ollenkaan, että eikö se 20-30-kin voi omata niitä samoja ominaisuuksia, mutta just se, että siellä monesti lähtee niin kuin ne että mahtavaa nyt mennään jonnekin isolle festivaalille ja vau, ja tehdään sitä sun tätä, innostutaan, mikä ei välttämättä nyt niin kuin, totta kai saa innostua asioista, mutta pitää olla se fokus kuitenkin siinä, ja hei, nyt tehdään tämä keikka, ja että onko siinä 5000 ihmistä tai 100 000 ihmistä, niin sillä ei saa olla merkitystä, se ei saa aiheuttaa mitään, että ruvetaan tärisemään, että vitsi, näettekö paljon, kun tuolla on ihmisiä tuolla, hei, tehdään tämä keikka. Nimenomaan se fokus siinä. Joo, se on kyllä tälleen soittajan näkökulmasta, että teidän kaltaiset jantterit ei sitten missään kohtaa myöskään jäädy, että se on ihan sama, mitä siellä tapahtuu siinä tilanteessa. Aina pystyy luottaa, että se homma toimii silleen, mainitakseni nyt vaikka ihan yhden kovimmista paikoista ikinä, missä oli tämmöinen orkesteri, jonka sen aikaisesta sen keikan tavallaan tuotannosta ikään kuin vastasin. Ja sitten meillä oli kuitenkin yksi isoimpia suomalaisia festivaaleja ja sen headlinauslotti ja one off keikka. Ja silleen, että vaihtoaika, joka oli se tavanomainen, mitä se olisi ollut puoli tuntia, kun se oli, jossa niin kuin luovutetaan muistitikulla Klasulle tai HD-matsku ja Kimmolle on kirjoitettu jonkunnäköinen PDF, että tämmöistä täältä nyt noin suurin piirtein tulee ja lähdetään lasettaa silleen loppuun ajetulle mylvivälle katsojalaumalle ja niin kuin ei siinä ole mitään. Kaikki menee vaan suitsait sukkelaan. Itsellä pulssi on tietysti ihan kammottava, mutta jäbät on vaan se, okay, kiitti, tästä puuttuu yksi tämmöinen ja tämmöinen. Sieltä puuttuu file. Ja sitten kun veri pakenee päästä, lähden metsästään filettä ja 10 minuuttia myöhemmin juoksen. Okay, kiitti, no niin siinä se onkin. Ja sitten pam ja toi tonne noin. Ja mitäs kenellekin tulee? Monitoria, sulla tulee tota, joo, no niin, ja luisurit ylös, ja homma alkaa, ja that's it, semmoista se on, sitten niinku parhaimmillaan. Et niin, nämä liittyy kaikki toisiinsa sillä lailla. Luottojantteri hommaa. Se on yksi toisaalta, mitä tuossa minusta kuka sen sanoi, niin justiin se, niin kuin se nopea tilannetaju ja niin kuin se ongelmanratkaisukyky, koska se on yksi aika olennainen osa, mitä mä oon omissa opetuksissa sanonut, että tiettyjä juttuja ei voi opettaa. Sitä ongelmatilannetta ja sitä sen keikan tuomaa painetta et voi opettaa, se, että mitäs nyt, kun suora lähetys, sillä on 5 minuuttia aikaa ja systeemi pimenee. Se suora lähetys alkaa 5 minuutin päästä ja sitten joku mykistyy. Just näin. Sitten pitää niin kuin olla se, niin kuin, että hetkinen, nyt pitää tehdä, joskus voi joutua tekemään tosi radikaalia ratkaisuja, mutta se vaan nyt pitää tehdä nyt, ja onko se niin kuin järkevä tai ei, niin se vaan nyt. Ja se saavutetaan sillä fokuksella, ja tavallaan, ettei lähdetä ajatuksissa siihen, että mitä jos mä en saa tätä kuntoon, niin mitä tapahtuu. Silloin sun mieli lähtee sinne tulevaisuuteen, niin. Mut ristiinnaulitaan ja mä menetän kaiken, ja vaan se on tavallaan sellainen hetki, että sä pysäytät kello. Tai mä ainakin olen itse päässyt semmoiseen niin kuin syöveriin, että ikään kuin aika pysähtyisi niin kuin elokuvissa, että sekunnit menee hitaasti ja ehtii tekemään ihan hirveä paljon asioita jossain 15-20 sekunnissa siinä, kun sä oot vaan niin kuin läsnä niin ja läjässä. Niin. Ja se on ihan käsittämätöntä, että 15 sekkaa, niin tuntuu, että wow, nyt mä vellon tämmöisessä, niin kuin, että näinhän nämä menee ja ei ole vieläkään mennyt kuin 10 sekkaa, että ihme niin kuin tila, jos siihen vaan pääsee. Kyllä. Sitten tosiaan pitää ottaa huomioon tai niin kuin ruveta ikään kuin laatikoimaan niitä, että mitkä on minimivaatimukset, että tämä saadaan tehtyä. Sitten lähdetään siitä ja kaikki muu on niin kuin plussaa, mutta tässä tulee mieleen, en muista, olitko sinä silloin siellä, mutta
sinä taisit olla, kun oli tää Toto nailonbiitti. Ratina. Juu. Kuulostaa tutulta. Monitorimikseriin 2007 pamahti. Vai? En mä muista mikä. Jotain niitä aikoja. Monitorimikseriin pamahti vesi sisään. Joo, niin. Jo. Siellä ruvettiin, niin kun tänne pitää hakea mikseri akun tehtaalta, sitten mä, niin kun, että ette te kerkee hakemaan sitä, että siinä menee niin kauan aikaa. No mitä tehdään, niin Soundcraftista kaadettiin vedet pois, niin kun, että mitä kanavia pitää olla. Sitten niin kun, että no basari, virvelin laulut ja jotain taustalaulu, ja sitten niin kun, onko hiusten kuivaaja jossakin, ja tytöillä oli jossakin, niin meikäläinen rupeaa hiusten kuivaajalla kuivaamaan niitä, ja sitten biisien joku välissä kanavalohko aina kerralla. Kanavalohko kerralla. Ja tota niin Kauhosen Villellä on aika hyviä kuvia siitä touhusta. Niin kuin, kato vaan. Niin. Mutta silloin oli siis justiin se, että nyt, ja mä en itse asiassa ollut, mä olin muistaakseni Saarisen Reimon kanssa tuomassa PA:ta sinne, että mä olin muuten vaan siellä pyörimässä, mutta sitten vähän aikaa katoin sitä hommaa. Eli niin kuin, just, että joskus joutuu tekemään tosiaan, että vedetään kaikki kanavat irti ja sitten vaan yksitellen systeemiä paikalle. Mutta ne on sellaisia tosiaan, mitä ei pysty etukäteen miettimään, kun niitä ongelmatilanteita voi olla ihan helkutisti, että joku pedaalisysteemi kaatuu tai hajoaa, kaikki virtalähde menee paskaksi tai jotain, niin sitten sun pitää miettiä, sulla on vähän aikaa miettiä, että onko jotain varajärjestelmää vai että hei, kun mä laitan tänne patterin, niin me saadaan tästä tämä yksi särpää. Niitä on niin paljon, mutta se tulee vuosien ja niin kuin tekemisen ja tällaisen kautta, että sä tiedät. Mä ehkä eri mieltä siinä, että se ei välttämättä tarvitse vuosia, vaan siihen niin kuin tavallaan se, että kuinka paljon sä kelaat sitä etukäteen. Että kyllähän mä niin kuin teen jokaisesta vikatilanteesta semmoisia skenaarioita, A3 mä piirrän, että jos mykistyy tämä, miten toimin. Ja mä harjoittelen mielessäni sellaisen, opettelen sen ulkoa sohvalla, pistän välillä pois niin kauan, että mulla on tavallaan se, että jos hajoo vahvistin A, niin mitä mä teen, jos hajoo kitara, mitä mä teen, jos hajoo tää, niin sit mulla on semmoinen niin kuin solukko päässä asioita, että nyt tapahtuu tää, toimin näin. Niin, että sen pystyy tekemään sitten, niin siihen vaan, että sä oot oikeassa. Sä et ole ensimmäistä vuotta kuitenkaan tekemisissä. No, sekin on totta. Eli sekin on totta. Sitä tarkoitusti, että se, joka on eka kertaa siellä keikalla, niin se joutuu paskahalvauksen kouriin. Se tulee paskahalvaus justiin ja sitten laittaa vaan plugiin, siis ei toimi. Miksi ei täältä tule mitään? Ei vieläkään toimi. Nyt on se ja tämä. Eli tätä mä tarkoitin justiin, että ne vuodet tulee siinä. Niin. Että mä unohdin, että mä oon 50. Mä oon mieleltäni nuori. Niin, kun sehän tässä on hauskaa. Mä oon näitä nuoria tekijöitä vielä. Ja sitten siis just tämä, että kun on ongelmanratkaisun vuokaavio, niin siihen kuitenkin liittyy kaikki tämä, että kun vaikka rakentaa kytkiömeidästä, niin tietysti systemaattisuus sellainen, että tekee huolella asia kerrallaan ja jotenkin niin kuin dokumentoi ainakin päähänsä sen, mitä on tehnyt, että se ei ole semmoista summan mutikka kytkemistä ja kokeilemista. Että niin kaikki tollainen fiiliksellä. Niin. Tämä on varmaan meitä kaikki eniten, niin kuin mä huomaan, että pulssi ja energiataso tässäkin nousee, että varmasti kaikille tulee se hetki mieleen, kun on jossain niin kuin, ja joku ei tule ja niitä hetkiä on ja niin niihin pitää suhtautua nöyryydellä aina. Niin ja siis ei se, että vaikka olisi itse tehnyt virheen, niin ei kukaan sitä lynkkaa. Niin jokainen tekee virheitä, että se ei, niin kuin, et myöskään niin kuin, että se oma ura ei kaadu siihen, että mokaa. Et kun kyse on siitä enemmänkin, että on kykenevänä oppimaan siitä ja niin kuin tavallaan kehittää itseään. Lähinnä se on siis tosi siistiä, että jengi ottaa niin vakavasti tämmöisenkin homman kuin, että mennään antamaan konsertti yhdessä johonkin. Et sitä ihan oikeasti joutuu monesti tolkuttaan itselle ja muille, että tässä nyt kukaan ei kuole, koska se oikeasti vaan on niin vakavaa, että sitten kun se eka ääni sieltä lävähtää, niin vitsi, jos ne valot ei nyt sytykään tai se kabuki ei tipu sieltä tai langaton ei ole päällä tai ihan mitä tahansa ja sitten kaikki on pilalla. No tavallaan ei se kaikki ole pilalla, mutta se vaan otetaan niin, jengi ottaa niin kovalla tavallaan ammattiylpeydellä näin. Mutta tuossa tullaan siihen myöskin, että kun oli puhetta siitä, että että onko se soundi vai fiilis, niin se fiilis on erittäin tärkeä, niin tuossa saattaa tulla nimenomaan sitten sille, koska muusikolla se Wiklundi, mikä nyt tarkoittaa tuota Erika Wiklundia, mutta siis semmoinen niin kuin, että se,
että nyt lähtee ja kun ei lähdekään, niin se saattaa jäätyä nimenomaan aivan täysin. Joo, ottaa se, fiilis sen, se fiilis menee, niin että niitäkin itse asiassa pitäisi nyt huomaa, kun otin tämän itse puheeksi, niin mistä pitäisi myös keskustella bändiä ja tekniikkaa kaikki, että hei, jos niin kuin näitä skenaarioita etukäteen jo, että jos tapahtuu jotakin, niin mitä tehdään. Mm. Ja itse nyt huomasin tässä, että eipä, en mä muista, että olisi ikinä oikeastaan kenenkaan vasta. Niin käydä etukäteen. No mä kyllä nostan käteni, että olen esittänyt tämmöisiä, että mitä tehdään, että kuka hoitaa, jos basarin kalvo menee rikki. Kyllä, kuka hoitaa, jos XLR-piuha alkaa narisee, tai niin kuin, mitä jos tämä kitaravehje menee rikki, niin ja mihin mä tämän sansamppini törkkään. Lähinnä just sitä varten, että totta kai se jotenkin hoidetaan, mutta just että päästä siitä, että se ei aiheuta kenellekään sitä niin kuin paniikki, kohtausta ja hyperventilaatiota. Niin, tai jotain kauheata häpeää. Niin, että häpeää, että hei, niin kuin, että laitteet menee rikki ja kaikkia, niin kuin, ei tässä kuinkaan. Niin se ken kerkee, niin huomaa ja sanoo johonkin kommunikaatiovälineeseen, että tässä olisi nyt tämmöinen. Ja mä oon pohtinut tota tosi paljon. Semmoinen kuin Juan Antonio Muro, joka oli tämmöinen glasarikitaraopettaja, niin sillä oli semmoinen todella... Se on ollut mun raadissa joskus pienenä. Sillä oli todella hyvä tämmöinen pedagoginen PDF, jossa nimenomaan tavallaan jos tulee virhe, niin sun pitää vaan pitää se flow ja pitää vaan, älä jää miettiä sitä virhettä vaan. Se opetti sitä tosi hienosti myös siinä soitossa, että älä ajattele, että nyt menee, mulla menee tosi hyvin, koska kohta sä tuut mokaamaan. Tai että kohta tulee vaikea paikka, ajattele sitäkään etukäteen. Ja siinä ehkä sen fokuksen mä opin ekaa kertaa käsitteenä häneltä, kun mä soitin myös klassista kitaraa joskus 20 vuotta sitten. Että se nimenomaan pelasi sillä mielellä ja mielikuvaharjoittelulla tosi paljon. Niin sitä pitäisi soittajille. Voisin nimetä yhden bändin, mutta en halua, jotka pragaa niin kuin ihan totaalisesti, jos niin kuin jotain menee pieleen keikalla ja alkaa tapahtua. Että se saataisiin niin kuin istutettua ne bändin jäsenet niin kuin sillä, että nyt että teidän pitää pystyä jatkaa tätä keikkaa, vaikka, niin kuin, vaikka tapahtuisi mitä. Niin. Että se keskustella sitä asiasta, että ei tämä ole niin kuin... Ei, että se vaatii sen tietyn, että sun pitää päästä siitä. Mullakin on tapahtunut semmoinen 2019, keikka alkoi, kaksi kitaravahvistinta, kitaristi kolme, yksi ei ollut päällä. En ollut laittanut päälle, oli standbylla. Niin sitä häpeän määrää, kun mä niin kuin intronauhan soidessa kävelen rauhallisesti laittamaan vahvistimen päälle, tulen takaisin työkiskalle, nyt Kimmo, nyt keskityt vaan, unohda toi, keikka on jo käynnissä, älä jää jumiin siihen. Ja kun mieli meinaa jäädä jumiin siihen, tiedätkö, siihen epäonnistumiseen. Mutta sitten mä pääsin siitä ja sitten keikan jälkeen siellä oli jotain mun tuttavia siellä yleisössä, niin ihan kehtasin mennä moikkaan niitäkin, tiedätkö, sinne, että vaikka olin kävellyt siitä, koska ei kukaan huomaa sitä, mutta se voima, millä sä jäät jumiin omaan epäonnistumiseen, niin se vaivaa samalla lailla meitä teknikoita kuin muusikoitakin. Kyllä. Ja edelleen se on mun mielestä osoitus vaan siitä, että siinä ollaan niinku yhtä samaa asiaa tekemässä. Että se on se yksi esitys, minkä halutaan saada välittymään. Joo, ja hirveällä palolla. Niin, ja totta kai siis siihen liittyy se, että on niinku oma ammattiylpeys ja niinku haluaa kantaa vastuun siitä omasta tekemisestään yhtä lailla. Niin. Meillähän tuossa Nightwishissa tämä on viety sillä lailla, en mä nyt tiedä pitkälle, mutta meillä on tällainen mitalli. Joo, mitallisysteemi, eli se itse asiassa lähti joskus 2004. Stoltin Tommi, eli valomies, joka nyt ehkä pitäisi istua sitten tuossa noin, niin se oli alun perin lähti, niin kun se löysi jostakin keikkapaikalta sellainen pronssisen mitalli, ja se oli niin kun, se alkuperäinen nimi oli joku tekniikan töppäys, vai mikähän se nyt mahtoi olla. Joku tekniikka pettää mitalli. Ja sitten se vähän siistiytyi siitä touhusta, mutta että se jäi sellaiseksi, niin kun, että kriteerit on niin, että jos mokaa keikalla niin, että se vaikuttaa shown kulkuun, niin silloin otetaan mitalli kaulaan ja pidetään sitä seuraavaan keikkaan asti. Ja jos joku kysyy, että miksi sulla on toi, niin sun pitää selittää kaikille, että mitä olen mokannut. Siinä on myös sellainen huumori takana, mutta myös semmoinen, että se nimenomaan on aiheuttanut sellaisen niin kuin tietyllä tavalla sen virheen niin kuin julkituomisen leveli on laskenut. Eli kun ei sitä, että hei kaikki mokaa, niin kyllä, käsi just pystyy, näin, että hei minä mokasin, keskustellaan sitä. Terapeuttinen vaikutus. Justiin se, että, ja myöskin se, että voit olla varma, että sitä mokaa et tee toista kertaa. Kyllä. Ja ei se ole mitään, niin kuin, se ei ole mikään sellainen, että pannaan aasihattu päähän ja
sua potkitaan vaan näin. Että ei se nyt ylpeyden aihe ole sillä, että ei niitä kannata kauheasti ottaa, mutta se on justiin se, että sitä keskustellaan tota, niin sitä asiasta. Ja sama juttu niin kuin esimerkiksi siellä etupäässä, että niin kuin minä ja Valsussi Ville Valomies, niin tota, mehän voitaisiin mokata aika paljon kaikenlaisia, kun ollaan vaan hiljaa niistä kukaan. Mm. Mutta kyllä siellä niin kuin justiin, että nyt minä mokasin niin kuin, ja sitten käyn sanomassa, että tuli tämmöinen moka tehty, antakaa se mitä oli tänne. Eli tota, justiin se, että kun niistä puhuu ja sen kulttuurin tuo vaan, niin kuin, että hei, mokataan ja keskustellaan. Ja, just näin. Niin, tosi arvokasta. Että ne ei pidä olla sellaista, niin kuin, että ihmisiä ollaan. Niin kuin. Mm. Ja mitallia ei saa siitä, että jos joku laite menee rikki ja sen takia tapahtuu jotakin, niin kuin, että, koska ne on laiterikko. Mutta on hyvä vinkki soittajallekin ja säkin oot varmaan sitä miettinyt tätä, miten selvitä virheestä TV-lähetyksestä. Miten sä toimit, Tuomas? Joo, siinä on ollut hyväksi avuksi kyllä sitten vaikka siinä joku viereinen jantteri, joka potkaisee. Tai ainakin tuolla silloin, kun mä olin aika vähän tavallaan tehnyt noita telkkuhommia ja mä olin sen Voisen ekan kauden soittamassa, niin Ako Kiiski piti mulle tosi hyvän puhuttelun siitä, että se voi jäädä siihen, että se meni jo, se oli niinku, se biisi on jo soitettu, että niin, soitetaan se tuota seuraavaa biisiä nyt. Ja mä oon ollut ihan historiallisen huono tuommoisessa aina, että se on niinku ihan kauhea mököttäminen, kun ei vehkeet toimi. Ja niinku, se on ollut pakko niinku ihan opettelemalla opetella se, että ei sillä ole niinku lopulta sitten mitään väliä. Et sit, vaikka jos musta ei kuulu mitään kahteen biisiin tai mä en, niinku, en vaan onnistu, niin sitten mä en onnistu. Se, se tuo mun mielestä niinku semmoista inhimillisyyttä niihin showhun myöskin, että se ei tuu nauhalta eikä mistään, vaan siellä miehet soittaa ja vehkeet tekee sitä sun tätä, niin se myös niin kuin, en usko, että kukaan katsojakaan ikinä, että rupeaa siellä, että katsoja vittu. Päinvastoin, sehän on aina juhlahetki. Se tulee semmoinen, että hei, siellä on jotain tapahtuu ja itse ne vaan vetää tuolla ja hyvä niin, tai sitten jos biisi menee poikki ja sitten siellä räplätään jotain ja sitten se lähtee käyntiin, niin sehän on kun mentäisiin seuraavalle levelille siinä keikassa, kun yleisö on siellä, että vau, nyt ne sai sen toimimaan niin, ja siinä homma lähtee. Niin, siinä on joskus semmoista jäänmurtamisjuttuukin. On, selkeästi. Ja kaikkea on tapahtunut, että semmoinen esimerkki on yhdeltä, mä olin jollain Siltsun rundilla tuolla Kajaanissa, Kaukametsäsalissa, ja yksi ainoa kitarasoolo, 8 tahtia, oli sen koko illan esityksen aikana kappaleessa Sväy, eli tämä Rytmi Boleron ja niin päin pois tiedätte kappaleen. Kyllä. Ja innokkaana jantterina siinä kulmamonitorin varassa, kun oli, niin ajattelin, että jalkaa monitorille, että nyt meikäläinen pistää. Nyt tulee niin kuin, yleisö tulee kuohtamaan, kun minä pistän parasta Santanaa tässä oikein pöytään. Astuin siihen monitorin päälle, joka tietenkin kippasi ympäri. Ja sitten se tarkoitti sitä, että minähän löysin itseni sieltä lavalta, ihan niin kuin artistin viereltä melkeinpä. Ja siis kitarasta oli piuha lähtenyt, että nyt on mennyt niin kuin tämä 2/4 tästä mun 8 tahdin palasta, että rupeanko takamuspystyssä etsimään sitä piuhaa jostain vai mitä mä teen. Mä päädyin siihen, että mä alan vaan salsaamaan tässä näin. Ja niin kuin ei ole ikinä tullut niin isoja aplodeja kuin sen jälkeen yleisöltä, että wow, tätä on showbusiness. Kyllä, niin, erittäin kova. Just näin. Tai sitten no, tämä samainen tämmöinen iso festivaalikeikka, jossa sitten eksyttiin taustanauhasta orkesterin kanssa, niin karmea raksutus alkoi, että mites me päästään tähän ja montaks tahtia tässä on mennyt ja bla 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 bla. Otin solistilta mikin ja aloin silleen laulattaa yleisöä, yeah, yeah, onko se nyt se 2 tahtia vielä, joo, ja nyt rumpali taas mukaan ja sitten me oltiin taas siinä HD:ssä mukana. Niin kuin häpeän kautta. Joku pitää olla se pelle ja tavallaan uskaltaa. Mutta tämäkin on semmoinen, mikä tulee niin kuin, mitä et voi opetella, mitä ei tule mieleen, että hei, opetellaan, treenataan tämä, että kun me pudotaan siitä pois. No niinpä. Ja justiin, ja se, että ei se kitaristi, joka on ensimmäistä kertaa lavalla, niin ei sillä tule tuommoinen mieleen. Niin kuin, ei tule. Se, ei se että nyt täytyy, aivot käy koko ajan täysillä, sen fokus on siinä hommassa, että nyt
täytyy jotain keksiä. Mihin pitää päästä? Ja mihin niin, pitää päästä? Niin. Missä taas asiat kohtailevat? Joo. Valtsi. Mutta näitä on. Meillä olisi tietysti teillä olisi hirveä määrä näitä selviytymistarinoita siitä, kun kummia asioita tapahtuu. Olisipa meillä enemmän aikaa. Mennään seuraavaan kysymykseen. Ikimuistoinen keikka tai projekti? Noin omat levyjen äänitysprojektit, ehkä ikimuistoisempi yksi, mikä tulee mieleen, The Asapsin ensimmäinen levy äänityssessio, niin se on aika ikimuistoinen. Yksi, mikä tulee aika usein mun mieleen, on 2014 tehtiin sellainen Live Aid-konsertti tuolla Helsingin Olympiastadionilla, ja jolla kerättiin varoja sitten uudelle lastensairaalalle. Ja se on sen takia mieleenpainuvaa, että meidän koko konsertin tuotantobudjetti oli 0 euroa, ja siihen osallistui sitten niin kuin tuhansia vapaaehtoisia, mistä oli pelkästään teknikoita sitten semmoinen 150. Sitten siellä oli kansallisooppera ja kansallisbalettia ja kaikki Suomen eturiviartistit ja bändejä. Ja se oli ihan mieletön semmoinen niin kuin yhteisöllinen panostus, että saatiin toteutettua jotain täysin ilman rahaa. Ja sairaala rakentui. Tähän mä olin ihan ekana sanomassa, että se kuoli Vokkenin päälavalla tekemässä monitoreita, mutta itse asiassa mun ikimuistoisin keikka oli, meillä oli yksi tämmöinen joulujuhla, joka oli Hämeenlinnan naisten vankilassa. Niin sitä keikkaa mä en ikinä unohda. Kaikki kovii. Niin, vitsi. No, mä heitän Civitavecchia Verilöyly on niin kuin mun ikimuistoisin keikka, kun olemme MTVn livessä Euroopassa Rasmuksen kanssa ja piti soittaa heidän 5 biisiä, mutta 3. biisin puolivälissä kitarakamani tai basso ei tullut mistään mitään. Meni kaikki mutelle. En ollut silloin kokenut teknikko, oli toinen keikkani. Että se oli mun toinen niin kuin komennus, se oli MTV livessä ja sitten se keikka loppui kesken. Ne soitti sen 3.5 biisiä ja sitten ne meni haastatteluun. Ei ikinä selvinnyt, mitä siinä tapahtui. Katsoin sitä videota jälkikäteen ja sen jälkeen aloitin raivoisan kitaralaitteiden opiskelun ja hätäjärjestelmien tekemisen. Mutta vaikka tämä vähän liittyy tuohon äskeiseen, niin mä en voi olla ohittamatta Civitavecchia Verilöylyä oman niin kuin ehdottomasti mieleen jäävimmin tämmöisenä keikkana mun osalta. No siis tämä mieleenpainoneita keikkoja on useita, varmaan meillä kaikilla. Mä sanoisin, että ehkä tuommoinen, jos ihan miettii niin kuin oman nykyosaamisen ja tuollaisen kannalta, niin on tämmöinen 3 kesän jatkuma. Me työstettiin Ylläksen Äkäslompolossa semmoista valtavaa ulkoilmamusikaalia, sellainen, niin kuin, mistä Kimmoltakin käytiin hakemassa kaiken maailman tavaroita vuokralle sinne. Et se oli tämmöinen niin kuin 2 kuukauden pesti Äkäslompolossa, joka on tosi pieni kylä ja se oli siis ulkona tehtiin ja elettiin siinä 90-20-luvun vaihdetta, niin se on siis todella kyseenalaisilla laitekokonaisuuksilla. Itse emme suunnitelleet sitä, vaan niin oli mestarisuunnitellut, me sitten otin toteuttamassa sitä, niin siellä oli tavallaan, että kun ne olosuhteet oli tosi eksoottiset ja kaiken kaikkiaan tuotanto oli todella mystinen, aivan siis ihana tuotanto kaiken kaikkiaan, ja että se oli ammatillisesti opettava ja sitten tämä, että mennään todella pieneen paikkaan 2 kuukaudeksi tekemään jotain, niin siinä oppi tulemaan niin kuin ihmisten kanssa toimeen ja oli jos jonkinlaista ristiriitatilannetta, mutta että se on kyllä ollut, se oli hyvä koulu. Nautin siitä suunnattomasti ja yhä edelleenkin viimeisestä esityksestä on yli 20 vuotta, niin jonain päivänä saattaa ruveta soimaan ne kappaleet päässä, että se on niin kuin mennyt niin syvälle, että se on ihan tuossa selkäytimessä. Wow. Se on aika jännä. No, että on näköjään ollut mukana semmoisessa, missä Toiviainen sanoi, että ikimuistoisin projekti, eli se Asapsin levy, mutta mulle kuitenkin niin kuin yksi ikimuistoisimpia oli 97, kunhan se on ollut tuolla Roll It in the City Lohjalla oli tämmöinen siellä Kalkkikivikaivoksessa semmoinen konserttihomma, ja siellä oli Status Quo oli esiintymässä, ja mä tein Maikkarille
TV-ääntä siellä. Status quo, kun rupesi soittamaan, mä löin ääniautossa ovet kiinni ja stereot täysillä rupesi itkemään siellä silloin, kun lähti Caroline soimaan, niin mä muistin sen hetken, kun mä oon ollut 10-vuotias rumpalipoika ja se on ollut ensimmäisiä biisejä, mitä mä oon soittanut ikinä. Ja niin kuin, että vitsi, Status Quolta on tullut tällainen biisi ja siitä vedetään. Sitten mä oon niin kuin siellä, mä näen jatketun sen lavalla ja mä miksaan sitä biisiä, niin se oli jotenkin semmoinen, että niin kuin, että vaikka kaikenlaisia on tullut tehtyä, mutta se oli niin kuin... Helkkari, se on kyllä... Itku tuli. Varmaan monella sitten noilla muilla meikäläisen keikolla siellä yleisö itkee varmaan ihan muista syistä, mutta niin. Siinä tuli itsellä. Liikaa 4 kiloa. se oli hieno. Uskomaton orkesteri tietysti varmaan, kun se tohon aikaan ollut silleen, se oli, aikamoisessa se oli ihan vedossa. Hyvässä. En muista, oliko siinä enää muita kuin kitaristi Parfitti. Parfitti oli vielä hengissä silleen. Käsittämättömän kova. Mutta on tietenkin just toi, että on niin monia asioita, mitkä voi tehdä keikoista ikimuistoisia. Kyllä. Ja sehän onkin ehkä tämän ammatin parhaita puolia, että on niin, siis, niin käsittämätön määrä asioita, mistä nauttii työssään. Niin, mäkin mietin, että onhan noita ollut jotain Mexico Cityn yllä helikopterilla jonnekin stadionille bändin mukana, mutta kyllä se silti oli se edellä mainittu Civitavecchia Italias, joka vielä enempi jäi mieleen, mutta onhan niitä niin lukuisia, mutta kyllä mä silti kysyn siihen. Miten Tuomas sun? Se voi olla joku noista Nylon Beatin jutuista, että sen mä muistan kyllä elävästi sen ekan keikan. Mä olin varreja tuuraamassa Joutsan joutopäivillä 2001, että niin kuin lyödään siihen Nykäsen ja Rantasen viereen. Se oli niin... Niin kuin, se on vieläkin, se on niin kuin, tuntui silleen, että pannaan just 900 Saabin ohjaimista silleen, että suoraan Ferrariin, että niin kuin, mitä nyt? Siellä ne menee nyt äkkiä perään. Minkä ikäinen sä olit? Olihan mä jo ihan NS-aikamies, varmaan 25 tai jotain. No kuitenkin, tai, mitä se on vuosituhannen vaihteessa? Niin, 2001 se mun mielestä oli, mutta se oli kyllä semmoinen, että ai niin, tolla lailla, kun tämmöistäkö tämä nyt sitten on. Ei, niinku, ei vaan pysynyt millään perässä, vaikka mä olin nähnyt hirvittävän vaivan. Mä olin 2 viikkoa treenannut silleen ihan metodimiehenä, niin kuin kaikki soundivaihdot ja kaikki niin kuin ulkoa ja niin kuin peili edessä pohjalta, että niin kuin mikä ei voi mennä vikaan, niin se oli silti silleen vaan. Mutta niin kuin kai myös tein sanottu, että on niin monia juttuja, mikä voi tehdä sen, niin kuin sen näköisen sanoit, että niin monet asiat voi tehdä siitä mieleenpainuvimman ja ei se ei välttämättä ole niin kuin mitenkään, se voi olla mikä vaan. Nimenomaan se, että se tunnetila tai joku. Nimenomaan se, että kun se on, ja sitten ollaan niin kuin musiikin kanssa tekemisissä ihmisten, että onko se musiikki, mikä laukaisee jonkun tunteen, joka tavallaan tuleekin siitä, että hei, tämä on niin kuin maailman parasta hommaa. Mun mielestä Classroom Story oli tosi makeeta ja mä pääsin tosi sisälle siihen nimenomaan, että se on jäänyt niin paljon mieleen, että ne biisit tulee edelleenkin sun mieleen ja palauttaa siihen hetkeen, niin se on jotenkin taas kerran kuvastaa, kuinka musiikilla on kyky. Kyllä. No sitten kuullaan joku teknikon life hack. Kaikilla on nykyään niitä matkakaiuttimia, tämmösiä JBL ja sun muita, niin niissä on vähän ankea se äänenkuva, niin yksi tällainen, millä pystyy takuvarmasti aina viihdyttämään muita, että avaa suun ja pistää sen kaiuttimen suuta vasten, niin suu toimii ikään kuin resonaattorina tai kaikukauppana sille, niin ainakin bileissä sillä saa hyvin huomiota, jos ei muuta. Siinä oli mun technical life hack. On jokin sähköinen kalenterisysteemi, joka synkkaa sun kalenterit kaikkien laitteiden välillä. Koska se keikkapyyntö yleensä tulee just silloin, kun sä oot jossain kävelyllä keskellä metsää tai jotain muuta. Ja se on hyvä sitten heti tietää, että onko silloin vapaana, että pystyy vastaamaan kyllä tai ei siihen keikkaan.
kaksi ääripäätä tässä, niin. Party tricki ja sitten tämmöinen. Jos mä taas lyhyesti aloitan tässä, niin ehdottomasti se, kun mä ymmärsin, että mun suurin ongelma on niin kuin johdon ja plugijohdon ja Naaras Jakin niin kuin liitos. Ja tajusin käyttää semmoisia pieniä klipsuliinejä, jotka mä pujotan johdon niihin, että vaikka siihen tönäsis kuinka, niin se johto ei lähde sieltä pois, niin se niin kuin oli se, joka aloitti tämän koko mun niin kuin ajatuksen. Onko tämä nyt vedon poisto? Tämä on niin sanottu vedon poisto. Mä bongasin sen Madonnan keikalta tuolta, oho, kun Madonna oli Suomessa ja siinä oli Madonnan kitararigi ja mä menin katsoa, että miten nämä niin kuin varmistaa, että rouva kamat ei mykisty. Niin siinä oli vedetty se johto sillä lailla kiemuralle ensinnäkin, että se veti luonnollisesti niin kuin ylöspäin eikä poispäin ja sitten siinä oli niitattu niitä klipsejä, niin sitten mä tavallaan aloitin siitä sellaisen niin kuin tavan punoa, että sitten ne ei, vaikka se niin kuin kääntyisi. On tapahtunut sillä lailla, että Michael Monroe juoksee lavalle ja vahipedaaliin jää piuha ja sitten se vetää kuperkeikan se pedaalilauta ja se soi edelleen. Mm. Se oli silloin joskus 2011. Se oli semmoinen, että vau, wow, että nyt tämä niin kuin mates in life hack. Sitä termiä ei toki ollut silloin tyttäreltä, niin toki tuttu, mutta ehdottomasti ne pienet klipsuliinit on niin kuin pelastanut ja muuttaneet minun elämäni. Kova. Varasukat. Tämä on siis hölmöyttä, mutta se edesauttaa, edesauttaa siis omaa viihtyvyyttä. Kun ja sitten tavallaan ehkä niinku se, että varasukat ja villasukat. Et sellainen niinku, usein sellainen fiilis, niinku, vaikka olisi hyväkin työpäivä, mutta se, että jos pystyy niinku, laittaa vaikka villasukat jalkaan tai vaihtaa kuivat sukat kesähelteellä, niin se on kivaa. Tulee hyvä mieli. Kyllä järjettömän hyvä meininki, just nuo villasukat jossain, että jos on vähänkin viileempi, joku vaikka treenistudio tai ne voi olla reinotkin tai keikkabussi, niin ai että, kyllä on muuten hyvä. Maustelaatikko. Joo. Tämä onkin legendaarinen siis tämä joku maustelaatikko. No niitä on kaikenlaisia tullut osteltua, mutta se, että kun tämä on välillä aika toi päkkäriruuat ja kaikki on aika maustamatonta, niin yleensä tullut käyty ostaa jonkunlainen työkalulaatikko ja sitten sinne kaikenlaista niin kuin chiliä ja tapaskoa ja siratsaa. Ja jengi aina nauriskelee siinä vaiheessa, kun ne tulee sitten pyytämään, kun ne vetää sitä jotakin lihamakaronilaatikkoa, missä ei ole yhtään mitään. Sitten, voisinko mä vähän saada? Ei, kato, mulla on täällä näin tämä. Sitten se sisusta maksaa niin kuin jonkun 20. Onko se siis joku keisi? Keisi. Kova. Mä unelman semmoista mausteliivistä, että täällä olisi aina niin kuin karri ja pippuri ja suolaa, että voisi aina räksäyttää johonkin safkan sekaan, mutta keisiä mä en ikinä ajatellut. Mä opin tämän 90-luvun alussa, tein Pepe Alkvist harppia, niin basisti Juha Tikka oli silloin vielä bändissä, niin sillä oli niin kuin tämä sellainen pieni mauste. Ravintola ja mihin vaan, niin pistetään sitä. Se on sieltä jäänyt tämmöinen. Meni kyllä tosi pitkään ennen kuin mä niin kuin otin sen haltuun, mutta kyllä siellä aina vähän jengi, ne kaikki on joku raskasti oloa kiertoilla, ne aina vähän, että mikäs tämä on, mutta kyllä se kummallisesti on, kun se vetää siihen pöydällä auki, niin sitten vähän se tuosta, no, hei, be my guest. Mm-hmm. Vitsi. Maustelaatikko. Joo. Huhhuh, kovia juttuja. No. Miten live-musiikki on muuttunut oman urasi aikana? Vau, wow. Ympyrä sulkeutuu. Ainakin niin, että enemmän on alettu käyttää aikakoodia ja noita taustanauhoja mitä aikaisemmin. Ja vahvistimia on todella paljon vähemmän lavalla, että aika paljon linjasoundia tulee nykyisiltä bändeiltä. Mä oon sitä sukupolvea, että mä oon nähnyt tämmösen siirtymän analogi mikserivaiheesta digitaalimikserivaiheeseen ja sitten tollanen teknologinen harppaus on mahdollistanut sen, että oikeasti pystytään tekemään tosi paljon monimutkaisempia asioita lavalla, joka tarkoittaa sitä, että esimerkiksi esiintyjille ei ole hirveästi enää sellaisia rajoja, mitä pystyy ja mitä ei pysty tekemään. Se vapauttaa ja monipuolistaa sitä musaa. Se on muuttunut ja se on muuttunut hyvään suuntaan. Toki alussa tuntuu hassulta sanoa puhua urasta, mutta nykyisin mä sanon, että bändit on muuttunut ammattimaisemmiksi, niillä on yleensä tarkemmat riderit, niillä on useammin oma miksaaja, niillä on hienommat tuotannot, on mietitymmät kaapeloinnit ja on kaiken maailman
taustanauhoja ja klikkiraitoja ja ties mitä aikakoodia. Että mä koen, että ollaan muututtu siinä mielessä vähän ammattimaisemmiksi. Vautsi, nyt tuli niin hyviä vastauksia, että mä olisin sanonut sen, mitä Antti sanoi, mistä mekin juteltiin tässä, että on tullut hirveästi niin tätä digipuolta. Sitten tätä sivuttiin paljon. Sitten olisin seuraavaksi sanonut tuo, mitä tämä sanoi siitä, että ihmiset on ammattimaistunut, mutta hän vähän eri kulmasta niin säilytän sen ja sanon, että soittajien asenne on huomattavasti ammattimaisempi. Ja nyt mä en puhu mistään, että käytetään taustanauhoja tai on piuhoikunnossa, vaan puhun siitä, että se alkoholilla läträäminen on jäänyt sinne 70, 80, 90 jonnekin luvuille koko ajan vähentynyt. Ja minkä mä oon ymmärtänyt, niin nämä nuoret muusikot on niin kuin huomattavasti skarpimpia, tietoisempia siitä, mitä heiltä vaaditaan ja odotetaan niin kuin ensi tapaamisista lähtien. Niin tämä on ehkä mun mielestä suurin muutos. Niin kuin tällainen soittaja, backliner tämmöisestä asiasta, tämmöisestä puolesta, että toki sitä voi jatkaa sitten niin kuin pidemmälle, että ei ole enää niitä muovipusseja just, että on niitä boardeja. Nyt mä unohdin sen kysymys, oliko se live-musiikki vai live-musiikki, joo. Kyllä se, ajattelin, mun mielestä ylipäätään kokonaisuutena tuotannot on siirtynyt sillä tapaa niin ammattimaisempaa suuntaan, että sen huomaa ihan ilahduttavalla tavalla, on huomannut tuolla keikkapaikkojen siisteydessä ja se, että just mietitään jotain kaapelointia, että ei ole niitä käsittämättömiä majavanpesiä siellä nurkissa ja niin silleen, että kaikki on ammattimaistunut tai joku ryhtiliike niin tapahtunut siitä, siinä sekä teknisessä osaamisessa, muusikoilla, niin kuin siinä treenausmotivaatiossa ja sen niin kuin oman esittämisen miettimisessä ja kaiken kaikkiaan ehkä se, että halutaan tehdä asioita niin kuin paremmin. Joo. Se oli aika mielenkiintoinen, tuo majavan pesä. Niin. Käytetään nimitystä oksennuspallo. No, sama asia. Sama, eli se, kun pöllö tai petolintu syö, ja se oksentaa sen, kun se on sellainen. Joo. Joo. Noin on ne just mitä, että se on mennyt siihen, että niitä treenataan ja katsotaan tarkemmin, mutta sitten myös siinä on se, mikä tuossa, että mitä live-musiikki on mennyt, niin se live-musiikki on mennyt lähemmässä niin kuin se playbacki. Ei ole enää kovin kaukana, tai singbacki. Et myöskin, niin kun, että rupeaa tulemaan niin paljon tavaraa sieltä nauhoilta ja joka paikasta, että se live on siitä niin kun lähtenyt tietyllä tavalla pois mun mielestä. Ja sitä kautta sitten kun tekniikka antaa mahdollisuuksia, niin justiin livenä jonkun autotunen käyttö, niin mä oon todella ollut järkyttynyt. Mä oon nähnyt niitä tuolla käytettävän niin kun livenä ja sitten sitä, että ei hyvänen aika. Että niin kuin mitä liveä se nyt sitten on, että puolet soitosta tulee taustanauhalta ja laulussa on sitten autotune, niin kuin, että missä menee liven raja. Niin, missä se menee? Se on tavallaan ehkä jotenkin, että se ei ole aina kauhean tärkeää se musa sitten loppupeleissä. Niin. Se on myöskin sitä, miltä se näyttää ja kuka on feimeissä ja kuka on jotenkin ihgu ihan muuten vaan, että se semmoinen tavallaan soittamisläppä on kuitenkin vaan ehkä osa sitä hommaa. Sitten mikä siinä on mielenkiintoista on niin kuin toi, mitä Karri tuossa sanoi, että tavallaan kaikki on mahdollista, ei ole ehkä niin enää semmoisia esteitä, että ok, jossain kohti kanavat aina loppuu kesken, mutta et ei ne niin äkkiä lopu kuin ehkä aiemmin ja sitten voi tehdä jänniä asioita softalla ja niin kuin periaatteessa olisi mahis tehdä kaikkea tosi siistiä ja aina nuorissa tekeekin kaikkea tosi siistiä, mikä on selvää. Mutta sitten totta kai on tuo puoli, että halutaan sitä niin sliipattua kuin mahdollista tuotetta ulos. Että. Niin. Ja sitten taustanauhoissa on jo HD:llä on jo se liidilaulu, mikä tavallaan on auki koko ajan, niin sitten sen kanssa lauletaan yms. Mutta ei se kansa, niin kuin ne saa kaljaa ja sitten kavereiden kanssa mennään festareille. Tuskin ketään juuri edes kiinnostaa, mitä bändejä. Niin. Se on totta, mutta toi justiin mä nimittäin miksasin yhden talonmiehenä yhden tällaisen höpöttäjä
tyypin, millä oli DJ:stä, joka soitti niitä taustoja. Sitten se sanoi siellä joku niitä kavereita, että toi laulu on nyt liian kovaa. Mä sanoin, että kun mulla on laulukanava nyt kiinni, että se tulee tuolta tausta tai sieltä backing trackeilta. Niillä oli pelkkä left right sitten siellä, niin kuin, että sille ei saanut yhtään mitään. Sitten ne itsekin vähän, että oho, onpas tämä jäänyt aika kovaa tämä taustalaulu tänne. Sitten, että no, niin, että kyllä se ilmeisesti, että jos mulle tullaan sanoa, että laita laulua hiljempaa ja se tulee jo sieltä nauhalta ihan täysillä, niin vaan tällaisena anekdoottina siihen live-musiikkiin. Joo, aika hauska. Että, EQlla vähän katso sieltä yritet. Niin, no se itse asiassa joku, joku niitä kavereita sitten sanoi, että voisiko sitä niin kuin EQ-ottaa. Mä olin vähän sillä, että niin. Voi, mutta. Voit ja otan vielä tästä vähän siratsaa. Mutta justiin se. Tämä vaan ihan siihen live-musiikkiin, niin. Tietysti, että mikä on, että kun näitä on näitä missä menee raja? Ja, mutta tämä on siis mielenkiintoinen kysymys sinänsä, että juuri niin. Otit tämän esiin, koska se mikä on jollain tapaa ehkä muuttunut, on se, että nykyään myös uransa alkutaipaleella oleva bändi, niin tosi aikaisessa vaiheessa ruvetaan kiinnittää huomiota myös esimerkiksi visuaalisuuteen ja tällaisiin, mitkä ei ole suoranaisessa musiikin kanssa tekemisissä, niin sittenhän voidaan miettiä, että kyllähän se tietyllä tapaa on live, vaikka kamaa tulisi nauhalta, koska siellä todennäköisesti on ihmisiä, jotka esiintyy lavalla. Ja niin. Jos se on se, mitä yleisö on tullut katsomaan, niin se on niin kuin yleisön näkökulmasta, se on silloin live. Se on esitys. Niin, esitys, joo, kyllä. Niin. No, tuossa oli yhden ruotsalaisen bändin kiertueella, ja siellä oli Rammsteinin kitarateknikko, oli sitten kitarateknikko. Ne juteltiin niitä näitä, ja kyllä se oli ruotsalaisesta Pain-orkesterista, ja mä nauhoittelin niitä keikkoja sitten. Sen vaiheessa, kun se kuunteli sitä, niin se Rammsteinin kaverista sanoi, että vitsi, kun tämä kuulostaa hyvältä, niin kuin tämä bändi ja näin. Että kun hänellä on tuo orkesteri semmoinen, että kun mä oon yrittänyt tehdä live-levyä, mutta kun en osaa enää soittaa ollenkaan, kun sillä tulee kaikki nauhalta. Oli sillä, että anteeksi siis mitä. Se oli siis, elettiin jotain vuotta 10-12. Niin sanoi, että ei ne siellä livenä soita ollenkaan. Rummut ja kaikki tulee nauhalta, että kitaristi soittaa kitarasooloja, niin silloin kun silloin se liaska tulee suusta, niin että hän soittaa sillä kaikki ne kitarasoolot, ettei se pysty silloin, kun se pitää olla niin tarkkana sen liaskan kanssa. Että ne kuulostaa ihan kauhealta ne livet, niin sitten niin, tai aina kaikki kehuu, että vitsi kun se Rammstein niin kuulostaa livenä niin hyvältä. No varmaan kuulostaa, jos ne on studiossa tehnyt niin. Nauhat, mitä on. Ja jos se olisi sanonut joku muu, joku festariteknikko näin, niin en olisi uskonut ehkä, mutta jos Rammsteinin kitarateknikko itse sanoo tällaisen. Niin. On se aika tyly. Niin. En olisi uskonut kyllä mäkään. Mutta mun mielestä toi esityssana oli hyvä. Että se, mä olin käyttämässä aikaisemmin termin viihde, että yleisöhän tulee. Mä huomasin jossain firmakisoissa semmoinen, että siinä oli joku coverbändi, oli ihan ok, mutta sitten siinä oli tämmöinen koomikko, mitä nämä nyt on nämä, jotka puhuu livenä, nyt ei tule sana mieleen. Stand-up, juuri se. Niin se tavallaan niin kuin mulle toi sen, niin kuin, että vau, wow, se stand-up-koomikko, itse asiassa se oli tosi viihdyttävä, se oli tosi hauska, en muista kuka oli. Mutta sitten kun se bändi tuli siihen, niin ehkä se bändi ei ollut niin kuin hiffannut sitä, että se soittaminen itsessään ei ole itseisarvo, että me soitamme. Niin kuin vähän Tuomas tuossa sanoi, että se tavallaan se pitäisi niin kuin, se viihde tai viihtyvyys, viihde ei tarkoita mun mielestä huonoa asia, vaan yleisö pitäisi saada viihtymään siinä konseptissa, missä ne on. Ja sitten se on oikeastaan ihan sama, että soitetaanko siellä vai ei mun mielestä, vai onko siinä nimenomaan vaikka stand-up-koomikko. Tämmöinen niin kuin kulma. Ja just toi, että sekin on esitys, jos jotkut tanssii siellä ja, tai lieskoo tulta ja sitten. Joo, lähinnä vaan siihen kysymys oli, että miten live-musiikki on muuttunut, niin justiin se, että live-musiikki, niin kuin, että jos se tulee nauhalta, niin onko se, että onko kysymys sitten, että miten esimerkiksi keikat on muuttuneet niin kuin no. Silloin. Mutta, että tossahan live. Se tuli jo. Niin. Toista oli ennen. Ennen kaikkea oli parempi. Mutta kyllä mulle jäi se alkusessiosta mieleen se Kimmon se, että nimenomaan se, että kun ajat muuttuu, että se höyryveturi pendolin vertaus oli mun mielestä kans hyvä. Niin kuin, ja ymmärrän sen toki ja allekirjoitan, mutta se onkin, niin kuin, että milloin on tarkoituksenmukaista vedellä sillä höyryveturilla vielä. Kyllä. Ja se on kokemus sitten mennä Haapamäen höyryveturipuistoon. Just näin. Niin se voi olla ihan samalla kokemus, että sä meet johonkin katsoa jotain live-bändiä, jotain jazz-osaavaa ryhmää, niin se voi olla niin kuin eri kokemus. Siinä vaan sitten tullaan semmoiseen tietyllä tavalla niin kuin
se vääristyy pikkusen niin ennen kaikkea näille junioribändeille, jotka ei tiedä ihan tasan tarkkaan, niin että ne käy katsomassa noita jotain niin vaikka sitä Rammsteinia. Sitten, että vitsi, kun se kuulostaa mahtavalta ja näin poispäin, että kun siihen on mahdotonta päästä sillä kotioloissa yhtään mitenkään, että jatket yrittää vääntää sitten jo soittaa livenä, mutta kun että se tietyllä tavalla niin kun, että se ei masentaisi ja niin kun niitä aloittelevia orkestereita, että ne tietäisi niin kun missä mennään. Mitenköhän mä tämän nyt osaisin sanoa? Siis niin, nimenomaan, että se, kiinni hyvin. Että se esitys on niin kuin näennäisesti live ja katsotaan, vau, kun tämä kuulostaa hyvältä ja sitten me mennään sinne omalle klubille ja kun tämä kuulostaa ihan paskalta. Se ei olekaan siitä kiinni, että te olisitte paskoja, vaan siitä, että kun noi feikkaa sen homman, jos tuleekin nauhalta. Totta kai sen saa kuulostamaan paremmalta. Ja sitten yleisön kannaltahan se on taas sillä lailla, että, niin kuin sitten, että ne kuuntelee ja näkee sen esityksen, nimenomaan esityksen, niin se kuulostaa hyvältä tai kuulostaa huonolta, eikä niitä kiinnosta se, että mistä se tulee. Joo, saatikaan telkkarista jossain sitten. Niin, justiin se, että silloin vaan niin kuin ne kontrastit, sit kun siellä tuleekin joku bändi, joka oikeasti soittaa, mikä periaatteessa kuulostaa hyvältä, mutta se kuulostaa sen takia huonommalta, kun ne on kuitenkin soittaa oikeasti siinä. Joo. Ja mun mielestä, eikö Amerikassa ole ollut ainakin tämmöinen, että siellä pitää ilmoittaa. Että soitetaanko oikeasti niin, vai? Että jos siellä on joku... Siis tämä... Mulla on joku tällainen etiäinen sitä, että siellä niin kuin Amerikassa nyt on kaikki, että pitää ilmoittaa, että peruutuspeilissä kaikki on lähempänä, miltä ne näyttääkään. Siinä pitää ilmoittaa se, että jos siellä on playback tai niin kuin tämmöinen esitys, wow. Niin sitä ei saa... Niin kuin, mulla olisi jostakin tällainen, tämä pitää ehkä tarkistaa. Niin sehän on ihan loistavaa. Ei, kun nimenomaan oikeasti se, että se... Ei saa käyttää sanaa live. Niin. Vähän niin kuin... Ei saa käyttää champagne-nimitystä. Niin, ei ole live. Kuuntelemme levyträkkejä. Niin. Se on esitys sitten. Niin. Esitys. Performance. Kyllä mä oon sitä pohtinut. Siis moni bändihän tekee sillä että ne käy äänittää studiossa ne biisit sillä että ne on tarpeeksi hyvin rokattu, mutta ei kuulosta levyversiolta. Ja sitten siinä äänitetään varalle se laulu. Ja sitten jos laulu ei laulaa tai ei laula, mutta kuitenkin sitten ne menee niinku läpi semmoisina... Niinku livehköinä versiona, vaan. Niin mun mielestä se on ihan ok, että ei niin kuin, edelleenkin se yleisön viihtyvyys edellä. Kyllä. Niin ja jengi ei halua varsinkaan TV-keikkoja sössiä ja tehdään just tolle, että käydään vaikka raapaseen ne biisit talteen. Ja sit se voi myöskin olla niin, että ei ole vaan budjettia TV-tuotannossa semmoiseen, että alettais mikittää. Eihän meillä niin kuin edes meidän äänilevy Grammy juhlissa, mikä se nyt onkaan Suomessa. Emma, niin että eipä sielläkään kaiketi livellä juhlita. Ei ole varmaan vuosikymmeneen kukaan soittanut livenä. Mutta edelleen. Sitten taas kyllä ehkä sitten luotan jengiin sen verran, että se tietty energia ja semmoinen haisu siitä, että nyt täällä todella tapahtuu, niin kyllä sen sitten aistii, että olisit kiinnostunut siitä tai ei, että mitä sieltä tulee. Ja sitten se voi olla myös vähän semmoinen brändi, että mennään katsoa John Mayeria, että sillä on helvetin hyvä bändi pohjalta. Sen verran tuli mieleen taustanauhasta ja tuossa sanoit, että en ottanut heti kiinni, mutta Nightwishin just, että siellä on orkesteria ja syntikoita, niin itse asiassa sen kiteiläisorkesterin taustanauhoista ei tule mitään soittimia, mitä ne soittaa lavalla. Sieltä kitara, basso, kiipparit, rummut, niitä ei tule mitään taustanauhoilta. Tällainen pieni, mutta siis niin kun, että sieltä tulee iso orkesteri ja kuoroa ja jotain säkätystä. Tärkeä tarkennus. Kyllä. Onhan se joo. Kyllähän me noita tarinoita hirveästi muista jostain U2:sta, että Edgel oli, siellä oli niin kuin valmiiksi äänitetyt kitararaidat ihan niin kuin lähtökohtaisesti jo. Koska miehen soittokunto oli tuohon aikaan vähän häilyvä, niin siellä oli sitten niitä ja näitä nyt on ihan lukemattomia. Eikä meidän tarkoitus on nyt spoilaa ihmisten, spoilattiin jo Rammstein-fanit ja U2-fanit ja ketä spoilataan seuraavaksi. Kaikki polttaa levyjä tuolla pitkin maailmaa. Mutta siis kun mä en ole TV-hommissa, niin mä voin hyvin spoilata sitä TV-hommaa, niin käsittääkseni käytetään kenraaliharjoituksia aika paljon. Niin kuin, tai et niin kuin, äänitetään tai kuvataan valmiiksi, että se ei ole aina se tavara, mitä sieltä tulee,
tavallaan silloin, kun on live-aika, niin se on aika usein ennalta äänitettyä. Olen ymmärtänyt. Siis mä teen ainakin niin, että jos mut näkee joskus telkkarissa, niin kämis soittaa verhoissa. Niin, ja mä voin vaan elostella. Se on jostain edellisen päivän äänitetty, jos sä katot sitä kotota. Kyllä, kyllä. Ei, mutta siis viihde, tai siis tarkoitusperät edelleenkin taas. Saa tehdä mitä haluaa. Ja siis tarkoitusperät edelleen, just miettinyt taustana on hommia, niin sehän on taas jälleen kerran kyse siitä, että miten niitä käyttää. Että mahdollisuudet on, että käytetäänkö sitä ikään kuin siihen, että soittajat itsessään ei ole enää kykeneviä klaaraamaan sitä omaa rooliaan. Vai onko se nimenomaan tämä, että tämä Nightwish esimerkki, että halutaan tuoda siis elementtejä rikastuttamaan sitä niin harmonisesti, rytmisesti, muuten soundillisesti, että vaan tuodaan lisää. Sinfoniaa voisi niin, olla niin, niin, väylsää ja tuossa niin, tapauksessa et, se on todella mutta hyvä. Kyllä se nimenomaan se, että halutaanko, että se liidilaulu tulee koko ajan nauhalta, että onko se juttu, että koska laulaja ei esimerkiksi pysy rytmissä tai nuotissa tai muuta, vai onko se nimenomaan, että tuodaan lisämausteena sitä, että lähtökohtia on niin monia taas. Kai siinä on semmoinenkin, mä oon ymmärtänyt, että sitten kun ollaan siinä U2-tasolla, niin ihmisethän tulee kipeäksi. On niin kuin kaiken maailman riski. Et siinä kohtaa, kun se keikkaliksa alkaa olla jo niin monta nollaa, ettei meitsin matikka riitä, niin se on niin kuin backup jo itsessään, että sulla on se tavara. Et sehän keikkahan pitää toteuttaa. Oli, oli Edge soittokunnossa tai Bonolla ääntä, niin jostain se, rännistä se sieltä pitää mikseristä ajaa sinne, että se, saadaan se laskutusperuste syntymään, jos olen ymmärtänyt oikein. Tuo on ihan totta, koska ja en tiedä sitten, niin kuin, että mitä isommaksi systeemit menee, niin kun miettii, pienemmilläkin keikoilla perutaan, niin kuin, että menee ääni tai näin, niin, ja siinä nyt ei niin kuin 500 ihmisen klubikeikka peruuntuu, niin so what. Mutta sitten kun ruvetaan puhumaan, että sä oot kaksi päivää peräkkäin jossain stadionilla, missä on 80 000 ihmistä, niin kyllä siellä tuotantopuolella pakosti ruvetaan miettimään sitä, että mikä on niin kuin järkevää ja mikä niin. Että ei. Onko tämä koko meidän hommat on niin kuin yhden kitaroinnin varassa. Niin ja laulajan kanssa. Laulajan niin, äänen. Kyy-tabletti ei enää auta. Niin. Ei se ei, niin kuin, ei välttämättä ole ihan niin yksiselitteinen. Sama juttu niin kuin tuossa Rammsteinin hommassakin. Niin kuin, et voi olla, että se nyt vähän liioitteli niitä juttuja, mutta anyway, kuitenkin sillä sama juttu, että ne keikat rupeaa olemaan niin isoja. Että se kynnys niin kuin sen keikan perumiseen, niin just että kumpi tehdään, että niin kuin. Ja sitten taas, että jos kerran tehdään niitä, että sieltä nauhalla on jotain, niin kuin sanoit just, että käydään sitten soittamassa kaikki. Ja sitten, että kuka siellä nyt sattuu olla kipeänä tai niin kuin. Niin sitä vähän fillataan sinne. Sitä vähän otetaan sitten. Mm. Että se ei tietysti onnistu sillä Hendrix Experience Triple-bändillä. Ei. Niin siellä se ei onnistu, mutta sitten. Jos se siellä se kämäräinen verhoisi. Niin. Vanhoihin keinoihin. Niin. Olihan rollareikin siellä. Lisää kokamiinia, niin kyllä se sitten taas onnistuu. Niin. Olihan rollareikin siellä niin pare-kitaristi siellä Stadikalla siellä takana. Ja siellä oli omat kitaratelineet siellä, että siellä oli niin kuin kolme kitaristia. Ne kaksi, jotka näkyi ja se yksi, joka oli siellä takana. Ja kyllähän se niin kuin kuuli sieltä, kun ties kuunnella, että nyt niin kuin siellä soi. Niin kuin Rolling Stonesista joskus vuosikymmen 20 vuotta sitten. Kiitin soittokunto. Kuulin tällaisen tarinan, että joku oli käynyt nauhoittamassa jossakin ensin toisen puolen PA, niin sitten se oli käynyt nauhoittamassa toisen puolen PA, niin laittanut ne yhteen, niin siinä oli stereokuva, oli sitten siinä. Ja sitten joku sanoi, että no, mutta siellä on soittovirheitä, niin sitten mä sanoin, että no, jos mä tekisin Rolling Stonesille jotain tuollaista taustanauhahommaa, että se tuleekin nauhalta, niin totta kai sinne pitäisi soittovirheitä laittaa, että niin, ei se voi just olla kaikki kitarat on vireessä ja niin kuin, sitten se epäilys vasta lähtisikin. Mutta, kyllä, just näin. Mutta en tiedä tarinan todenperäisyyttä, mutta sitten kun mennään tuollaiselle, että sulla on niin kuin lähimmät katsojat on siitä lavasta niin kuin 20 metriä, niin sitten sä voit ihan reilusti ajaa jo sitten sen sidefilleihinkin, niin ei sitä nyt enää kukaan näe sitä. Ei, siinä on sen verran viiveitä tulee, että niin kuin, miten paljon sieltä tulee. Plus sitten, jos sen tekee noin, niin sitten nimenomaan niin, että laittaa ne taustanauhat menemään myös sinne kitaravahvistimiin, että ne tulee myöskin oikeasta ränneistä saman tien myös siellä lavalla. Että kyllä kun mennään noin isoon juttuun, niin kyllä sen saa feikattua, niin ettei sitä kaiken ei saa. Joo. Ja yleisö viihtyy ja ostaa merchandisea niin, ja nauttii esityksestä. Se justiin, että sitten puhutaan esityksestä ja tosiaan, niin kun, että ne on ehkä sellaisia, mitä ei varmaan tai 70-80-luvulla olisi voinut tehdä mitenkään, mutta että
puhutaan live-musiikista, että miten se on muuttunut, niin se tosiaan auttaa sen, että ne keikat voidaan tehdä. Joo, mikähän ei estä vaikka ottaa taustanauhalle ihan DI-signaalia ja ajaa se kitaran vahvistimeen. Tätä justiin. Ja sitten se, että kummasta ne on niin kuin yleisö, voisi olla niin kuin enemmän pahoillaan sitä, että se viikonloppu jonnekin Barcelonaan, minne ostettu lennot ja liput ja kaikki. Niin, että se, sitä ei ole ollenkaan taas sitten niin, että no se hetken kitara tulee nauhalta. Niin, mutta se on siellä lavalla kuitenkin. Niin... Jotain ei tiedä tai tajuu. Niin. Siinä on se esitys, siinä on kaikki ne muut ihmiset, jotka sitä on tullut katsomaan. Taas puhutaan siitä niin isommassa mittakaavassa. Muistelen, oliko se 360 kiertue toi U2:lla. Niin, että niillä olisi ollut kulut $500,000 päivä, vaikka ei ole keikkaakaan. Oliko se McDonald's? Lava. Joo, se oli pari päivää stadikalla. Mä olin silloin siellä töissä. Niillä oli taisi olla 2-3 niitä lavoja, että ne toista purettiin, tai yhdellä keikka seuraava rakennettiin ja edellistä purettiin. Joo. Ja just se, että jos on 500,000 per päivä, niin ei siinä paljon välipäiviä tai niitä keikan peruutuksia. Puhumattakaan sitä. On varaa ottaa. Tavasti alkaa kuulostaa aika hyvältä. Kyllä. Tietämättä yhtään paljon meillä on aikaa, niin taas sitä ympyrää vähän sulkeudu tässä, niin Abbahan tuossa teki paluun ja luin Helsingin Sanomista arvostelun ja sinäkin olet Mamma Mia soittanut, niin mun mielestä kuulosti mielenkiintoiselta se, että ihan avoimesti sanon, että käsittääkseni ne oli 5 viikkoa harjoitellut niitä hologrammiasioita nämä laulajat. Joo. Ja mallintanut sitä niiden liikkeitä tehnyt. Et 5 viikkoa oli niinku sitä hieno kasa. Olette sitten lukenut arvosteluita tai tieto siitä mä, kiinnostunut? Mä kuulin siis tämä avatarkeikka. Niin, avatarkeikka. Mä kuulin siitä, mutta en tiedä sen enempää yhtään. Joo, sitä kehuttiin, että se oli niinku kyllä kokemus. Joo, siis se ihan Yleisradio uutisoi sitä jossain. Joo, niin se oli ollut Lontoossa nyt mun mielestä viikko sitten tyyppisesti se eka keikka. Niin ollaanhan siinkin vähän liven rajamailla. Joo, entäs sitten tämä japanilainen, tämä Hatsune Miku. Niin. Niin, tämä virtuaaliartisti. Se virtuaaliartisti, mitä ei ole edes niinku niin se Vocaloidilla tehty ne laulut. Just ja näin, jengi, just niin. Jengiä käy katsoa. Niinku, bändihän soittaa oikeasti, mutta sitten se... Ja, eikö se ollut Lontoon olympialaisissa avajaisissa vai päätöspileissä käynyt esiintymässä? Mutta esiintyminen. Niin, miten tuo Abba performance resonoi teissä? Sinä vanhana Abba? Tai no siis, ei mulla ole siihen oikein mitään sen kummempaa sanottavaa. Niin. Abbahan on loistava orkesteri. Siis mä muistan, kun pidin niistä tehtiin uusista kappaleista, niistä kahdesta singlestä ihan tosi paljon. Ja olin jaksoin olla Vastarannan kiiski Facebookissa ja niin kuin tyrmätä jengiä, ja jotenka mielestä ne laulut pitäisi olla, laulutuotanto olisi pitänyt olla toisenlaista. Ja, okay. Ja niin päin pois. Mun mielestä se oli riittää aivan fantastista kamaa. Niin, kyllä siinä pitää ottaa se huomioon, että ei ne mitään ihan teinityttöjä ole, että miten pystyisi vetämään niin kuin tuommoisen 1,5–2 tunnin shown. Ja sitten kuitenkin niin mun mielestä ne silloin jo aikanaan ollut edelläkävijöitä kaikenlaisissa jutuissa ja niin kuin levytuotannot on aivan järjettömiä niin kuin sillä, että mitä ihmettä. Mm. Mun mielestä sama juttu tuossa, että niin kuin täyspeukutus. Niin, kyllä mä odotan, jos se vaan tulee mitenkään katseltavaksi. Niin. Mistä mä oon erityisen ilahtunut, niin on tämä, että tässä tosiaan oltaisiin tässä ajassa pian menty tästä kisahallin parkkikselta tänne Jyväskylään. Ja tämä keskustelu rupeaa mitä suurimmassa määrin oikeasti muistuttamaan semmoista keikkabussikeskustelua. Eli parasta ikinä. Kyllä. Me ollaan päästy aika pitkälle tuosta niin kuin teknikon työstä bändien parissa, vaikka nämä kaikki asiat siihen liittyvätkin. Mennään silti seuraavaan kysymykseen. Joo. Mitä sanoisit nuorelle itsellesi? No me kaikkihan olemme nuoria. Usko itteensä, anna mennä täysillä vaan eteenpäin. Mä en varmaan sanoisi hirveästi mitään. Jotenkin elämä on matka, mikä pitää kulkea, ja ne kompuroinnit, mitä elämässä väkisinkin tulee vastaan, niin ne kuuluu siihen hommaan. Puhutaan siis tämmöisestä musiikillisesta minästä tai sitten henkilökohtaisesta minästä, niin se on kuitenkin sama asia, että ne kaikki kompuroinnit pitää käydä läpi, ja koska ne kuuluu siihen juttuun, niin mä en sanoisi mitään. Toivottaisin hyvää matkaa ja
säälisin. Tee kaikki opinnot ja kaikki työt niin hyvin kuin vaan ikinä osaat. Sä et ikinä tiedä, mikä keikka tai asia on semmoinen, josta joku sitten bongaa sut ja saatetaan sitten pyytää johonkin parempiin hommiin vielä. Ja sä et ikinä tiedä, mihin maailma tulee muuttumaan myöhemmin. Muista myös pitää huolta itsestäsi ja liikkua tarpeeksi ja syödä hyvin. Nuorelle itselleni sanoisin, että tee juttuja, mitkä susta itsestä tuntuu oikealta. Älä pelkää haasteita ja mene aina paikalle hyvin valmistautuneena. Erittäin asiallista. Kukas tämä nuorukainen nyt oli tuossa? Veera vai Esa Veera, Salonen? Esa nuorukainen. Siis vaan aivan järjettömän hienoja. Niin, noin nuoreksi. Ne on kovan aamoja. Jos mä aloitan, kun mä olin jo äänessä, niin se mikä... liikutuksen tilassa tässä. Aivan mahtava. Nuoriso on näköjään todella fiksua. Se, mikä on itselle ollut se, että mitä haluaisi sanoa, että ei pidä odottaa liian nopeasti yhtään mitään. Elikkä noita opetushommia tässä muutamia vuosikymmeniä tehnyt, niin se on todella usein tullut semmoinen, että kun ne on käynyt sen 2 vuotta jotain koulua, niin sitten ne kysyy, että no mitäs näet vissiin mukaan pääsissä näistä. Sitten, että no ei se nyt ole ihan niin yksinkertaisesti. Sitten, että no mitäs sä itse pääsit, oot päässyt siihen, niin mä, että no mä oon perustanut tuon firman 81 ja heti sitten jo 2003 mua kysyttiin siihen mukaan. Että niin kuin, sitten tulee vähän sellainen, ai jaa, joo. Elikkä eihän missään, se on mikä ammatti tahansa, niin se on se pitkäjänteisyys, että ei se, sä valmistut diplomi-insinööriksi, niin ei susta tuu Samsungin toimitusjohtajaa heti. Tai niin kuin, että se tuntuu, että nuorilla tahtoo olla vähän se, niin kuin, että nyt, miksen mä nyt pääse, kun mä osaan jo ne kaikki asiat vaan. Niin, kuin. Niin mä tiedän jo, mitä tästä nappulista tapahtuu. Niin, mutta niinhän se on soittajilla, kun teknikoilla on joka paikassa, että ei se kärsivällisyyttä. Niin. Ja ennen kaikkea tuo, mitä Veera justiin sanoi siinä, että kaikki keikat pitää tehdä ihan, koska et voi koskaan tietää, koska se on se, että 50 ihmistä keikalla, siellä on yksi oikea ihminen, tai 50 000 ihmistä ja ne on kaikki vääriä. Niin... No, sit back and enjoy the ride. Niin. Et just tota, mitä Kimmo, että ota rauhassa ja anna asioiden tapahtua ja tavallaan, että tämä matka kuitenkin, tämä elämä, niin pyrin nauttimaan jokaisesta hetkestä ja taas kerran mä palaan siihen fokukseen ja läsnäoloon, että älä ajattele, mitä sä voisit joskus tulevaisuudessa tehdä, vaan yritä nauttia just siitä niin kuin keikasta, mitä sä silloin teet ja vaikka se ei olisi Nightwishin keikka, niin se on se sun keikka just sillä hetkellä, että niin kuin vähemmän hötkyilyä mä olisin ehkä itseltäni toivonut, mutta tehtyä ei saa tekemättömäksi, mutta vielä on aikaa niin kuin mullekin niin kuin tavallaan istua ja nauttia siitä kyydistä, että mä haluan uskoa niin, mutta ei ole vielä peli pelattu. Ja ei kyllä hirveän samalla linjalla. Mä sanoisin, että nuorelle itseni, että rauhassa luottavaisesti tekee sitä, mistä nauttii. Ja ennen kaikkea, että muistaa kuunnella muita ihmisiä, koska jopa ärsyttävien ja raivostuttavien ihmisten puheessa, niin siellä on se pieni pala totuutta aina, että niin kuin muistaa kuunnella. Erittäin hyvä. Ja ennen kaikkea vielä justiin se, ettei tee liian laskelmoidusti ja ajattele vaan koko ajan, että nyt kun mä teen tämän, niin mä käytän tätä ponnahduslautuna tonne päin, ja että tekee niitä juttuja vaan ja antaa, menee sen flow mukana, antaa hommat tapahtuu. Eikä sillä lailla, että on koko ajan mä teen nyt 1-2 keikkaa sitten heti, että hei, enkö mä tehnyt hyvin jonkun, tai vähän tekee vaan niin kuin, ja pitää miettiä, ajatella niin, että vuosi tässä, eikä niin, että mä teen viikon tai menen sitten seuraavaan paikkaan jotain. Että... Se on, koska ura kuin elämäkin on ihanan arvoituksellinen ja niin, arvaamaton. Kyllä. On, että siis valtaosa elämästäni niin mä oon niinku käyttänyt murehtimalla, että mitä mä tuun tekemään jatkossa, kun mä voisin nauttia siitä, mitä mä teen niin. Nyt. Mm. Ja siihen just koen, että en ole ikinä liian vanha, että aina vaan oppii. Tuomas? Ei tohon paljon lisättävää, että
toi oli hyvä musta toi Salosen, että on hyvin valmistautunut. Se on ainakin ollut mulla semmoinen ainoa mitä on ollut, ainoa avu, että vertaa tähän jengiin, ketä täällä pyörii. Mm. Näitä soittajia, jonka kanssa on tekemissäkin, niin se ne on aikamoisia neroja, jotka on treenannut sitten vielä siihen päälle koko elämänsä, että se on jo vähän niin kuin enemmänkin vaan kohteliastakin ja silleen, että on ihan syytä tulla silleen, että hallitsee sen, esimerkiksi sen materiaalin, mitä soitetaan, niin se on niin, niin kuin tavallaan, noin perusasiathan, tai sanotaan, että mestarit aina koko ajan kohentaa niitä perusasioita, niin, eli EU-kättä ja sitä kummalla kädellä tartutaan niin kuin kahdesta, kun selällä, ei jaloilla. Hyvin vastasivat. Kuunnellaan vielä, mitä haluaisit vielä oppia? Mä haluaisin oppia olemaan parempi ihminen ja ehkä parempi muusikko ja jopa parempi teknikko. Ja musiikista nyt en tiedä, kuuntelen vaan yleensä tuommoista vähän vanhempaa rockia, niin sieltähän sitä löytyy kaikki ohjeet, miten ne pitää hommat hoitaa. Musta tuntuu, että mä oon raapassut vasta pintaa tässä hommassa ja todella paljon on asioita, mitä mä haluan vielä oppia. Asia, missä ei koskaan tule valmiiksi siinä, että ymmärtää musiikkia ja sen taustaa ja historiaa tarpeeksi. Se on ehkä siis sellainen, että ymmärtää niiden tekijöiden tuntemuksia, että mitä ne tarkoittaa ja mitä ne haluaa sanoa silloin, kun ne tekee jonkun kappaleen, jos ei ole itse sattumoisin kirjoittamassa sitä biisiä. Niin se on sellainen, missä haluaa aina kehittyä. Tavallaan oppia ymmärtämään ihmisiä sun ympärillä. Pätee vähän muuhunkin elämään. Mulla, kun mä oon tehnyt monitoreissa suurimman osan mun urasta, niin mulla aina nuo radiolaitteet on semmoinen asia, jota mä haluaisin vaan yhä enemmän perehtyä niihin ja oppia niistä lisää. Musta tuntuu, että siellä vaan on aina jotain uutta, mitä voi löytää. Nämä on kaikki tosi hyviä. Siis, kun mä aloitin, niin mä halusin kasata kitararigi, joka toimii varmasti joka hetkellä. Ja sitten kun mä olin sen niin kuin tavallaan selättänyt, niin mä halusin oppia, niin kuin mitä siellä signaaliteessä tapahtuu, että mitkä on ne komponentit, jotka saa aikaan sen sähköenergisen ilmiön, tai miten sitä nyt kukin kuvailisi. Mutta ehkä mä oon nyt semmoisessa terminaalivaiheessa niin kuin uskoakseni, että mua kiinnostaa niin kuin se, että miksi sydän läikähtää, kun joku soittaa. Mm. Mua kiinnostaa se vallattoman paljon, että miksi joku musiikki herättää mussa tunteita tai miksi se herättää jossain toisessa ihmisessä tunteita ja millä keinoin siihen on niin kuin päästy, mikä on tarkoituksenmukaista, mikä on niin kuin olosuhteiden niin kuin huonoudesta tai köyhyydestä tai semmoinen niin kuin balanssi ja mua kiinnostaa se ihan niin kuin kauhean paljon ja mä toivon niin kuin oppivani sitä kautta musiikista niin kuin enemmän vielä, mutta se, mä koen, että se myös liittyy mun työhön, että se ei ole aina se sähkötekninen niin kuin brillieraavuus on välttämättä se asia, joka saa mut tuntemaan jotain, kun joku soittaa jotain. Se on, itse voisi ehkä pukea tämän sellaiseen, mitä on yrittänyt itselleen hokea ja opettaa aina, että mä haluaisin oppia niin kuin tekemään asioita oikein silleen riittävästi, mutta ei liikaa. Et semmoinen niin kuin, mä en tiedä, miten sen helposti yhteen lauseeseen tiivistäisi, mutta se on tällainen työnteon tarkoituksenmukaisuus ehkä semmoiset, että liittyen fokukseen ja kaikkeen tähän tilanteessa elämiseen, että sillä tapaa kehittyisi kaikkien kannalta hyväksi omassa ammatissa, ei pelkästään niin kuin oman itsensä, vaan myöskin työtovereidensa ja työyhteisön kannalta silleen oikeelliseksi. Todella kova. Mm. Tämä hämmentävän kova. Tämä liittyy niin moneen asiaan tavallaan, että mihinkä sen efforttinsa pistää. Mutta se onkin, koska niin, mä en koe, että omalla kohdalla teknikon työ ei ole siis tekninen työympäristö, vaan se on nimenomaan tämä, että se kokonaisvaltainen työyhteisö, ihmiset, olosuhteet, nimenomaan tilanne, ympäristö, missä tehdään. Että se on niin monen asian semmoinen kudelma, että tavallaan ymmärtää sen hetken
ja niiden omien tekojensa tarkoituksen siinä ja vaikutukset. Wow. Poika taisi olla ninja. Tyttö kaipaa Tapaniaan. Tapahtumat sijoittuvat muinaiseen Japaniaan. Nyt tuli aika kovaa, niin kovaa tuolta, mutta pajatso on tyhjä. No ei se ole, koska mitä mä oikeasti haluaisin oppia, niin haluaisin oppia neliakselisen jyrsimen ohjelmointia vähän paremmin ja samoin tuota sorvausta, mutta niin kuin, yes. Se on ihan totta. Mulla ei ollut kauheasti aikaa vaan niiden kanssa oikein, kun tämä kaikki musiikki on vienyt kaiken ajan, mutta ehkä tässä kun tekisi mieli väsätä kaikkia vehkeitä, mutta kun ei ehdi. Mm. Mutta kyllä niin kun, silloin on kehittyä ja oppia kaikkia vaan, mikä kiinnostaa ja tutkia. Ja maailmassa on niin paljon kaikkia hienoja asioita. Kaikki kiinnostaa. On kyllä hirveästi, mutta toi ei ole kyllä vähäpätöisin just tämä, että miten jotenkin jengin kanssa toimitaan ja siinä yhteisössä toimitaan. Että kyllä se on ainakin meikäläisellä ehdottomasti kaikista vaikein asia ollut tässä koko uralla on se, että tämä on people business ja täällä on erilaisia ihmisiä. Ja se niin kuin musan tekeminen tai soittaminen ei ole koskaan tuntunut kauhean vaikealta asialta, mutta sitten taas ne kaikki henkilökemiat ja milloin mitäkin voi sanoa ja millä tuulella toi nyt on ja millä tuulella mä oon ja kerkeeks nukkuu ja niin kuin milloin syödään nämä asiat, niin huomattavan paljon vaikeampia. Ja siis oman itsensä tunteminen, sehän myös tietenkin sisältyy. Joka on kuitenkin avain kaikkea siihen, miten toimii muiden kanssa, niin se, että oppia itsestään ja siitä, että miksi minä teen ja ajattelen näin. Mm. Ja siis toi Klasun vastaus oli niinku groundbreaking ja herätti minussa niinku niin semmoisen valtavan niinku ryöpyajatuksiin, mutta ehdottomasti mä haluaisin sanoa, että mä haluaisin oppia hyväksymään omia virheitäni paremmin ja sen kun mä oppisin, niin mä oppisin hyväksyä niitä virheitä myös muissa. Ja mä haluaisin oppia sen, että milloin kasi miikka riittää ja milloin pitää tehdä kymppiä. Mä halusin oppia semmoista joustavuutta, että mun ei tarvi kassajonossa toimia samalla prosessinopeudella kuin provinssirokin päälavalla. Että mä voin niinku antaa itselleni anteeksi semmoisen niinku pienen epäonnistumisen, että mä en tajunnut laittaa sitä läpykettä siihen tarpeeksi aikaisin, että joku joutuu odottaa omien ostoksensa kanssa, niin armollisuutta. Niin, se on erittäin tärkeää. Niin, tai silleen, että kotona aamiaista tehdessä niin en treenannut ambidextroosia niin kuin vasen käsi edellä, koska olen oikein kätinen tapaa, koska tämä kuitenkin auttaisi mua teknikon työssä. Armollisuus oli kyllä todella, että saa sallia itselleen asioita. Niin. Ja sitten, ja kun mäkin olen sitten tavallaan siinä, kun se keikkatilanne on, niin mä olen hyvin tietoinen tästä ihmiskulmasta, että en ole aina ollut sitten mukavin, koska olen ollut niin ankara itselleni ja olen ollut tavallaan semmoinen, halusin pois siitä konemaisuudesta, mä halusin tehdä virheitä, mutta semmoisissa kohdissa, että mä haluan sen mitali. Mä perustan semmoisen samanlaisen jutun meille kesäksi, jota se itse kaulaa heti niin kuin näytösluonteisesti. Mutta siis niin, se sit, kun ei ole niin haudan vakavaa. Ja mun mielestä mulle se on ollut vähän liian haudan vakavaa joskus. Niin joo, kyllä mä tosta Klasusta just tavallaan sain kiinni sen, että musta tulisi mukavampi ihminen, jos mä tekisin enemmän virheitä. Olisin vaikka myöhässä joskus. On hirveän vaikeeta meinaa. Ei onnistu, ei vaan niin kuin onnistu. Mistä päästäänkin hyvin tähän, että mikä on haastavinta työssäsi? Täytyy sanoa, että varmaan toi helvetillinen matkustaminen ympäri maailmaa, niin se nyt on tietysti aika haastavaa. Onneksi on saanut kuitenkin kiertää yleensä aina niin tosi mahtavia tyyppejä kanssa, mutta tietenkin haastavaa on tulla toimeen kaikkien maailman ihmisten kanssa. Koska tekniikka on meidän apuväline saavuttamaan se, mitä me esteettisesti halutaan tehdä, niin se tekniikka tulee hirveän helposti tavallaan siihen etusijalle. Eli siitä EQ-notchauksesta tulee tärkeämpi kuin siitä esteettisestä kokonaisuudesta. Ja se on semmoinen helmasynti, mihin helposti lankeaa aina, ja se on sellainen, mitä pitäisi vähän varoa. Mulle aikanaan haastavinta oli se, että jos tuli jotain yllättävää tai tuli jokin ongelma ratkaistavaksi, niin osasi pysyä
siinä tilanteessa rauhallisena ja ratkaisukeskeisenä. Ehkä nykyään se ei ole niin vaikeaa, mutta mä koen, että livekeikoissa se on semmoinen. Näistä ollaan puhuttu. Kyllä. Niin. Paljon kilsoja tulee, iisisti pitäisi ottaa. Ja... No, ja omalla kannalla mä haastan, että mä tunnistan kyllä sen, että se johtuu siitä, että kun tämä työ ei ole siis pelkästään työ, vaan se on kuitenkin, se on kornia sanoa, että se on elämäntapa, mutta kun siihen liittyy niin paljon asioita ja kun se on asia, missä viihtyy ja asia, missä on mukavia ihmisiä, niin kyllä se ajankäytön hallinta on tavallaan se, että siinä saisi joskus vähän toppuutella itseään. Se työ vie helposti niin kuin tosi paljon aikaa. Mikä ajankäytöhallinta? Se vie niin kuin kaiken ajan. Niin sinun mitä? Totta, ei sinun hallinta. Kaikki menee. Aivan. Totta. Ja sinun mitään. Antaa mennä it's vaan. It's funny because it's true. Mulle se arki on vaikeampi hallittava kuin se kiertue, koska siellä ollaan sitten semmoisessa omassa kuplassa, niin siellä mä jotenkin niin kuin viihdyn siinä. Että mä pystyn hallitsemaan paremmin aikaa niin silloin, kun mä oon siellä niin kuin töissä kuin sitten tavallaan arjessa, mutta muutenhan toi niin kuin tuli jo tavallaan summattua tuossa ja mun mielestä oli tosi hieno kuulla nämä kaikkien teidän ja tavallaan, että ollaanko me niin kuin, niin, sanot sä Kimmo tähän jotain, tuohon äskeiseen. Niin, no siis niin kuin, en mä osaa tuohon, niin kuin tuossa tuli kaikki, että kyllä varmaan kaikki tunnistaa ne haastavuudet siinä, että haastavinta on pysyä, ettei ole niin kauhean kyyninen. Sarkastinen ja malttaa pitää suunsa kiinni, niin se on aika haastavaa joskus, ettei koko ajan, että miksi pitää koko ajan vääntää kaikki asioita. Joku sanoo vakavissa jotakin, niin siitä on pakko sitten joku väännös tehdä. Se on hieno piirre ihmisessä. En mä tiedä, kyllä se jossakin vaiheessa rupeaa itseäkin vituttamaan. Niin. Eikö se voi välillä olla jo hiljaa? Niin itselleen pitää sanoa. Niin, nimenomaan, ei muille vaan itselleen, että on pakko pitää. Mielestäni oli tosi hyviä noi vastaukset tuossa ruudussa. Oli. Ja tavallaan siinä oli niin monenlaisia ihmisiä, monen ikäisiä ihmisiä, niin kyllä mä muistan noi tunteet, mitä siellä on puheet. Kyllä mäkin joskus halusin sitä teknistä niin kuin, tavallaan puskuria, tai sellainen, että halusin niin kuin, osata teknisesti niin paljon siitä omalta aihealueelta kuin suinkin. Eikä sillä, että osaisi kaikkea, mutta sitten minä olen nimenomaan ymmärtänyt, että siellä on huomattavasti muitakin ja tärkeämpiäkin ulottuvuuksia, kuten just se esimerkiksi, että osaisi olla armollinen ja itselleen ja ettei se ole niin haudan vakavaa, että just tämä, että joku pieni häpsy tapahtuu keikalla, niin mun mielestä se pätee ihan kaikkiin live-alalla. Että siinä on joku energia siinä keikassa, koska siellä on muita ihmisiä ja se tapahtuu vain kerran. Se ei tapahdu toistamiseen. Että sen näköjään niin kuin on soittajalle ihan sama niin kuin tavallaan se tunne kuin teknikollekin siinä, että jos siinä niin kuin mokaa, niin se on jotenkin maailmaa suurempi juttu, niin siihen niin kuin mercy. Joo, mutta sitten siinä on myöskin se, niin kuin mikä itseään on esityksessä myöskin vaivaa, se, että mehän ollaan niin kuin heillä töissä artisteilla, niin se, että se mun työ ei saisi vaikuttaa siihen, että se keikka menee pilalle, koska se on eri asia, mitä lavalla tapahtuu, ne voi mokata ja mennä päissään siellä, tehdä mitä vaan, mutta se itsellä se paine tulee justiin siitä, ja niin kuin, että ei välttämättä tarvitse edes olla sitä mercyä siinä, vaan niin kuin olla niin kuin, että se paine on tietyllä tavalla suurempi, koska muut on palkattu tekemään se homma oikein, niin kun sitten tosiaan, että ei se mulle kuulu, jos tosiaan noi tekee jotain, mutta mun ei saa tehdä yhtään mitään. Saanko kysyä, siis jännittääks miksaajia siellä Fohilla? Puhutteko te keskenään ammattikuntanne kanssa, että jännittääks teitä? Tai siis monitori? Kyllä mä yleensä niin aina kun keikka lähtee, niin kyllä semmoinen pieni jännitys on. Mikä se on se asia, mitä te jännitette? No kyllä se, niin kuin se
lähinnä just se, että se keikka lähtee käyntiin ja pyörii, ettei tapahdu mitään teknistä, eikä, ei, eikä tule on, niitä mitallijuttuja. Niin, onko mä muistanut kaiken? Liidi laulaa keskellä lavaa, onko muistanut vaihtaa patterit sen mikkiin esimerkiksi? Juuri näin, että et tavallaan sit se, ja lähteekö tämä hyvin, ja onhan kaikilla kaikki kunnossa. Mä tykkään, että siellä Fohilla on niin kuin helpompaa, että sinnehän vaan niin kuin syötetään se tavara sieltä lavalta. Että sullahan on niin kuin paikan PA, sä et ole niistä vastuussa, niin eihän, sulle ei ole tavallaan kuin se sun oma ammattitaito siinä. Niin. Tämä nyt ei ole vähättelyä, vaan päinvastoin. Huolehdit sä, että joku laitteet niin kuin prakaa tai? Kyllä niistä pitää sitten, kun siinä on vielä se, että ammattitaito ja ammattitaito, että muun muassa ohjelmoin tuolla yhden keikan, niin sain hyvän idean, että mä teen semmoisen snapshotin tänne, missä lämpäribändi vetää, niin että mä siinä soundcheckin jälkeen teen semmoisen, että panen sen snapshotin päälle, niin kaikki muut kanavat menee mutelle, paitsi lämpärin kanava tuli mun tiskin kautta. Muuten sitten ihan hyvä homma, mutta kun keikka lähti käyntiin, niin joku puoli minuuttia, niin se koko PA mykistyi ihan täysin, ja menin, mitä nyt tapahtuu, ja bändi vetää ihan täysin, sitten mä katson siellä, että tää on nyt se lämpäri snapshotti päällä. Sen vaiheessa mä tajusin, että mä en ollut ottanut sitä aikakoodista pois, eli se laittoi sen aikakoodin, mikä oli jäänyt soundcheckissa viimeiseksi niin, siihen kohtaan, okay. niin se pamahti silloin päälle. Niin. Ja siis tämä tapahtui livenä? Livenä. Soundcheckin jälkeen mä sain tällaisen helvetin hyvän idean no niin, siinä, että teenpä sitä omaa. Mitallikamaa? No se ei olisi mitään, on mitallikamaa. Ja se ei ole mikä. Tuo nyt on semmoinen, että meet tekemään sellainen. Master muuten. Kyllä. Master muuten, kaikki pamahti. Wow, kauan kesti, että sait se. Eihän siinä montaa sekuntia mennyt, mutta sitten vielä hätäännyin sitten siinä niin, että Alderaanista kuului miljoonia ääniä. Mä en tajunnut, että mä olisin vaan ottanut jonkun seuraavan snapshotin, vaan mä rupin pitämään ne pois yksijällinen sieltä takaisin päälle. Niin sama sitten joka kanava. Wow. Mutta mutta toi on just semmoinen, että käsi pystyy. Minähän, ja sillä samalla sekunnilla mä tajusin sen, mä katsoin sitä. Sinä tiedät Avidin ja mitä siellä tapahtuu ja näkyy, niin ja miksi niin kävi, että soundcheckissa pyöritettiin niin eka biisiä eka säkeistöön asti, ja sitten se, niin se jää se viimeinen aikakoodi siihen. Yksi teet snapshotin, niin se ottaa sen ajan. Joo, kyllä. Mutta niin kaikki tommoset justiin, että kun niitä tulee, no sen voi olla varma, että tuota ei tapahdu enää toisen kerran, mutta justiin se, että niin jos kitaran kieli menee poikki tai kitara ei ole vireessä, niin showat, se viedään ja sä viritat sen uudestaan, mutta tuollaisessa tapauksessa niin sitten siellä on se 20 000 ihmistä rupeaa katsomaan näin, mitä siellä tekee, kun miksi vääntelee siellä, niin että kyllä ne paineet on niin kuin aikamoisia siellä mä kuitenkin. Mä en mitenkään niin kuin päinvastoin, siis mä sanon, mä kunnioitan sun ja teidän ammattikunnan työtä. Ja sama varmasti Klasulla, niin. Että se unohtaa sen liidilaulun, että sieltä ei sillä on muuten päällä. Se on tavallaan sun heini, että Klasun tontti on, eikö monitori, miksään perinteinen tontti on hoitaa liidilauloja? Se on vähän, sä oot vähän niin kuin sen teknikko. Kyllä se vähän joo. Niin. Tai koko bändi, mutta no niin. Mutta liidilauloja edellä. Niin, kyllä joo. Justiin sillä lailla, että kyllähän sielläkin se esitys menee niin kuin, no siinä, että bändihän soitti tuossa mun tapauksessa ihan täysin, ei vaikuttanut mitenkään, mutta jos Klasu tekisi jotakin niin, että siellä ei vaikka tule klikkiä tai jotain taustanappyöriä, niin kyllä se vaikuttaa esitykseen aika dramaattisesti kyllä. Niin kuin. Niin. En nyt sano, että sulla olisi niin käynyt, mutta että ne mahdollisuudet ja se paine just sitä, että se on niin, yhden jos nappulan. Esimerkiksi teoriassa olisin joskus vaikka liipaissut väärän biisin taustana, onhan käytin tai jos esimerkiksi olisin unohtanut vaihtaa mikit liidilaulun, mikit unohtanut vaihtaa akut korvamonitoreihin. Niin, mutta näitä on sattunut paljon. Niin. Et kyllä se, mutta se tietty jännitys, kun se ei mene sellaiseen niin kuin paniikkihommaan, ettei rupea panikoitumaan sitä ja rupea miettimään liikaa, että mitä siinä tapahtuu, niin mun mielestä se on vaan tietyllä tavalla tervettä, että siinä on pieni semmoinen. Tietty että, jännitys. Että niin. ei lähde sillä, että kyllä tämä tästä. Että niin, joo, se ei varmaan niin koskaan pystykään, eikä pidäkään. Vaan tuolla lavalla, katso se bändin niin kuin hektisyys, se tarttuu kyllä niin kuin lavatekniko, että jos bändi on ihan sellaisessa hybriksissä, niin silloin taipumus tarttuu sitten teknikoihinkin, mutta muutenhan se niinku oma duuni on, niinku, se on tavallaan semmoista nollasumma peliä, että ulkopuolisesti voi näyttää, että mä en tee yhtään mitään,
koko keikan aikana, enkä mä teekään muuta kuin käyn läpi semmoisia jatkuvia skenaarioita, että mitä mä teen, jos tämä asia hajoaa, ja tarkkailen niin kuin eri asioiden kestävyyttä ja millä nopeudella mä saan sen vaihdettua. Että se on semmoinen niin kuin 2 tuntia kestävä niin kuin aivo semmoinen asia, missä joo, joo, mä, niin, että se on niin kuin hyvin erilainen duuni. Ja se sitten se, että se on pelkkää ongelman niin kuin odottamista. Niin, justiin se, että sun pitää, meinasin sanoa sitä, että sä odotat ja vähän jännität, että kunhan nyt ei tapahdu mitään, mutta sun keikka menee siihen tarkkailuun. Menee ihan sataprosessisesti. Hei, nythän menee hyvin, mä haen kahvia tai näin, vaan se on koko ajan vaan seurata, mitä siellä tapahtuu. Ja kuka sanoo, että mä toivoisin, ettei siellä mitään tapahtuisi? Mutta sekin sitten just tiedän, että miten esimerkiksi jos orkesterilla tapahtuu jotakin ja miten se vaikuttaa sitten, niin kun tulee semmoinen, nyt tuolla Amerikoissa tapahtui tämmöinen, että kitaristi NV-kitaristi Emppu soittaa ja yhtäkkiä kitarasta ei kuulukaan niin yhtään mitään. Mä katson, kun se vaan soittaa siellä niin menemään polviasennossa. Mitä nyt tapahtuu? Kuulokkeilla, että ei täältä tule yhtään mitään, mutta miten se soittaa siellä kuitenkin? Mä talkback-systeemi huikkasi, että kitarasta ei kuulu mitään, sitä toiveen, että no joo, tutkitaan tätä asiaa. Keikan jälkeen, että mikä siellä oli, niin Emppu ei ollut häkeltynyt siitä mitään, ei siellä mitään ollut kuulunut, mutta se vaan veteli siellä niin kuin loppuun asti. Sitten se menee Antille kitara. Tästäpä ei kuulu mitään. No, Antti oli tutkinut, mikä siinä on, niin se oli pyörähtänyt toi remmi kerran ympäri, ja kun se oli ottanut sen pois, niin se oli lähtenyt piuha lähettimestä niin, irti. Mutta justiin se aiheutti mulle sellaisen, niin kuin, että hetken, mitä nyt tapahtuu? Sitten mä rupesin kelaamaan, että kun se soittaa, mutta se ei kuulu tänne, näissä mun vehkeissä, mitä tässä voi niin, olla vialla. Ja Antti, että joo, no ei tännekään tuu kyllä tänne, että RF näkyy, mutta mitään ei kuulu. Mutta sitten se kitaristi poika vaan, tästäpä ei kuulu mitään. Niin, mutta onhan tuo nyt hieno asenne. On, mutta siis se justiin, että se on niin kuin sekä siellä päässä, niin kuin backlineri päässä, mutta mulle justiin, niin se asia voi tulla ihan mistä vaan, ja sitten se aiheuttaa just sellaisia, että hetkinen, nyt ei kuulu. Ja vaikka se mä en sille mitään voi, mutta just semmoinen, että hetkinen, mitä nyt tapahtuu. Ja että sitten siellä kaikki muutkin rupeaa miettimään, ja miksi kitara ei tuu. Ja siinä kyllä pelimannipoika veti loppuun asti. On se tehnyt kyllä kerran ennenkin sen, se soitti kitarasoloa, ja silloin oli, en mä muista mikä silloin oli, mutta myös semmoinen, että se vaan vetää leveässä haara-asennossa ihan täysillä, ja mistään ei kuulu mitään, mutta asennetta. Kyllä. Me ollaan tehty Väiskin musakerhon ennätys tässä jo silleen ihan niin kuin helposti. Okay. Ja tavallaan matkaa jatkuisi tässä selkeästi kohti Viitasaaren jumalaista pihkuria, jos nelostiin tässä mennään. Oltaisiko pysähdytty johonkin jo höyrymakkaralle, en tiedä. Siellä ei ole oikein höyrymakkara. Niin onko ne kolmosta jäljellä? Putaan pizzeri. Okei. Erittäin kovaa settiä, tyypit. Ruvetaanko sujauttaa tätä lähetystä kääreeseen? Ruvetaan toki. Mun mielestä mahtavaa kiitos kaikille siis se, että vaikka tämä oli tekniikka-ilta, niin hyvin vähän loppujen lopuksi niin kuin itse tekniikka-asioita. Tässä puhuttiin niin kuin tärkeistä asioista kaiken kaikkiaan mun mielestä. Niin. Hei, oli ilahduttavaa vaihtaa ajatuksia kaikkien kanssa. Todella samaa mieltä ja siis tosi hieno kuulla. Tai siis ehkä tässä tuli just tämä, että se tavallaan se tärkein asia on kuitenkin sitten siellä korvien välissä varmaan, niin kuin kaikki tuli samaan johtopäätökseen. Ja mä nyt jotenkin, niin eikö teillä kuitenkin ole tämä katsoja- ja kuulijakuntaa kuitenkin niin kuin enemmän vähemmän muusikoita, että eihän tässä niin kuin kyllä varmasti ovat. Enimmäkseen. Sillä lailla ei ole, niin kuin, tässä ei ole mitään tekniikkalinjaa. Ja tässä on myöskin hyvä paikka nyt suositella katsojille, jotka sitten haluaisivat vähän enemmän perehtyä siihen raakaan dataan tai tämmöiseen käytännön hommaan, niin mitkä on hyvää kirjallisuutta tai jotain YouTube- tai oppilaitoshommaa, mitä suosittelette? Tuleeko jotain mieleen? Ensinnäkin totta kai omat julkaisunne, että sä ootkin ainakin sen
Onko se keikkapäiväkirja ja mitä muuta on? Niin, on se keikkapäivä jenkkirundi, että ne kertoo niinku kiertämisestä vähän kahdesta eri vinkkelistä. Sitten siellä blogissa on, suositellaan. Blogissa on paljon kans lisää keikkailusta, kaiken maailman lämpäri. Eli Custom Boardsin blogi. Niin. Kimmo, sä kirjoitat tosi hyvää kans kiertueblogia. Joo, nyt pitäisi itse asiassa tehdä se toi Amerikan pätkässä loppuun. Mulla on tietysti se, että mä en halua keikoista kauheasti puhua, mä puhun kaikesta muusta, koska niinku bändistä ja keikoista voi lukea sitä jostakin muualta, vaan niinku yleensä sitten tuolla kiertämisen. Mutta siellä on kuitenkin kaikkea hyvää tuommoista tien päällä sattuvaa. Niin. Kulttikamaa. Ja teknistä hommaa. Niin. Totta kai alan julkaisuja on, missä jengi kirjoittelee riffissä, ainakin välillä kirjoitellaan kaiken maailman juttuja näistä uusista vaikka PA:ista ja tämmöistä. Joo, se on tänä päivänä hienoa, että kun että ennen sanotaan silloin, kun jengi luki paperiopuksia, niin ne oli hyvin laajoja, missä käsiteltiin niin kuin kaikkia asioita näin poispäin. Mutta nyt on niin kuin aika hyvä, että jos haluaa erikoistua johonkin tiettyyn juttuun, niin sä löydät sille siihen juttuun olevat YouTube-kanavat, vaikka nyt jossakin Davista tai joku Pro Tools tai joku tietty pedaalimerkki tai joku, niin sieltä löytyy dataa pelkästään siitä asiasta. Että ei tarvitse kahlata sillä niin kuin miljoonien sivuja läpi, että se tiedon filtteröinti on paljon helpompaa, kun tietää vaan mitä haluaa hakea. Jos tahtoo alalle ja miksei tahtoisi, niin onko sitten jotain koulumeininkejä, mitä on hyvä suositella? Ainakin varmasti se, on, missä siis, sä oot Klas opettamassa. Oppilaitoksiahan on tosi paljon Suomessa. Ja siis se ihan eri oppilaitosasteella, toisella asteella, ammattikorkeakouluasteella on hyviä kouluja paljon. Ja alalle on siis tosi monia reittejä, että ihan siis pelkästään, niin kun, jos homma kiinnostaa, niin ihan, että menee vaikka paikalliselle keikkapaikalle pyörimään, katso, miten asiat hoituu siellä, on ihmisten kanssa yhteydessä, juttelee, kyselee, että hei, mites, että mua kiinnostaa. Ihmiset kertoo nykyään mielellään, niin kun auttaa ikään kuin auttaa alkuun. Että siis se on semmoinen avoimuus ja asioista keskustelu ja jakaminen, se on niin kun viime vuosien aikana tai vuosikymmenten aikana kyllä niin kuin virkistynyt hyvää tahtia. Kyllä niin kuin ei ole pakko olla tämmöistä muodollista opetusta, vaan alan yritykset, yksittäiset tekijät, kaikki kyllä kertoo ja auttaa. Että on monia keinoja. Joo, ja itse sitä, että niin kuin meillä on kesäksi ilmeisesti tulossa ainakin yksi työharjoittelija, joka otti suoraan yhteyttä ja että on tehnyt hyvin vähän se juttuja, mutta haluaisi niin kuin tulla ja nähdä ja näin, niin, mutta siitä oli vaan puhetta just, että oli ollut heti hyviä kysymyksiä, niin mun mielestä yksi aika hyvä esimerkki just siitä, että mikä on niin kuin tärkeää, niin on se oma asennoituminen, eli joitakin vuosia sitten Nightwishin piti saada uusi valomies ja Holopaisen kanssa keskustelin siitä, että mulla olisi hyvä tyyppi siihen tiedossa, niin Tuomaksen lohkaisu oli erittäin hyvä siinä, että otetaan sellainen, joka on hyvä tyyppi, jos ymmärtää valoista jotain, niin se on pelkkää plussaa. Elikkä justiin se, että jos sulla on asenne kohdallaan ja sulla on joku niin kuin taju, mutta kiinnostusta alalle, niin se on paljon tärkeämpi kuin se, että osaako se niin kuin jonkun digikon mikserin hallinnan. Koska niin kuin, sä et välttämättä, siellä firmassa ei välttämättä sellaista mikseriä ole, mutta että sulla on halu oppia. Se CV on mulle ainakin paljon tärkeämpi kuin se 10 koulua, mitä on. Että jos näkee, että se on ollut tuolla vaikka klubilla harjoittelijana ja niin kuin tehnyt siellä hommia, niin ja se pitkäjänteisyys. Kyllä. Että kaikki ei tapahdu hetkessä. Niin. All right. Mutta ei sitä koulutuksesta mitään haittaa ole. Ei todellakaan. Niin. Ei todella. Ja vielä eletään tämmöisessä upeassa lintukodossa, johon voi, niin kuin, voi 0 euron hintaan. Tai siis, suorittaa tutkinnon. Niin, tai jopa niin kuin siitä suorastaan maksetaan, niin, että kyllä. Suostuu opiskelemaan, niin on se aika moista. On se uskomatonta. Joo. No. Hyvä. Hyvä. Mahtavaa. Mahtavaa. Tämä oli Väiskin musakerhon teknikkojakso ja samalla päättää season 1:n. Erittäin hienolla tavalla ja lähdetään kesälaitumille ja toivotaan, että isokenkäiset päättää, että saadaan kakkoskausi aikaan. Ja kiitoksia kovasti sinne katsojille.
Kiitos Kimmo Aroluoma, Klaas Granqvist, Kimmo Ahola. Olitte loistavia. Nähdään tuolla tien päällä tai kiitos kutsusta ja kiitos tovereille. Tämä oli erinomaista. All right. Morjens.